Kotkan kaupunginvaltuuston vuoden 2026 4. kaupunginvaltuuston kokous. Hyvät valtuutetut ja hallituksen jäsenet ja muut osallistujat sekä kokousta seuraavat, tervetuloa kokoukseen. Aloitetaan toteamalla läsnäolijat. Pyydän painamaan läsnäolopainiketta. No niin, ja yrityksestä huolimatta ei mainita nimeltä viimeisenä kokoukseen ilmoittautunutta. Paikalla on 51 valtuutettua ja varavaltuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet Eeva-Liisa Frilander-Paavilainen, hänen tilallaan varavaltuutettu Kirsi Rasanen, Eija Anttila, varavaltuutettuna paikalla Petri Luotio ja edelleen poissaolosta ilmoittanut Toni Lahti ja tilalla Tarja Rantaruikka. Kiitos. Ja sitten avataan pykälä 44, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja päätösehdotus, että todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Avataan keskustelu. Päättyy. Anteeksi. Onko se niin kuin repliikki vai mikä se on? Todetaan, että ei pyydettyjä puheenvuoroja. Kokous on laillinen ja päätösvalta 44 pykälä loppuun käsitelty. Saat sä sen pois sieltä. Saat siihen napsastuu sieltä. Ootas minä kato, jos me... Hyvä, kiitoksia. Ja siirrytään pykälään 45, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ja vuorossa on valtuutetut Pia Hurtta, sopiiko? Sopii. Ja Antti Hyyryläinen, sopii, kiitos. Eli valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi valtuutetut Pia Hurtta ja Antti Hyyryläinen, ja 45 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 46, käsittelyjärjestys. Ja päätösehdotus on, että hyväksytään käsittelyjärjestys esityslistan mukaisena. Ja ennen kuin avaan keskustelun, niin teen ehdotuksen, että ensinnäkin pykälän 47 yhteydessä niin käytetään ryhmäpuheenvuorot ja yleiskeskustelu pykälistä 47-50. Ja sitten yleiskeskustelun päätyttyä niin pykäläkohtainen käsittely sitten erikseen, ja tavoitteena keskittyä siinä kohtaa sitten itse päätökseen. Sopinee näin. Ja sitten toinen kohta, niin pykälässä 51 tiedoksi niin pidetään ryhmäpuheenvuorot. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Päätetään esityslistan mukaisena ja näillä tekemilläni tarkennuksilla. Pykälä 46 on loppuun käsitelty. Totean tässä sitten vielä työjärjestyksen ulkopuolisena, että haluaisin käyttää 30 sekuntia aikaa sitten kokouksen päätyttyäni yhdelle lyhyelle tiedoitukselle. Kiitos.
Ja sitten pykälä 47, tilinpäätös 2025. Se on nyt auki ja kuten todetaan, niin tässä kohtaa niin aloitetaan ryhmäpuheenvuoroilla ja annan ensimmäisen puheenvuoron tässä kaupunginhallituksen puheenjohtaja Sami Virtaselle. Herra puheenjohtaja, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Alkuun kiitos kaikille, joille kiitos kuuluu, eli heille, ketkä ovat mahdollistaneet vuoden 2025 osalta kaupungin ja konsernin toiminnan. Jos alkaa luettele, pitäisi muistaa luetella kaikki. Otan pienen riskin ja luettelen silti. Eli kiitos henkilöstölle, kiitos meidän viranhaltijoille, kiitos lautakunnille, kaupunginhallitukselle ja lopulta myös kiitos valtuustolle sekä konserniyhtiöiden toimitusjohtajille ja hallinnoille. Ilman teitä ja ilman meitä Kotkan kaupungin talous tai toiminta ei olisi ollut sellaista kuin se oli vuonna 2025. Vuosi 2025 oli Kotkalle vaikeasta toimintaympäristöstä huolimatta lopulta ennakoitua parempi. Kun alkuperäinen alijäämäennuste oli lähes 10 miljoonaa euroa ja lopullinen tulos jäi noin 900 000 euroa miinukselle, kertoo se vastuullisesta työstä koko organisaatiossa. Kaupunginjohtajan katsauksessa oli monta hyvää huomiota. Minusta katsauksessa oli yksi tärkeä havainto, jonka tähän puheenvuoroon haluan nostaa esiin. Siinä todettiin suoraan, että tähän asti olemme tasapainottaneet talouttamme pitkälti niin sanotulla juustohöylämallilla, mutta se tie alkaa olla kuljettu loppuun. Kaupunginjohtajan huomiossa on samanaikaisesti rehellisyyttä ja realismia. Rakenteellisia ratkaisuja ei voi siirtää loputtomiin seuraaville vuosille tai seuraaville valtuustoille, ja taitapa meillä tämän illan kokouksessa olla yksi sellainen päätös, jossa teemme rakenteellisia muutoksia. Itse haluan nostaa esille sen, missä meidän todellinen haasteemme tällä hetkellä on talouden osalta. Vaikka käyttötalous pysyi kohtuullisen hyvin hallinnassa ja vuosikate oli lähes poistojen tasolla, velkaantumisen paine ei ole poistunut mihinkään. Se johtuu siitä, että investointitasomme on ollut jo pitkään korkeampi kuin kaupungin talous kestävällä tavalla kantaa. Karkeasti arvioiden puhumme noin 10 miljoonan euron rakenteellisesta epätasapainosta investointitason ja tulorahoituksen välillä. Siis hyvänä vuonna. Huonompana vuonna puhutaan helposti vielä merkittävästi suuremmasta summasta. Siksi meidän pitäisi lähivuosina pystyä tekemään vähintään noin 10 miljoonan euron ylijäämäisiä tuloksia, jos haluamme aidosti hillitä velkaantumista ilman, että kaupungin kehitys pysähtyy. Samanaikaisesti meidän täytyy pystyä käymään myös rehellistä keskustelua investoinneista. Kaikkea tarpeellistakaan ei välttämättä voida toteuttaa yhtä aikaa. Meren rannalla oppii nopeasti, ettei suuntaa voi alkaa korjaamaan siinä vaiheessa, kun alus on karilla. Siksi meidän pitää pystyä arvioimaan entistä tarkemmin, mitkä investoinnit ovat kaupungin tulevaisuuden kannalta kaikkein tärkeimpiä ja missä aikataulussa ne on taloudellisesti kestävällä tavalla toteutettavissa. Aivan varmasti jostain investoinneista on myös luovuttava tai joitakin hankkeita on siirrettävä. Arvoisa valtuusto, tilinpäätöksemme käsittelyn yhteydessä voi todeta, ettei kuntien toimintaympäristöä ole viime vuosina helpotettu myöskään valtion toimesta. Moni kunta odotti valtionosuusuudistukselta oikeudenmukaisempaa mallia sote-uudistuksen jälkeiseen tilanteeseen. Siksi on vahinko, ettei maan hallituksessa löydetty asiasta yhteistä säveltä. Nyt uudistus kariutui ja sen voimaantulo siirtyy seuraavalle hallituskaudelle, parhaimmillaankin ehkä jopa vuoteen 2029 asti.
Nykyinen järjestelmä kohtelee monia Kymenlaakson kuntia edelleen epäoikeudenmukaisesti niin sanottujen sote-häntien vuoksi. Meille täällä Kotkassa tällä on hyvin konkreettinen merkitys. Kotkan osalta puhutaan noin 8 miljoonasta eurosta vuodessa. Jos uudistus lykkääntyy vuoteen 2029 tai jopa 30 asti, puhutaan Kotkan osalta käytännössä arviolta 16-24 miljoonan euron vaikutuksesta. Arvoisa puheenjohtaja, Keltakallion akkuklusterin eteneminen on koko alueelle historiallinen mahdollisuus ja osoitus siitä, että Kotkalla on edelleen kykyä houkutella uusia teollisuuden investointeja ja uusia teollisuuden aloja. Keltakallion kaltaisissa hankkeissa ei ole kyse vain yksittäisistä investoinneista. Kyse on siitä, syntyykö tänne tulevina vuosina työtä, verotuloja ja uskoa siihen, että myös nuorilla on tulevaisuus tällä alueella. Mutta investoinnit eivät yksin riitä, jos emme samalla huolehdi asukkaistamme ja henkilöstön työkyvystä. Pidän hyvänä, että henkilöstökertomuksessa puhutaan suoraan jaksamisesta, muutoksen kuormituksesta ja siitä, ettei kukaan pärjää yksin. Tarkastuslautakunta muistuttaa arviointikertomuksessaan aivan oikein, että päätösten lykkääminen ei poista ongelmia, vaan kasvattaa niitä. Siksi meidän on uskallettava tehdä ratkaisuja ajoissa, mutta samalla muistettava, ettei kaupunki ole vain talouslukuja ja taulukoita. Kaupunki on ihmisten arkea, työtä, palveluita ja uskoa tulevaisuuteen. Minä ajattelen niin, että tämän tilinpäätöksen tärkein viesti ei ole se, että kaikki olisi hyvin, eikä myöskään se, että kaikki olisi huonosti. Mielestäni tärkein viesti on, että Kotkan kaupunki on edelleen paikka, organisaatio, yhteisö, jolla on kyky tehdä vaikeinakin aikoina yhteistyötä, kantaa vastuuta ja katsoa eteenpäin. Kiitos. Kiitos hallituksen puheenjohtaja Virtanen, ja sitten mennään valtuustoryhmät suurimmasta pienimpään, ja ensimmäisenä sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän johtaja valtuutettu Niina Brask, ole hyvä. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, hyvä kaupunginjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Vuoden 2025 tilinpäätös antaa meille vähän kaksijakoisen viestin. Toisaalta voimme todeta, että Kotkan talous on edelleen hallinnassa. Tilikauden alijäämä jäi selvästi ennakoitua pienemmäksi, kuten hallituksen puheenjohtajakin totesi, vaikka valmistelussa varauduttiin huomattavasti suurempaan miinukseen. Se on hyvä saavutus tässä vaikeassa toimintaympäristössä. Mutta samaan aikaan meidän on katsottava rehellisesti myös tulevaan. Vuosikate ei vieläkään ihan riitä kattamaan poistoja ja investoinnit pysyvät erittäin korkealla. Ja velka kasvaa. Lainakanta hipoo jo yli 300 miljoonaa euroa ja maksuvalmius on käytännössä nolla tasolla. Tämä tarkoittaa, että liikkumavara kapenee. Sosiaalidemokraattinen ryhmä haluaa painottaa, talouden tasapainoa ei rakenneta kuitenkaan leikkaamalla ihmisten peruspalveluja, vaan vahvistamalla työllisyyttä, pitämällä huolta henkilöstöstä ja tekemällä fiksuja pitkän aikavälin ratkaisuja. Arvoisa valtuusto, henkilöstökertomus osoittaa, että kaupungin työntekijät ovat kantaneet suuren vastuun muutosten keskellä. TE-palveluiden siirto, palkkausjärjestelmän uudistus ja strategiatyö ovat kuormittaneet, mutta henkilöstötilanne on silti kokonaisuutena vakaa. Mutta tästä huolimatta meillä on selkeitä varoitusmerkkejä. Sairaspoissaolot ovat kasvaneet viimeisten vuosien aikana reilusti ja erityisesti mielenterveyteen liittyvät syyt ovat kasvussa. Olisi mielenkiintoista pohtia vähän pidempään tässä puheessa syitä näihin sairaspoissaolojen nousuun, mutta jätän sen sitten viranhaltijoiden kontolle. Sairaspoissaolojen osalta olisi tarpeen käynnistää hieman tarkempaa tutkimusta ja tehdä toimenpiteitä niiden hallitsemiseksi.
Sairauspoissaolojen kustannukset ovat kuitenkin noin 3 miljoonaa vuodessa, ja siksi työhyvinvointiin panostaminen ei ole vain kuluerä, vaan se on selkeä investointi. Järkevällä ja hyvällä henkilöstöinvestoinnilla saadaan pysyviä, hyviä työntekijöitä. Kotkalla on yleisesti hyvä työnantajamaine ja muun muassa rekrytointiprosessit ovat kehittyneet ja hakijoitakin meille on riittänyt. Kotkassa on tunnetusti ollut aina hyvä henkilöstöpolitiikka ja sitä tasoa on syytä pitää ennallaan. Hyvät valtuutetut, Kotka kohtaa samanaikaisesti useita haasteita. Väestö vähenee, työttömyys on 17,2%, pitkäaikaistyöttömyys kasvaa. Samalla TE-uudistus on tuonut kunnalle lisää vastuuta ilman täysimääräistä rahoitusta. Tässä tilanteessa sosiaalidemokraattinen linja on selkeä. Meidän on panostettava työllisyyteen, jotta saamme ihmisille työtä ja kaupungille tulopohjan vahvistumaan. Meidän on huolehdittava laadukkaista koulutus- ja varhaiskasvatuspalveluista, jotta myös pitovoima pitää. Ja meidän on pidettävä huolta siitä, että työnantajakuvamme säilyy vahvana, sillä rekrytointihaasteita on edelleen erityisesti opetuksessa ja varhaiskasvatuksessa. Arvoisa puheenjohtaja, meillä on myös myönteisiä signaaleja. Elinkeinokehityksessä on nähtävissä valoa. Esimerkiksi äsken hallituksen puheenjohtaja mainitsema akkuteollisuus. Keltakallion alueen investoinnit ja yritystoiminnan kasvu luovat myös uskoa meille tulevaisuuteen. Näitä mahdollisuuksia meidän on aktiivisesti hyödynnettävä. Samalla on kuitenkin todettava, että tuleva valtuustokausi edellyttää rakenteellisia ratkaisuja. Investointien vahvaa priorisointia, palvelurakenteen tarkastelua ja pitkäjänteistä talouden suunnittelua. Sosiaalidemokraattinen ryhmä näkee, että Kotkan suunta voi olla täysin oikea, jos teemme oikeita valintoja, panostamalla ihmisiin, henkilöstöön, mutta erityisesti kuntalaisiin. Vahvistamme työllisyyttä ja elinvoimaa. Pidämme talouden vastuullisesti tasapainosta ilman lyhytnäköisiä leikkauksia. Priorisoimme investointeja, joita ei pidä ohjata tunteet, vaan valinnat perustuvat faktoihin ja todellisiin tarpeisiin. Aluksi meinasin päättää puheenvuoron tähän, mutta sitten huomasin, että kyllä minulla nyt 2 aihetta täältä jää käsittelemättä, joten totean vielä tässä, että tietotilinpäätöksestä lyhyesti on hyvä mainita, että tietotilinpäätös on asiakirja, joka vastaa mahdollisiin uhkiin ja varautumiseen. On erittäin hyvä, että Kotkan kaupunki on paneutunut tietosuojaan, tietoturvaan, uusiin digitaalisiin ratkaisuihin. Uudistetaan ja selvitetään tiedonhallintamalleja ja järjestelmiä. Hyvin laadittu asiakirja. Tarkastuslautakunnan arviointikertomuksesta totean myös lyhyesti, että huolella laadittu asiakirja, joka kiinnittää huomiota tarpeellisiin asioihin ja tuo etevästi esiin huomioita, joihin valtuuston on myös syytä kiinnittää huomiota. Yksi asia minua vähän ahdisti. Arviointikertomus on varsin pitkä, 79 sivua. Ja ehkäpä voisi ajatella, että sitä voisi hieman tiivistää tai napakoittaa, mutta sen jätän ihan tarkastuslautakunnan omaan vastuuseen ja valtaan. Asiakirja sisältää lopuksi 4 tärkeää kysymystä. Niihin kaikkiin kysymyksiin yhtyy myös sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä. Talouden tasapaino, investointien varsin korkea euromäärä ja niiden hillitseminen ja priorisointi, korjausvelka ja rakennukset, turvallisuusuhkista puhumattakaan. Hyvät valtuutetut ja arvoisa valtuuston puheenjohtaja, kiitos hallinnolle ja kaupunginjohtajalle hyvästä taloudenhoidosta. Näillä sanoilla ja huomioilla rakennamme Kotkaa, joka on sekä taloudellisesti kestävä että inhimillisesti oikeudenmukainen. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä hyväksyy tilinpäätöksen 2025, henkilökertomuksen tietotilinpäätöksen. Kiitoksia. Sitten kokoomus RKP-valtuustoryhmä, ryhmäjohtaja Riina Brufors, ole hyvä.
Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut kuulijat. Tähän tilinpäätöskokoukseen valmistautuessa palasin lyhyesti kaikkiin niihin jo 5 ryhmäpuheenvuoroon, joita olen tässä salissa vastaavissa kokouksissa pitänyt. Näissä kaikissa silmiinpistävää oli se, että jokaisena vuonna kaupunki oli läpikäynyt suuren hallinnollisen muutoksen, kohdannut jotakin uutta ja yllättävää, ja nämä kaikki olivat vaikuttaneet merkittävästi kaupungin ja sen konserniyritysten toimintaan ja toimintaympäristöön. Myöskään vuosi 2025 ei tehnyt tässä asiasta poikkeusta. Näistä isoimpia tietenkin TE-uudistuksen voimaantulo, vaalit ja yleinen talouden epävarmuus. Kaikkien näiden haasteiden ja muutosten keskellä voidaan todellakin pitää hyvänä torjuntavoittona sitä, että kaupungin tilikauden tulos jäi ennakko-odotuksista poiketen vain noin 860 000 euroa alijäämän puolelle. Vuoteen mahtui muitakin onnistumisia. Alueen akkumateriaalisuunnitelmat realisoituivat oikeaksi tehdasprojektiksi. Kaupunkistrategiamme päivitettiin vuoteen 2035 ja konsernitaseen ylijäämä nousi 115 miljoonaan euroon, joista kaupungin oma osuus on kuitenkin edelleen 44 miljoonaa euroa. Tässä nähdään hyvin, kuinka vahva ja voitollisia yrityksiä sisältävä konserni on erittäin tärkeä Kotkalle. Vaikka kaupunki ei päässyt omassa tuloksessaan plussalle, konserni teki 1,8 miljoonan euron ylijäämäisen tuloksen myös viime vuodelta. Tälle taseeseen kertyneelle puskurille on jatkossakin tarvetta, kuten kuulimme jo edellistenkin puhujien puheenvuoroista. Kaupungilla on erittäin raskas investointisuunnitelma, ja vaikka sen suhteellinen velkaantuneisuus on jo tällä hetkellä huolestuttavan korkealla tasolla. Lainat asukasta kohden konsernissa ovat melkein 10 000 euroa, ja joista suurin osa tulee kaupungin veloista. Kun tähän lisätään vielä vuokravastuut, jopa yksi kriisikuntakriteeristön tunnusluvuista vaikuttaa täyttyvän. Nämä yhdistettynä asukasmäärän laskuun, matalaan syntyvyyteen, valtionosuusjärjestelmän epävarmuuksiin ja pitkään jatkuneeseen talouskasvuttomuuden aikakauteen koko Suomessa on täysin selvää, että Kotkan on jatkettava aktiivisesti oman taloutensa sopeuttamista. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä on jo vuosia toistanut sitä, että tasainen juustohöylääminen ei käännä kaupungin taloutta kestävälle tielle, vaan tarvitaan satsauksia niin tulopuolen kehittämiseen kuin myös rakenteellisia uudistuksia käyttötalousmenojen pienentämiseksi. Nyt tämän totesi myös kaupungin johtajamme osana toimintakertomusta ja toivoi päättäjiltä rohkeutta sekä hyvää yhteistyökykyä näiden tulevien uudistusten edessä. Vastuunsa tuntevana ryhmänä me haluamme antaa virkakunnalle tukemme tähän työhön kuluvana vuonna, tulevassa talousarviossa kuin myös pitkäjänteisesti eteenpäin katsoen. Henkilöstökertomuksesta voimme huomata, että lukuisat toimintaympäristön muutokset haastavat myös kaupunkimme henkilöstöä. On kuitenkin ilo huomata, että avoimiin työpaikkoihin kohdistuu enenevässä määrin kiinnostusta. Sairaspoissaolojen määrä on kuitenkin noussut vuoden takaisesta. Ja myös itse totean erittäin tärkeäksi, että näiden vähentämiseen pitää pystyä tulevaisuudessa vaikuttamaan entistä paremmin. Sairauspoissaolot kuormittavat niin yksilöä, työyhteisöä kuin kaupungin taloutta. Onneksi kuitenkin tapaturmien määrässä ollaan tehty käännettä parempaan. Henkilöstö sai myös viime vuonna ansaitusti käyttöönsä e-passiedun, jonka top 10 käyttökohteissa näkee ilahduttavan usein paikallisia palveluntarjoajia. Tyytyväisyyttä herättää myös se, että toteutetut kyselyt kertovat hyvää niin esihenkilöiden pärjäämisestä kuin koko henkilöstön työntekijäkokemuksesta ja työhyvinvoinnista.
Kokonaisuutenaan kokoomus RKP-valtuustoryhmä hyväksyy vuoden 2025 tilinpäätöksen ja myöntää vastuuvapaudet sekä antaa tietenkin kiitoksensa niin kaupungin kuin konserniyhtiöiden henkilöstölle. Erityinen kiitos myös meidän tarkastuslautakunnalle, joka on perusteellisesti toteuttanut tarkastustyön ja sen tuloksena jättänyt erityisen hyvät ja ajankohtaiset kysymykset koskien maksettavien avustusten vaikuttavuutta, uusien turvallisuusuhkia ja niihin varautumista, kiinteistöomaisuuden vähentämistä sekä investointien määrän tasapainoa. Kaikki nämä ovat erittäin tärkeitä kysymyksiä, joihin jäämme odottamaan vastausta. Kiitoksia. Sitten Vasemmistoliiton valtuustoryhmä ja ryhmäpuheenjohtaja Maarit Räsänen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Tilinpäätös kertoo numeroiden lisäksi myös arvovalinnoista. Siitä, mihin kaupunki on valmis panostamaan ja mistä säästämään. Meille vasemmistossa talouden tasapaino ei voi olla itseisarvo, jos se tapahtuu lasten, koulutuksen, henkilöstön tai kuntalaisten palveluiden kustannuksella. 2010-luvulla kaupungin talous oli kriisiytymässä, mutta taseeseen kertynyt alijäämä saatiin katettua vuonna 2019. Sen jälkeen kaupungin taseeseen on kertynyt lähes 44 miljoonaa euroa ylijäämää ja konsernitasolla ylijäämää on yli 115 miljoonaa euroa. On kuitenkin todettava, että tätä tasapainoa on rakennettu jo vuosia kovalla säästökurilla. Toimintamenojen jäädyttäminen on tarkoittanut käytännössä jatkuvaa painetta palveluihin samalla kun kustannukset, palkat ja inflaatio ovat nousseet. Henkilöstöltä on vaadittu jatkuvasti enemmän vähemmillä resursseilla. Tilinpäätös osoittaa myös, että kaupungin taloudellinen tilanne toteutui huomattavasti ennakoitua parempana. Kun alkuperäinen alijäämäennuste oli lähes 10 miljoonaa euroa ja lopullinen tulos jäi noin 860 000 euroa alijäämäiseksi, on perusteltua arvioida kriittisesti myös talousarvioprosessia ja ennusteiden realismia. Vasemmistoliiton ryhmä katsoo, että budjetoinnin tulee olla jatkossa tarkempaa, realistisempaa ja läpinäkyvämpää. Talouden vastuullinen hoitaminen ei tarkoita sitä, että ylläpidetään jatkuvaa leikkauspuhetta tilanteessa, jossa toteuma on vuodesta toiseen ennakoitua parempi. On kuitenkin selvää, ettei kaupungin talous ole ongelmaton. Tulevina vuosina edessä ovat suuret investointipaineet ja kaupungin vuosikate ei tällä hetkellä riitä kattamaan poistoja tai investointeja kestävällä tavalla. Myös kaupungin velkataakka pysyy edelleen erittäin korkeana. Velkamäärä ylittää kaupungin käytettävissä olevat tulot. Tämä ei ole kestävällä pohjalla. Tästä syystä meidän pitäisi käydä nykyistä avoimempaa keskustelua siitä, mitkä investoinnit ovat kaupungin tulevaisuuden kannalta välttämättömiä ja mitkä eivät. Vasemmistoliiton näkemyksen mukaan säästöjä tulee ensisijaisesti hakea investointipuolelta ja hankkeiden priorisoinnista, ei laadukkaista peruspalveluista. Konkreettisena esimerkkinä sanottakoon tässä yhteydessä Kotkaan suunniteltu urheiluareena. Yli 6 miljoonaa kalliimpaan investointiin, jossa urheiluareenan sijaintipaikkana on Kotkansaari, ei haluttu ottaa huomioon edullisempaa vaihtoehtoa, jos urheiluareenan sijainti Karhuvuoressa arvioitaisiin uudelleen. Tämän vaihtoehdon kokoomus, RKP ja SDP-ryhmät äänestivät nurin. Kaupunginjohtajan katsauksessa todetaan, että hyvän olon tunteeseen ei ole varaa tuudittautua. Mutta yhtä lailla meidän täytyy tunnistaa, ettei nykyinen taloustilanne myöskään oikeuta kaikkein kovimpia leikkauksia peruspalveluihin. Kaupungilla on lähes 44 miljoonan euron kertynyt ylijäämä, joka antaa puskuria tehdä harkittuja ratkaisuja. Tilinpäätöksen riskienhallintaa koskeva osuus nostaa esiin myös useita huolia, jotka liittyvät kaupungin toimintakykyyn tulevina vuosina. Väestökehityksen negatiivinen suunta koko Kymenlaaksossa vaikuttaa suoraan verotuloihin, valtionosuuksiin sekä palveluiden ja investointien suunnitteluun.
Vuoden 2025 alussa voimaan tullut TE-uudistus toi kunnille uusia vastuita ilman riittävää rahoitusta, mikä lisää painetta kuntatalouteen entisestään. Henkilöstön kuormitus, rekrytointihaasteet, sijaisuuksien ongelmat, tietojärjestelmien käyttöönottoon liittyvät vaikeudet sekä puutteet hallinnon prosessissa kertovat siitä, että kaupungin toiminnan riskit eivät ole vain taloudellisia. Riskien hallinta ei voi tarkoittaa pelkästään säästöjen etsimistä, vaan myös sitä, että kaupungilla on riittävät resurssit ylläpitää toimivia palveluita, osaavaa henkilöstöä ja sujuvaa hallintoa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä näkee, että talouden tasapainoa ei voida rakentaa pelkästään säästöjen ja leikkausten varaan. Työttömyys, erityisesti nuorisotyöttömyys, on korkealla tasolla, pitkäaikaistyöttömyys on kasvanut ja kaupungin vastuu työttömyysturvan kustannuksista on noussut merkittävästi. Erityisen huolestuttavaa on nuorten syrjäytymisriski. Siihen vastaaminen ei ole vain inhimillisesti oikein, vaan myös taloudellisesti välttämätöntä. Laadukas ja saavutettava varhaiskasvatus ja peruskoulutus ovat kaupungin palveluista tärkein lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukipilari. Raportista löytyy myös myönteisiä kehityskulkuja. Nettomuutto on vahvistunut, työllisyysaste ja palkkasumma ovat kasvaneet vaikeasta taloustilanteesta huolimatta ja ympäristö- sekä ilmastotavoitteissa on edetty. On tärkeää, että ilmastotyötä ei nähdä erillisenä tavoitteena, vaan osana kuntalaisten hyvinvointia, kestävää arkea ja vastuullista kaupunkikehitystä. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä korostaa, että kestävää taloutta ei synny ilman sosiaalista kestävyyttä. Kotkan tulevaisuus ratkaistaan sillä, miten onnistumme tarjoamaan ihmisille työtä, koulutusta, hyvinvointia ja uskoa tulevaisuuteen. Kiitos. Sitten perussuomalaisten valtuustoryhmän puheenjohtaja Carina Jäntti, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Minä voin sanoa tähän suoraan, että ei minulla oikeastaan ole kauheasti lisättävää tai mitään uutta tähän mun puheenvuoroon, kuin mitä täällä on jo puhuttu. Tilinpäätös 2025 näyttää kokonaisuutena tosiaan kohtuullisen hyvältä, etenkin kun otetaan huomioon, millaisessa toimintaympäristössä kunnat joutuu työskentelemään tällä hetkellä. Ja se alkuperäinen talousarvio ennakoi tosiaan sen 10 miljoonan euron alijäämää, ja sitten siitä vielä vuoden aikana ennusteet oli useita miljoonia miinuksella, ja kuitenkin se lopullinen tulos oli vaan sen vajaan miljoona alijäämää, mikä on selvästi odotettua parempi tai ainakin vähemmän huono. Se kertoo siitä, että olemme harjoittaneet vastuullista taloudenhoitoa, että eri toimialoilla on onnistuttu pitämään menokehys hallinnassa. Myös konsernitasolla tilanne näyttää vakaalta. Tilintarkastaja ei nostanut esiin olennaisia huomautuksia, ja hallinto on hoidettu lain ja valtuuston päätösten mukaisesti, ja sisäinen valvonta sekä riskienhallinta on arvioitu asianmukaiseksi. Mutta kuten jo todettu aiemmissakin puheenvuoroissa, niin tämän tilinpäätöksen taakse kätkeytyy myös vakavia haasteita. Kotkan työttömyysaste nousi vuoden aikana 17,2% ja pitkäaikaistyöttömyys on edelleen erittäin korkealla tasolla. Ja se ei ole vain sosiaalinen ongelma, vaan suora taloudellinen riski kaupungille. Erityisesti tämän TE-uudistuksen jälkeen, kun se kustannusvastuu on siirtynyt enemmän kunnille. Toinen suuri huoli liittyy väestökehitykseen. Meidän väkiluku on lasken edelleen ja koko Kymenlaakso kärsii merkittävästä muuttotappiosta. Vaikka nettomaahanmuutto onkin osittain tasapainottanut tilannetta, niin silti kaupungin ikärakenne aiheuttaa pitkällä aikavälillä painetta palveluille ja verotuloille. Tilannetta ei myöskään helpota, vaan pahentaa se, jos tänne muuttavatkin ovat jo valmiiksi työttömiä. Tärkein huomio liittyy kuitenkin investointeihin ja rakenteisiin. Tilinpäätöksessä todetaan aivan oikein, että nykyinen toimintakulujen jäädyttäminen ei enää yksin riitä talouden tasapainoittamiseen. Kaupunki joutuu tekemään rakenteellisia ratkaisuja. Tämä on oikeastaan tilinpäätöksen tärkein viesti meille päättäjille.
Vuosikate jäi alle poistaneen ja investointitaso on erittäin korkea. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että me voi pitkään jatkaa samalla mallilla ilman, että velkaantuminen ja taloudellinen paine kasvavat. Myös konsernirakennetta ja kaupungin toimintatapoja on uskallettava arvioida avoimesti ja realistisesti. No, samalla minä kiinnostan esiin, että tilinpäätöksessä näkyy myös niitä positiivisia signaaleja. Juurikin tämä eSpringin akkumateriaalitehdas ja puhtaan siirtymän investoinnit, jotka voi parhaimmillaan olla Kotkalle ihan mieletön mahdollisuus. Jos me onnistutaan yhdistämään nämä investoinnit koulutukseen, osaamiseen ja työllisyyteen, niin niillä voi aidosti olla sen pitkän aikavälin vaikutus kaupungin elinvoimaan. Lopuksi haluan vielä sanoa, että ei tilinpäätös todellakaan ole katastrofi, mutta se ei myöskään anna aihetta tyytyväisyyteen. Se antaa meille aikaa tehdä päätöksiä hallituksi. Mutta juuri nyt tarvitaan rohkeutta katsoa pidemmälle kuin seuraavaan budjettivuoteen. Tarvitsemme päätöksiä, jotka vahvistavat kaupungin elinvoimaa, hillitsevät rakenteellisia kustannuksia ja ennen kaikkea parantavat työllisyyttä ja pitovoimaa. Näillä sanoin PS-valtuustoryhmä hyväksyy tilinpäätöksen 2025. Kiitos. Seuraavaksi vihreä valtuustoryhmä ja valtuustoryhmän puheenjohtaja Riikka Kinnunen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kokousta seuraavat. Kuten edeltäneet puhujat, olen minäkin tyytyväinen ennakoitua parempaan tilinpäätöksen tulokseen ja siihen, että tosiaan päästiin lähelle nollaa. Paljon on jo sanottu, joten teen vain muutamia nostoja näistä dokumenteista. Itse ilahduin tilinpäätöksessä siitä, että kasvatuksen ja koulutuksen puoli on pysynyt suunnilleen ennakoidussa, eivätkä alitukset ole tapahtuneet siellä. Sillä kun taloutta tarkastellaan, toivoisin meidän muistavan, ettei kunnan tehtävänä ole säästää, vaan tosiaan tuottaa palveluita kuntalaisille. Me valtuutetut asetamme talousarviossa raamit, joiden puitteissa toimitaan, ja vaikka meillä on tehtävää talouden parissa, niin tarkoitus ei ole, että toimialat reilusti alittavat suunnitelmamme. Kun puhumme vastuullisesta talouden pitämisestä, on meillä investoinneissa peiliin katsomisen paikkaa. Rakennamme parhaillaan liian suurta koulua Karhulaan ja pohdimme vielä tänään tässä kokouksessa, mitä kouluja voidaan sulkea, jotta uudet tilat eivät jäisi liian vajaalle käytölle. Urheiluhallin tilanteesta mainittiinkin jo valtuutettu Räsäsen puheessa, ja myös me vihreät ihmettelemme suuresti, miten meillä kaupunkina on varaa olla selvittämättä edullisempaa sijaintia Karhuvuoressa. Jostain syystä miljoonat tuntuvat investoinneissa välillä kovin pieniltä, samalla kun 10 000 eurot käyttötaloudessa näyttäytyvät kaupungin taloudelle uhkana, varsinkin kun akuuteen ongelmamme talouden osalta on velan määrä. Henkilöstökertomuksessa minäkin kiinnitin huomiota poissaoloihin, siis sairaspoissaoloihin. Meillä on niitä keskimäärin 17,4 päivää per työntekijä, kun koko maan keskiarvo on 13,2. Ero on merkittävä, se on lähes viikko työntekijää kohti. Kun työntekijöitä on 1700, puhumme jo huomattavasta kokonaisuudesta. Varhaiskasvatuksessa poissaoloja on ymmärrettävästi enemmän, koska puhumme alasta, jossa altistutaan kaikille niille pikkulapsiarjessa kiertäville taudeille. Moni meistäkin on vienyt lasta päiväkotiin ja kauhuissaan tuijottanut lappuja päiväkodin ovessa, jotka kertovat ryhmässä tällä hetkellä pyörivän noron, kihomatojen ja täiden. Tavallisesta flunssakierteestä ei yleensä edes mainita, koska niitä on koko ajan. No miten sitten ne poissaolot? Kotkassa 25,8 päivää per henkilö, valtakunnallisesti 18,8. Eli varhaiskasvatuksessa meillä kertyy keskimäärin 7 päivää enemmän sairauspoissaoloja työntekijää kohden. Varhaiskasvatuksen työntekijöitä on 426, eli pelkästään sillä puolella puhutaan satojen tuhansien eurojen erosta maan keskiarvoon nähden. Ei siis parhaiten pärjänneeseen, vaan siihen keskiarvoon. Nämä erot ovat asioita, joihin tulee pureutua jo ihan työhyvinvoinnin näkökulmasta, ja toki myös se säästöpotentiaali euroissa kiinnostaa. Juuri siksi toivoisin henkilöstökertomukseen enemmän rohkeutta tarkastella niitä asioita, jotka eivät toimi. Ongelmia ei ratkaista, jos niitä ei edes tunnisteta.
Valtakunnalliset vertailuluvut sairauslomiin liittyen kaivoin Kevan tuottamasta datasta ja toivonkin jatkossa henkilöstökertomukseen pelkkien lukujen luettelemisen lisäksi vähän kontekstia siihen, miten vertaudumme muihin. Ei pelkkä arvo ja muutos edelliseen vuoteen usein kerro meille päättäjille tarpeeksi. Lisäksi esimerkiksi pulssikyselyn tulosten esittely henkilöstökertomuksessa jää melko kevyeksi. Pulssikyselyssä kaikkien vastaajien kaikkien kysymysten keskiarvo oli 4/5, mikä ei vielä kerro paljoa. Kiinnostavampaa olisi nähdä, miten vastaukset jakautuvat toimialoittain ja mahdollisesti yksiköittäin. Kuinka suurta se hajonta on ja missä kysymyksissä hajontaa esiintyy, sekä toki se, ketkä jättävät vastaamatta. Nämä kaikki kertoisivat enemmän työyhteisöjen tilanteesta kuin pelkkä keskiarvo, ja ongelmiin päästäisiin sitä kautta puuttumaan. Näillä sanoin vihreä valtuustoryhmä hyväksyy tilinpäätöksen ja muut kokonaisuuteen kuuluvat dokumentit. Kiitos. Sitten keskustan valtuustoryhmän puheenjohtaja Sanna Saikkonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. En tiedä kuinka moni teistä kiinnitti huomiota, mutta tilinpäätös asiakirjan kansikuvaan siis. Jos teillä on kone auki siinä, niin vilkaskaas minkälainen kuva siinä on. Minä pysähdyin sitä katsomaan. Se kuva on otettu Katariinan puistossa ja siinä kansikuvassa lapset istuvat veneessä ja katsovat kohti horisonttia ja taustalla siintää muumitalo. Ja tämä on oikeastaan aika hämmästyttävän osuva kuva tästä hetkestä Kotkassa. Muumilaaksossa maailma näyttää usein turvalliselta ja lämpimältä. Kahvi on pöydässä, muumimamma rauhoittelee, muumipappa tekee suuria suunnitelmia ja kaikki uskovat, että kyllä tästä taas selvitään. Ja niinhän mekin täällä tykkäämme ajatella. Mutta jokainen muumeja lukenut tietää myös sen, että horisonttiin voi ilmestyä pyrstötähti tai mörkö. Ja silloin ei enää riitä, että tunnelma on hyvä, silloin pitää osata toimia ajoissa. Hyvät valtuutetut, tilinpäätös kertoo meille sen, että vene on edelleen pinnalla. Ja siitä kuuluu kiitos kaupungin henkilöstölle, viranhaltijoille ja kaikille niille, jotka ovat tehneet työnsä vaikeassa tilanteessa hyvin ja vastuullisesti. Tilinpäätös näyttää ensisilmäyksellä kohtuulliselta, kuten tässä on todettu. Talous toteutuu ennakoitua paremmin ja kaupungilla on edelleen kertynyttä ylijäämää. Kaupungin henkilöstö on tehnyt sitoutuneesti töitä vaikeassa tilanteessa. Henkilöstökertomuksesta välittyy kuva organisaatiosta, joka venyy paljon. Meidän tehtävämme päättäjinä on huolehtia siitä, ettei koko kaupungin tulevaisuus perustu jatkuvaan venymiseen. Emme voi jatkuvasti vaatia lisää venymistä ilman, että samalla uskallamme tarkastella rakenteita, palveluverkkoa ja kaupungin toimintatapoja kriittisesti. Tilinpäätöksen toinen viesti on jo moni edellä puhunut todennut. Me rahoitamme tulevaisuutemme velalla. Keskustan ryhmä katsoo, että meidän on puhuttava taloudesta nyt rehellisemmin kuin ehkä aikaisemmin. Tarkastuslautakunta nimittäin nostaa esiin sen, että yksi kriisikuntakriteeri on jo täyttymässä, kuten Riina puheenvuorossaan totesi. Lainojen ja vuokravastuiden määrä asukasta kohden on noussut kestämättömälle tasolle. Tämä ei tietenkään tee Kotkasta vielä kriisikuntaa, mutta kyllä se kertoo siitä, että ollaan aika lähellä jo rantakallioita ja hälytyskellot soi. Ja silloin vastuulliset päättäjät ei paina torkkunappia. Ja jos niitä muumivertauksia vielä jatketaan, niin ehkä tässä kohtaa olisi hyvä lopettaa sellainen ajattelu, että Hemuli voi aina keksiä uuden hankkeen ja muumipappa uuden laiturin. Ja joku muu kyllä maksaa sitten laskun myöhemmin. Meillä ei enää ole varaa ajatella, että hyvät ideat voidaan toteuttaa velkarahalla. Ja hyvät valtuutetut, meillä on taseessa ylijäämää, kuten täällä on todettu, ja se antaa sitä liikkumavaraa. Mutta tulevien vuosien taloussuunnitelmat ovat alijäämäisiä, 10 miljoonaa, 7 miljoonaa ja vielä miljoona senkin jälkeen. 3 vuodessa söisimme siis lähes puolet koko tuosta kertyneestä ylijäämästä. Se on asia, jota ei voi sivuuttaa ihan olankohautuksella, koska ylijäämä ei ole mikään ehtymätön muumimamman hillokellari, josta voi aina käydä hakemassa lisää silloin, kun päätöksenteko käy vaikeaksi.
Ja samaan aikaan omavaraisuusasteemme on selvästi alle kuntataloudessa pidetyn hyvän tason. Ja sehän kertoo siitä, kuinka velkainen meidän kaupunkimme jo on. Ja hyvät valtuutetut, vuosi 2025 oli vanhan strategian vuosi. Nyt meillä on uusi kaupunkistrategia. Strategiassa puhutaan tasapainoisesta taloudesta, osaavasta henkilöstöstä, yritysten kasvun mahdollistamisesta, turvallisesta arjesta ja koulutuksen kautta syntyvästä elinvoimasta. Ja juuri näihin meidän pitää jatkossakin keskittyä. Nimittäin Kotkan tulevaisuushan rakentuu sillä, syntyykö tänne työpaikkoja, vahvistuuko yrittäjyys, kokevatko nuoret, että heidän tulevaisuutensa löytyy Kotkasta eikä jostain muualta, ja uskaltavatko perheet rakentaa kotinsa ja tulevaisuutensa Kotkaan. Siksi keskustaryhmä pitää tärkeänä, että tulevina vuosina investoinneissa painotetaan ennen kaikkea vaikuttavuutta ja välttämättömyyttä. Toivomme, että tulevien vuosien sana olisi realismi. Ei pelko, ei näköalattomuus, vaan realismi. Tietenkin tarvitsemme investointeja ja kasvua, mutta tarvitsemme myös priorisointia ja talouskuria. Ja tietenkin tarvitsemme unelmia. Voi luoja, miten tarvitsemmekaan unelmia, mutta tarvitsemme myös laskinta, sillä unelmilla on aina hinta. Ja ehkä juuri tässä kohtaa Muumilaaksosta löytyisi pikkumyy, joka olisi oikein hyödyllinen konsultti meille. Hän kun yleensä toteaa hyvin yksinkertaisesti sen, minkä kaikki jo tietävät, mutta kukaan ei halua sanoa ääneen. Nyt tarkastuslautakunnan arviointikertomus totesi tämän ja muistuttaa aivan oikein siitä, että talouden tasapaino ei synny sattumalta eikä yksittäisillä tempauksilla. Se syntyy pitkäaikaisilla ja pitkäjänteisillä päätöksillä. Ja hyvät valtuutetut, en tiedä ehtikö joku katsoa sen kuvan siitä Kansi-lehdestä, mutta siinä kansikuvan veneessä lapset tosiaan katsovat horisonttiin luottavaisina. He luottavat siihen, että me aikuiset osaamme ohjata venettä, tunnistaa karikot ajoissa ja tehdä myös vaikeita päätöksiä silloin, kun niitä tarvitaan. Se on meidän tehtävämme. Ei luvata heille Muumilaakson ikuista huoletta kesää, mutta voidaan luvata, että pidämme Kotkan veneen sellaisessa kunnossa, että se kestää. Keskustan valtuustoryhmä kiittää kaupungin henkilöstöä, viranhaltijoita ja kaikkia muita osallistuneista työstään Kotkan hyväksi ja hyväksyy vuoden 2025 tilinpäätöksen, arviointikertomuksen, henkilöstökertomuksen ja tietotilinpäätöksen. Sitten kristillisdemokraattien valtuustoryhmä, puheenjohtaja Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja viranhaltijat sekä myös muut tätä kokousta seuraavat. Ensinnä onnittelut koko Kotka-konsernille monien haasteiden ja uhkakuvien selättämisestä. Voidaan sanoa, että onnistuttiin laajalla rintamalla. Täällä on käytetty jo todella paljon hyviä puheenvuoroja ja asiaa on puitu monelta kantilta, mutta kertaus on opintojen äiti. Joitakin samojakin asioita tässä tulee. Huomioita ja nostoja tilinpäätöksestä. Kiintoisia lukuja on tämä -860 000 euroa, toki alijäämäinen, mutta erittäin hyvä aiempiin arvioihin nähden. Ja taseen kertynyt ylijäämä on noin 43,8 miljoonaa. Kaupunkikonsernin kohdalla tilikauden ylijäämä oli tosiaan noin 1,8 miljoonaa ja konsernitaseessa vuosien aikana kertynyttä ylijäämää on pikkuhiljaa kertynyt ja se on noin 115 miljoonaa euroa, joka on erittäin hyvä asia. Nostana mainittakoon myös, että tärkeä vuoden 2025 investointi oli Karhulan koulukeskus, johon viime vuonna käytettiin rahaa noin 8,7 miljoonaa euroa. Valtionosuuksia kertyi kokonaisuudessaan 13,5 miljoonaa, joka on yli 8,5 miljoonaa euroa enemmän kuin vuonna 2024 ja johtuu suurelta osin työllisyyspalveluiden siirtymisestä kaupungin vastuulle viime vuonna. Kaupungin väkimäärä ylitti ihan niukin naukin 50 000. Erityisesti lasten määrä on pudonnut huomattavasti viimeisen 5 vuoden aikana. Se on hieman hälyttävää. Ja konsernin lainakanta asukasta kohden on kyllä hieman liian iso, tuo jo mainittu noin 10 000 euroa.
Pitkäaikaistyöttömyys on vaikea haaste, katsotaan sitä miltä kannalta hyvänsä. Ja Kotkan kokonaistyöttömyysaste 17,2 vaatii myös edelleen toimia. Se tarkoittaa tämä työttömyysaste, että Kotkan myönteistä asennetta, suotuisaa ilmapiiriä pitää edelleen kehittää yrityksiä kohtaan, suoda sekä nykyisille että alkaville pienille ja suurille hankkeille mahdollisuus Kymenlaaksossa. Kiitokset toisen asteen koulutuskuntayhtymä EKAMille, Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulu XAMKille sekä kehitysyhtiö Kursorille tiivistyneestä yhteistyöstänne ja panoksesta työllisyyden saralla. Positiivinen uutinen on, että arvioiden mukaan akkumateriaalitehdas työllistää tulevaisuudessa noin 300 ihmistä suoraan. Päätöstä valtionosuusuudistuksesta ei saatu tehtyä, kuten täällä mainittiin, tällä hallituskaudella, joka on huono asia Kotkalle. Uudistus näyttää menevän seuraavalle hallitukselle, jonka asialistalla se tuskin on ensimmäisenä. Pidempään on nähty jo laajasti, miten järjestelmä on rikki. Uudistus on jatkossakin poliittisesti erittäin vaikea viedä maaliin. Edellisen hallituksen päätökset kuntien sosiaali- ja terveydenhuollon siirtymisestä pois kunnilta hyvinvointialueille sekä TE-palveluiden siirtyminen kuntien vastuulle vaikuttavat suuresti Kotkan talouteen. Tässäkin on pärjätty, kuten tilinpäätös osoittaa. Kaupunginjohtaja toteaa Ykskantaan katsauksessaan, velkaantuminen lisääntyy. Kotka vanhenee, asukasmäärä vähenee, lapsimäärät vähentyvät. Nämä ovat niitä realiteetteja. Sen vuoksi rakenteellisia ratkaisuja on tehtävä. Ja tänään myöhemmin palaamme asiaan, kun päätetään palveluverkkouudistuksesta, yhdestä erittäin suuresta asiasta. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä on valmis hyväksymään vuoden 2025 tilinpäätöskokonaisuuden. Kiitos. Kiitos kaikille ryhmäpuheenvuoron pitäneille oivallisista pelkistyksistä käsittelyssä olevista 4 pykälästä, eli tilinpäätöksestä 2025, arviointikertomuksesta 2025, tietotilinpäätöksestä ja henkilöstökertomuksesta 2025. 4-7 minuuttia. Tosi hyvä. Ja seuraavaksi siirrymme näistä samoista pykälistä yleiskeskusteluun. Avataan keskustelu. Puheenvuoropyyntöjä, olkaa hyvä. Ja valtuutettu Hyyryläinen. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Tässä on niin paljon pyöritelty numeroita, että välillä tuntuu, että elämmekö enää demokratiassa ja kansanvallan ja kansanjärjen valtakunnassa vai onko tämä virastojen ja virkahenkilöiden byrokratia, jossa Pantheonin ylijumalana toimii Microsoftin Excel-taulukkolaskentaohjelma. Sille sitten syötämme lukuja kuin uhrilahjoja toivoen, että viimeisellä rivillä miinusmerkki katoaa. Tässä parissa puheenvuorossa tuotiin esiin, mistä oikeasti kunnassa on kysymys. Ne on ne palvelut, joita tuotamme kuntalaisille, jotka sitten kätkeytyvät ja välillä menevät vähän turhankin piiloon jokaisen luvun taakse, mutta ne on aivan arkisia asioita. Se on se lapsi leikkimässä leikkipuistossa ja työmatkalainen pyöräilemässä pyörätietä ja koulunkäynninohjaaja auttamassa tuntitehtävissä ja niin edelleen ja niin edelleen. Kaikki se, mitä mahdollistamme näillä tilinpäätöksenkin taakse kätkeytyvillä luvuilla. Ja yksi sellainen huomio, miksi tämän byrokratia-asiankin otin esiin, niin meillä on monesti puhuttu, että organisaatiomme vaatii läpikäymistä ja penkomista. Ja välillä tuntuu, että emme ehkä näe metsää puilta, koska konserni, meillä on noin miljardin konserni, joka on sen 600-700 miljoonaa velkaa. Se kuulostaa tietysti paljolta, mutta toisaalta konsernin ylijäämä yli 100 miljoonaa. Että jos tämä nyt vertaa, että konserni olisi 100 tonnin asunto ja siitä oltaisiin 70 tonnia velkaa ja olisi kuitenkin tilillä ihan mukavasti ylijäämää, niin ei me nyt ihan konkurssissa vielä niillä luvuilla oltaisi. Toinen, siellä on
konsernivelassa myös kaikki sisäiset velat, jotka on siis Kotkan kaupungin ja tytäryhtiöiden välisiä velkoja, ja nehän ovat siis kaupungille huomattavankin plusmerkkiset, eli tyttäret ovat velkaa kaupungille. Tässä alkaa jo vähän tuntua sellaiselta hölmöläisten valonkannolta ja maton jatkamiselta, että ne on kuitenkin niitä samoja verorahoja, mitä pyöritellään pitkin konsernia. Ja sama näkyy ihan sitten meillä näillä yksiköissä, että silloin 80-luvulla, kun maailma oli valmis, niin silloinhan meillä ei ollut kymmeniä erilaisia tulosvastuullisia yksiköitä, nykyään on. Mutta esimerkiksi kasvatus- ja koulutoimesta niin 1/3 kuluista muodostuu vain sisäisistä eristä toisille kaupungin yksiköille. Ja vaikka kaupunkirakennelautakunnan tuloista suurin osa koostuu muilta yksiköiltä heille maksamista rahoista, niin kyllä tässä väitän, että jonkun verran joku jossain tekee sellaista työtä, missä olisi oikeasti säästettävää, kun vähän vältettäisiin tätä sisäistä siirtelyä ja järkevöitettäisiin organisaatiota. Kiitos. Valtuutettu Eerola, Juho. Joo, arvoisa puheenjohtaja, hyvin lyhyesti kaupunginhallituksen puheenjohtajan Sami Virtasen puheenvuorossa, sitten parissa muussa, ainakin taisi olla kristillisdemokraattien ryhmäpuheenvuorossa, mainittiin tämä valtionosuusjärjestelmä, joka valitettavasti tämän hallituksen aikana ei saatu aikaiseksi sitä korjausta, mikä sitten tosiaan koskee Kotkaa ja Kotkan tapaisia kuntia hyvin vahvasti. No ei sitä ole saatu aikaisemminkaan kuntoon. Toivotaan tosiaan, että seuraavalla hallituskaudella, ketkä siinä hallituksessa sitten ovatkaan, niin sen saavat järjestettyä. Se olisi todella toivottu täällä, mutta että ne, ketkä sitä seuraavaa hallitusta on sitten muodostamassa, niin yhden vinkin annan, että nykyisessä hallituksessa on yksi puolue, joka oli myös edellisessä hallituksessa, että jos tämä on myös seuraavassa hallituksessa, niin sitä ei saada korjattua. Kiitos. Valtuutettu Keveri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Arviointikertomuksesta ajattelin sanoa muutaman sanan, kun viime kaudella tarkastuslautakunnassa istuin nykyisen puheenjohtajan kanssa. Arviointikertomus on kehittynyt. Siinä on kaunis kansikuva myöskin. Siinä pulleat purjeet näyttävät, että Kotkassa on hyvää tuulta ja eteenpäin mennään. Se, että siellä strategisten tavoitteiden taulukossa edelleenkin on ne liikennevalot, vihreä, toteutunut, keltainen, osittain toteutunut, punainen ei, ja sinne lisättiin edellisessä arviointikertomuksessa harmaa taulukko, ei voida arvioida. Ja nyt laitoin merkille, että ne harmaat ovat vähentyneet, ehkä sen takia, että niistä on huomautettu. Ja myös huomiot-sarake on hyvä lisä sinne taulukkoon. Muutenhan arviointikertomus jatkaa samaa hyvää konseptia, niin sillä on jatkuvuutta. Pituutta on lisännyt kuntalain ja hallintolain määrittelemät asiat. Esimerkiksi sidonnaisuudet pitää kertoa ja suunnitelma ja tehtävät. Se, mihin kiinnitin huomiota, ja mikä oli huomiot laatikossa ympäristölautakunnan osalta, ilmastovahti, sitä seurattiin koko viime kausi. Nythän ilmastovahti on poistunut Kotkan sivuilta ja toivon todella, että sitä seurataan edelleenkin tarkastuslautakunnassa. Se on poistunut, että sitä kehitetään ja toivon mukaan se tulee takaisin sinne mahdollisimman pian. Myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä on arvioitu. Sehän vaikuttaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen lisäosaan. Eli se, että arviointikertomuksessa käsitellään tätä aihetta, niin siitä tulee rahaa. Talousosio oli hyvä. Se antaa hyvän kuvan. Kriisikuntamittaritaulukko oli hyvä lisä sinne. Ja erityisen mielessäni panin merkille, että tässä kokouksessa käsittelemme pykälää 51, Kotkan varhaiskasvatuksen sekä esi- ja perusopetuksen palveluverkkotarkastelua. Niin puheenjohtajan katsauksessa siteeraan sitä. Palveluverkkoratkaisut ja toiminnan uudelleenjärjestelyt tulevat herättämään vastustusta
Päätösten teon lykkääminen ei kuitenkaan poista ongelmaa, se kasvattaa sitä. Kiitos tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle huomiosta. Valtuutettu Pardi. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät kanssavaltuutetut ja muut kuulijat. Ennakoitua huomattavasti lievempi alijäämäinen tulos on hyvinkin tervetullut. Onnittelut siitä. Kaupungin tulevaisuutta ei ratkaista vain sillä, kuinka hyvin hoidamme nykyiset palvelut. Se ratkaistaan erityisesti sillä, kuinka hyvin rakennamme huomisen veropohjaa, työpaikkoja ja elinvoimaa. Meidän tulee panostaa uusiin, pieniin ja keskisuuriin yrityksiin, varmistaa niiden kasvu- ja toimintaedellytykset. PK-yritykset eivät ole kaupungin talouden sivurooli. Ne ovat sen tulevaisuuden perusta. Kaikista suurin osa uusista työpaikoista syntyy tutkitusti nimenomaan pieniin ja kasvaviin yrityksiin, ei suuriin, jo vakiintuneisiin ja vakiintumassa oleviin organisaatioihin. Jokainen onnistunut kasvuyritys vahvistaa kaupungin verotuloja vuosiksi eteenpäin. Samalla meidän on ymmärrettävä myös riskit. Kaupunki, joka nojaa muutamaan suureen työnantajaan, on haavoittuva. Talouden muutokset, rakennemuutokset tai yhden toimialan vaikeudet voivat näkyä nopeasti työttömyytenä ja verotulojen laskuna. Kun suuryritykset kärsii, siitä kärsii yleensä samalla laajasti koko paikallinen alihankintaketju. Monipuolinen PK-yrityskenttä tekee kaupungin taloudessa vakaamman ja kriisinkestävämmän. Hyvät valtuutetut, yritysmyönteisyys ei ole ideologinen kysymys. Se on käytännöllistä tulevaisuuspolitiikkaa. Meidän tehtävämme ei ole valita markkinoiden voittajia. Meidän tehtävämme on rakentaa sellainen toimintaympäristö, jossa mahdollisimman moni yritys voi onnistua. Kaupunki, joka nojaa muutamaan suureen työnantajaan, on haavoittuva. PK-yrityskenttä hajauttaa taloudellista riskiä, tekee kaupungista kriisinkestävämmän, vähentää riippuvuutta yksittäisistä toimialoista. Monipuolinen yritysrakenne toimii kaupungin talouden vakuutuksena. Monet uudet ratkaisut syntyvät ketterissä pienyrityksissä, kuten esimerkiksi vihreä siirtymä, digitalisaatio, terveysteknologia, kiertotalous, tekoälyratkaisut. Kaupunki hyötyy uusista investoinnista, korkeasta osaamisesta, houkuttelevammasta imagosta. Nuoret osaajat olisi saatava jäämään kaupunkiin. Kasvava startup, pienyritys ja PK-sektori houkuttelee opiskelijoita, pitää koulutetut alueella, lisää kaupungin veto- ja pitovoimaa. Kyse ei ole mistä yritystuista, katsokaamme rohkeasti, reilusti ja järkevästi eteenpäin tulevaisuuteen. Kiitos. Valtuutettu Hasu. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Henkilöstökertomus vuodelta 2025 kertoo ennen kaikkea yhdestä asiasta. Kaupungin henkilöstö on kantanut suuren määrän muutoksia ja tehnyt sen pääosin hyvin. Samalla raportti nostaa esiin 2 vakavaa huomiota, joihin meidän on reagoitava ajoissa. Ensimmäinen niistä on työhyvinvoinnin kuormitus. Sairauspoissaolot kasvoivat jälleen ja erityisesti mielenterveyssyistä johtuvat poissaolot lisääntyivät. Raportissa kuvataan hyvin sitä, miten jatkuvat muutokset, epävarmuus ja työn vaativuuden kasvu kuormittavat henkilöstöä. Tämä ei ole vain henkilöstöasia, vaan myös palveluiden laatuun, tuottavuuteen ja kaupungin talouteen liittyvä kysymys. Jos ihmiset uupuvat, myös organisaation toimintakyky heikkenee. Toinen kriittinen havainto liittyy työkyvyttömyysriskiin. Kevan ennusteen mukaan erityisesti varhaiskasvatuksessa, koulunkäynnin ohjauksessa ja siivoustyössä työkyvyttömyysriskit ovat korkeita. Nämä ovat juuri niitä aloja, joissa työ on kuormittavaa ja joissa rekrytointi on jo nyt vaikeaa. Siksi ennaltaehkäisevää työhyvinvointiin, hyvään johtamiseen
ja työolojen kehittämiseen täytyy panostaa pitkäjänteisesti. Arvoisa valtuusto, raportissa on myös onnistumisia, joista on syytä antaa tunnustusta. Työtapaturmien määrä väheni selvästi, samoin tapaturmista aiheutuneet korvauspäivät. Tämä kertoo siitä, että työsuojelutyö, turvallisuuskulttuurin kehittäminen ja esimerkiksi varhaiskasvatuksen turvakummitoiminta ovat tuottaneet tulosta. Kun asioita tehdään suunnitelmallisesti ja yhteistyössä, vaikutuksia syntyy. Haluan lopuksi kiittää kaupungin henkilöstöä, esihenkilöitä, työsuojelua ja henkilöstöasioiden yksikköä kuluneesta vuodesta. Henkilöstö on kaupungin tärkein voimavara ja siitä voimavarasta meidän on pidettävä huolta myös tulevina vuosina. Kiitos. Valtuutettu Lopperi. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Täällä on joskus sanottu, että ei saisi valtakunnan politiikkaan puuttua, mutta täällä on jo moneen kertaan puhuttu valtionosuusjärjestelmän uudistuksen kaatumisesta. Ja ymmärtääkseni monet suuret kunnat, Tampere muun muassa, oli uudistuksen kannalla. Ja meiltähän se rokotti se 8 miljoonaa per vuosi. Siksi ihan yksinkertainen lyhyt kysymys. Olisi mielenkiintoista tietää, mihin tämä uudistus kaatui. Kiitos. Annetaan historian vastata tähän kysymykseen. Valtuutettu Virtanen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitoksia tähän astisesta keskustelusta liittyen tilinpäätökseen ja sen liiteasiakirjoihin. Ihan muutaman huomion haluan nostaa vielä esiin. Talousarvioprosessista sitä arvioitiin erässä puheenvuorossa ja se on ihan totta. Meidän pitää kyetä jatkuvasti arvioida sitä meidän omaa talousarvioprosessiamme, miten se toisaalta menee tuolla virkakoneiston myllyssä lävitse ja miten se menee täällä meidän päättäjäpuolella lävitse. Sitä arviointia on tehty ja tehdään jatkuvasti. Lupaan, että tehdään jatkossakin. Itse käyn jatkuvasti siitä keskustelua kaupungin johdon kanssa, kaupunginjohtajan ja talousjohtajan kanssa, ja valtuuston puheenjohtaja on käynyt hyvällä menestyksellä sitä vastaavaa keskustelua myös ryhmäpuheenjohtajien kanssa. Ja se on asia ja prosessi, mikä kehittyy koko ajan. No sitten tästä ennustettavuudesta, niin ehkä se kaikkein hankalin osa, mikä meitä kaikkia harmittaa ja hankaloittaa meidän päätöksentekoa, liittyy ennen kaikkea siihen aineistoon, mitä meille tuotetaan verotulojen ennusteiksi. Ja siitä käsittääkseni on ihan tämän vuoden puolella valtiovarainministeriö todennut, että valitettavasti se heidän apparaatti, joka suorastaan räkäisee sen ennusteen pihalle, niin ei valitettavasti kykene tässä tämänhetkisessä maailmanpoliittisessa tilanteessa niin riittävällä tavalla huomioimaan kaikkia asioita, mitkä vaikuttavat valtakunnan talouteen ja johdetusti siitä sitten kuntatalouteen verotulojen ennusteen kautta. Toivon totisesti, varmaan niin kuin jokainen tässä salissa oleva, että ne jatkossa ovat paremmat. No sitten tämä urheiluareena jälleen kerran nousi esiin. Mä olen valmis ottamaan siitä syntejä harteilleni, mutta sen jälkeen kun asiasta on päätetty. Hankesuunnitelmaa ei vielä kaupunginhallituksessa ole käsitelty lopullisesti. Syytelkää sitten sen päätöksen jälkeen. Siinä oli pyydetyt puheenvuorot. Totean, että yleiskeskustelu esityslistan pykälistä 47-50 on päättynyt. Ja sen jälkeen siirrytään pykäläkohtaiseen käsittelyyn. Meillä on 47 pykälä auki ja siellä päätösehdotus on kaksiosainen. Käsitellään ne erillisinä yksi kerrallaan. Eli kaupunginhallituksen päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto päättää käsitellä tilikauden 2025 tuloksen -972 187,59 € seuraavasti. Tuloutetaan opintokeskus Karhulan peruskoulutuksen poistoeroa 113
€264,41 ja 2. Siirretään tilikauden alijäämä €858 923,19 tilikauden yli alijäämätilille. Ja kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi ulkomaan matkaraportin ajalta 1.7.–31.12.2025. Avaan tästä keskustelun. Keskustelu päättyy ja tästä kaupunginhallituksen päätösehdotuksesta tulee valtuuston päätös. Ja tarkastuslautakunta, päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto hyväksyy vuoden 2025 tilinpäätöksenä myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille ja tehtäväalueiden johtaville viranhaltijoille tilikaudelta 1.1.–31.12.2025. Avaan tästä keskustelun. Keskustelu päättyy ja tarkastuslautakunnan päätösehdotuksesta tulee valtuuston päätös ja pykälä 47. Tilinpäätös 2025 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 48, arviointikertomus 2025. Se on avattu ja päätösehdotus kuuluu: kaupunginvaltuusto päättää 1. Merkitä tiedoksi vuoden 2025 arviointikertomuksen ja pyytää kaupunginhallituksen selvityksen vuoden 2025 arviointikertomuksessa esitettyjen havaintojen ja suositusten käsittelystä sekä toimeenpanosta kaupungin hallinnossa lokakuun loppuun 2026 mennessä. Ja avaan keskustelun ja annan ensimmäisen puheenvuoron tarkastuslautakunnan puheenjohtajalle Mika Nikkiselle. Ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. No nyt sitten taas kerrataan, niin iskostuu nyt jokaisen valtuutetun päähän nämä puheet. Ja sen vielä tähän sanon alkuun, että Niina Praski toi, että oli pitkähkö toi arviointikertomus, niin on samaa mieltä, että on hieman pitkähkö, mutta nyt tulee tällainen tiivistelmä teille, että kuunnelkaa tästä sitten. Tarkastuslautakunnan tehtävänä on arvioida, ovatko valtuuston asettamat tavoitteet toteutuneet ja onko kaupungin toiminta ollut taloudellisesti kestävää, vaikuttavaa ja tarkoituksenmukaista. Arviointikertomuksen tarkoituksena ei ole etsiä syyllisiä, vaan tuoda valtuuston käyttöön rehellinen ja selkeä tilannekuva päätöksenteon tueksi. Vuosi 2025 oli Kotkan kaupungille taloudellisesti ennakoitua parempi. Tilikauden alijäämän jäi noin 860 000 €, mikä on selvästi arvioitua parempi tulos. Tästä huolimatta tarkastuslautakunnan viesti on selkeä. Kaupungin talouden rakenteelliset ongelmat eivät ole poistuneet. Vuosikatteen jääminen poistojen alapuolelle sekä edelleen korkea investointitaso osoittavat, ettei nykyinen kehityssuunta ole pitkällä aikavälillä kestävällä pohjalla. Kertyneet ylijäämät antavat kaupungille liikkumavaraa, mutta ne eivät ratkaise ongelmaa, ne ostavat aikaa, eivät poista tarvetta tehdä päätöksiä. Tarkastuslautakunta katsoo, että aiempi talouden tasapainottaminen on perustunut pitkälti menojen hillintää ilman riittäviä rakenteellisia uudistuksia. Tämä mahdollisuus alkaa olla käytetty. Tulevina vuosina keskustelu kohdistuu väistämättä palveluverkkoon ja mahdollisesti ihan tässä lähiaikoinakin. Palveluiden järjestämistapoihin sekä koko kaupunkikonsernin rakenteisiin. Nämä ovat vaikeita asioita, ne herättävät keskustelua, huolta ja myös vastustusta, mutta päätösten lykkääminen ei poista ongelmia, se kasvattaa niitä. Lautakunta pitää kuitenkin myönteisenä sitä, että toimielimet ovat pääosin alittaneet talousarvionsa. Tämä kertoo vastuullisuudesta ja taloudenpidon kurinalaisuudesta. Samalla lautakunta toteaa,
että ennakoinnin ja talousarviotarkkuuden tasossa on edelleen parannettavaa. Päätöksenteon tulee perustua realistiseen tilannekuvaan, ei liian varovaisiin arvioihin tai oletukseen siitä, että ongelmat ratkeavat ajan myötä. Työllisyystilanne on edelleen huolestuttava. Erityisesti pitkäaikaistyöttömyyden korkea taso muodostaa kaupungille merkittävän taloudellisen ja inhimillisen riskin. Samaan aikaan kuntien vastuu työllisyyspalveluista on kasvanut, mikä lisää sekä mahdollisuuksia että vastuuta. Tarkastuslautakunta korostaa, että tilanteen toteaminen ei enää riitä. Tarvitaan aktiivisia toimia, tiivistä yhteistyötä elinkeinoelämän kanssa sekä pitkäjänteistä työtä työllisyyden vahvistamiseksi. Myös väestökehitys jatkuu negatiivisena. Väestön väheneminen heikentää kaupungin tulopohjaa samalla kun palvelutarpeet monin paikoin kasvavat. Tämä kehitys on ollut tiedossa pitkään, mutta sen vaikutukset näkyvät nyt entistä selvemmin kaupungin taloudessa ja palvelurakenteessa. Valtuuston onkin arvioitava päätöksiään entistä pidemmällä aikajänteellä. Jokaisella investoinnilla, palveluverkkoratkaisulla ja rakenteellisella päätöksellä on vaikutuksia vuosiksi eteenpäin. Kaupunkikonsernin talous on kokonaisuutena emokaupunkia vakaammassa tilanteessa. Lautakunta kuitenkin katsoo, että myös konsernin rakennetta tulee tarkastella kriittisesti. Olennaista on arvioida, miten koko konserni tukee kaupungin taloudellista kestävyyttä, palvelutuotantoa ja strategisia tavoitteita. Hyvät valtuutetut, arviointikertomuksessa esiin nostettujen riskien rinnalla kaupungilla on myös merkittäviä mahdollisuuksia. Näistä keskeisimpinä jo aiemmin mainittu voidaan pitää Keltakallion alueelle sijoittuvaa akkumateriaalitehtaan etenemistä. Hanke on jo käynnistynyt ja sillä on merkittäviä aluetaloudellisia vaikutuksia. Tulevaisuudessa sen merkitys voi kasvaa huomattavasti työllisyyden, elinvoiman ja koko Kotkan kehityksen kannalta. Mahdollisuudet eivät kuitenkaan toteudu itsestään. Niiden hyödyntäminen edellyttää oikea-aikaista päätöksentekoa, johdonmukaisuutta sekä kykyä tehdä vaikuttavia ratkaisuja myös silloin, kun ne ovat vaikeita. Tarkastuslautakunta korostaa, että Kotkalla on edelleen kaikki edellytykset hallittuun muutokseen. Kaupungissa on osaamista, vahvuuksia ja potentiaalia, mutta aikaikkuna ei ole rajaton. Valtuuston keskeinen tehtävä on tehdä päätöksiä, jotka turvaavat kaupungin talouden ja palvelut myös pitkällä aikavälillä. Tämä edellyttää rohkeutta, johdonmukaisuutta ja kykyä katsoa yksittäisiä päätöksiä pidemmälle. Sitten haluan nostaa vielä erikseen muutamia tarkastuslautakunnan havaintoja kaupunginhallituksesta ja muista lautakunnista. Ensimmäiseksi kaupunginhallitus. Hankkeiden aikataulutukseen, resurssien riittävyyteen ja työkuorman hallintaan tulee kiinnittää entistä enemmän huomiota. Avustusten ja vaikuttavuuden seurantaa ja raportointia tulee kehittää selkeämmäksi ja vertailukelpoiseksi. Sitten ympäristölautakunta. Rakennusvalvonnan maksutuottojen poikkeuksellisuus tulee huomioida budjetoinnissa. Eläinlääkäripalveluiden ostopalveluratkaisun kustannusseurantaa tulee arvioida. Henkilöstön koulutuksen riittävyys tulee varmistaa lainsäädännön muuttuessa. Ilmastoseurannan tiedot tulee kytkeä paremmin päätöksenteon tueksi. Kaupunkirakennelautakunta. Keltakallion kehittäminen edellyttää riittäviä resursseja. Asuntopoliittisen ohjelman viivästyminen on valitettavaa. Kiinteistökannan ja infran korjausvelka on kasvava haaste. Sitten hyvinvointilautakunta. Mittarointi on puutteellista. Kirjastokäyntien ja lainamäärien lasku on huolestuttavaa. Hytekertoimen parantaminen vaatii lisätoimia. Kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta. Kotikuntakorvausten ennakointia tulee kehittää. Lapsimäärän kehitystä tulee seurata tarkasti palveluverkon näkökulmasta. Varhaiskasvatuksen henkilöstön saatavuus on edelleen haaste. Sitten henkilöstö. Mittaroinnin raportointia tulee parantaa. Kehityskeskustelujen kattavuutta tulee lisätä. Ja sitten ne sairauspoissaolot, mitkä on mainittu täällä jo. Talous. Korkokulut ovat laskeneet noin 5 miljoonaa euroa edellisvuodesta. Hyvä.
Ylijäämä antaa liikkumavaraa konsernin tasolla. 1 kriisikuntakriteeri täyttyy lainojen ja vuokravastuiden osalta per asukas. Vuosikate ei riitä kattamaan investointitasoa. Ja sitten näiden havaintojen takia tarkastuslautakunta on päättänyt esittää seuraavat kysymykset. 1. Mihin toimenpiteisiin kaupunginhallitus ryhtyy kehittääkseen avustusten vaikuttavuuden seurantaa ja raportointia siten, että avustusten tuloksellisuudesta on käytettävissä nykyistä selkeämpi ja vertailukelpoinen kokonaiskuva? 2. Miten Kotkan kaupunki on varautunut uusiin turvallisuusuhkiin, kuten miehittämättömien ilma-alusten droonit, käyttöön sekä Itämeren alueen turvallisuustilanteen muutoksiin, ja miten varautumisen riittävyyttä arvioidaan? 3. Onko kaupunginhallituksella ajantasainen ja riittävän konkreettinen suunnitelma kiinteistömassan vähentämiseksi ja korjausvelan hallitsemiseksi, ja miten sen toteutumista seurataan? 4. Miten varmistetaan kaupungin talouden tasapaino investointien määrän suhteen? Arvoisa puheenjohtaja, tarkastuslautakunta on 5.5.2026 kokouksessaan päättänyt esittää, että valtuusto hyväksyy vuoden 2025 tilinpäätöksen ja myöntää vastuuvapauden kaupungin hallintoa ja taloutta hoitaneille toimielinten jäsenille sekä viranhaltijoille. Ja lopuksi haluan kiittää tarkastuslautakunnan jäseniä, sihteeriä, viranhaltijoita, tilintarkastajaa sekä nuorisovaltuuston edustajia hyvästä yhteistyöstä. Kiitos. Kiitos. Ja taitaa olla niin, että minun olisi pitänyt huomata hallintosäännön mukaan tässä kohtaa todeta, että tarkastuslautakunnan puheenjohtajalla on normaalia puheenvuoroa pidempi puheenvuoro, ja se kai edellyttää sitä, että pitäisi nyt sitten hyväksyä samanmittaiset puheenvuorot seuraaviltakin puhujilta, mutta ehkä voimme kuitenkin mennä niin, että mennään normaaleilla. Valtuutettu Virtanen, ole hyvä, tai hallituksen puheenjohtaja. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Kaupunginhallituksen puolesta kiitän tarkastuslautakuntaa hyvistä ja tärkeistä huomioista ja esitetyistä kysymyksistä. Ja tässä kohtaa haluan myös antaa erityisen kiitoksen kysymysten määrästä. Uskon, että pystymme 4 kysymykseen vastaamaan hyvin. Kaupunginhallitus ottaa vastaan kysymykset riittävällä vakavuudella ja pyrkii vastaamaan niihin mahdollisimman huolellisesti ja asioita eteenpäin vievästi. Sitten ei muita puheenvuoropyyntöjä, niin keskustelu on päättynyt ja kaupunkivaltuusto päättää arviointikertomuksesta 2025 päätösehdotuksen mukaisesti. Ja pykälä 48 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 49, tietotilin päätös. Ja päätösehdotus on, että kaupunkivaltuusto päättää merkitä tiedoksi vuoden 2025 tietotilin päätökseen. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy ja valtuuston päätös on päätösehdotuksen mukainen ja tietotilin päätös pykälä 49 loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 50, henkilöstökertomus 2025. Ja päätösehdotus on, että kaupunkivaltuusto päättää merkitä tiedoksi vuoden 2025 henkilöstökertomukseen. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy. Merkitään 2025 henkilöstökertomus tiedoksi ja pykälä on loppuun käsitelty. Ja nyt on minun kelloni 19.26. Jatketaan pienen virkistäytymistauon jälkeen 19.35. Tauko. No, korjaa se sinne. Pidetään 10 minuutin tauko. Hei, nyt seuraavan kysyn. Sä hämärästi joskus sanoit, että mä olin ihan pihalla hallituksen kokouksessa. Siis annettiin esteellisyydestä. Muistatko mä nyt oikein, että se oli tähän kouluun?
Ja kaupunginvaltuuston kokous jatkuu. Pyydän siirtymään valtuustosaliin. Siirrytään pykälään 51, Kotkan varhaiskasvatuksen sekä esi- ja perusopetuksen palveluverkkotarkastelu vuosille 2026-2032. Ja nyt tehdään sillä lailla, että jos ei erityisiä syitä tässä ilmene, niin minä tämän päätösehdotuksen tässä tämän pykälän yhteydessä kokonaisuutena luen tämän yhden kerran, jos ei jotain erityisiä syitä tule. Pyydän kuulemaan huolellisesti. Eli päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä esityksen Kotkan varhaiskasvatuksen sekä esi- ja perusopetuksen palveluverkosta vuosille 2026-2032 seuraavasti. Karhulan koulualue. Käpylän koulun alueen 6. luokan oppilaat siirtyvät Karhulan kouluun lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien. Karhulan koulusta muodostetaan lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien vuosiluokkien 6-9 yhtenäiskoulu, johon Kyminkartanon, Käpylän ja Otsolan koulujen alueiden 6. luokkien oppilaat siirtyvät. Otsolan koulu yhdistetään Käpylän kouluun, jossa järjestetään opetus vuosiluokille 1-5 lukuvuoden 2029-2030 alusta lukien. Käpylän koulussa järjestetään myös alueen esiopetus. Karhuvuoren koulualue. Ruonalan koulun alueen 1-5 luokkien oppilaat siirtyvät Aittakorven kouluun lukuvuoden 2029-2030 alusta lukien. Aittakorven koulussa järjestetään jatkossa opetus vuosiluokille 1-5 sekä alueen esiopetus. Ruonalan ja Aittakorven alueen Mussalontien itäpuolelta oppilaat siirtyvät Langinkosken kouluun lukuvuodesta 2027-2028 alkaen ensimmäisestä luokasta ja esiopetuksesta alkaen. Kotkansaaren koulualue. Hovinsaaren koulu yhdistetään Kotkansaaren kouluun vuosiluokkien 1-5 osalta lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien suluissa Hyväntuulentien itäpuoli. Kotkansaaren koulussa järjestetään myös alueen esiopetus. Hirssaaren, Rytäniemen ja Ristiniemen alueet siirretään Mussalon koulun oppilaaksiottoalueesta Kotkansaaren koulun oppilaaksiottoalueeseen lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien. Langinkosken koulualue. Alakouluikäisten valmistava opetus siirtyy Hovinsaaren koulusta Langinkosken kouluun lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien. Hovinsaaren koulun oppilaaksiottoalueen osa Hyväntuulentien länsipuolelta yhdistetään Langinkosken koulun oppilaaksiottoalueeseen lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien.
suluissa muilta osin Hovinsaaren koulu yhdistetään Kotkansaaren koulun oppilasalueeseen, sulku kiinni. Seuranta. Korkeakosken, Kyminkartanon, Pihkoon ja Tavastilan koulujen oppilasmäärien kehitystä tarkastellaan vuoden 2030 loppuun mennessä ja päätökset mahdollisista toimenpiteistä tehdään erikseen. Varhaiskasvatus. Velhon päiväkodin toiminta päättyy vuoteen 2028 mennessä kautta arviolta syksyllä 2027. Päiväkodin toiminta siirtyy Utumetsän päiväkodin tiloihin. Avoimelle varhaiskasvatukselle järjestetään korvaavat tilat Länsi-Kotkassa. Rauhalan päiväkodin toiminta päiväkotina päättyy vuoteen 2028 mennessä kautta arviolta syksyllä 2027. Päiväkodin toiminta siirtyy William Rootin päiväkotiin. Rauhalan päiväkodin kiinteistöön sijoittuu Karhulan avoimen varhaiskasvatuksen toimintaa. Metsolan päiväkodilla on peruskorjaustarve, jonka investointiin on varauduttava vuonna 2029–2033 aikana, jos toiminta päiväkodissa jatkuu. Arviolta vuonna 2028 tehdään päätös jatkosta lapsimäärän kehityksen mukaisesti. Käpylän päiväkoti. Palvelutarpeen vähentyessä tilasta luovutaan arviolta 2030-luvun alkupuolella. Helilän päiväkoti. Palvelutarpeen vähentyessä tilasta luovutaan arviolta 2030-luvun alkupuolella. Tavastilan päiväkodin lapsimäärän kehitystä tarkastellaan vuoden 2030 loppuun mennessä ja päätökset mahdollisista toimenpiteistä tehdään erikseen. Siinä oli päätösehdotus ja keskustelu avataan ryhmäpuheenvuoroilla ja ensimmäisenä sosiaalidemokraattisen valtuustoryhmän puheenjohtaja Niina Brask, ole hyvä. Kiitos arvoisa valtuuston puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt on kyllä semmoinen päätös käsillä, että tässä ei nyt ihan hirveästi jaeta sulkia kenenkään hattuun, mutta käsittelemme tänään palveluverkkoratkaisua ja väittäisin, että on tämän valtuustokauden suurimmasta ja ehkä vaikuttavimmastakin päätöksestä kyse. Tilannekuva. Oppilasmäärien raju pudotus. Miinus 1070 oppilasta vuoteen 2032 mennessä. Nykyinen kouluverkko on tätä lukua nähden liian suuri ja kaupungin on haettava rakenteellista sopeutusta ja ikävä kyllä varmasti tästä tulee myös säästöä. Tämän ratkaisun tavoitteena on tiivistää palveluverkkoa, parantaa opetuksen laatua ja tukea ja myös vähentää kustannuksia ja kiinteistöjä. Mutta esitetyt toimet eivät riitä. Tässä esityksessä poistuu noin puolet oppilaspaikoista. Tämä tarkoittaa väistämättä, että lisäsopeutusta on vielä tulossa. Sosiaalidemokraatit eivät haluaisi jatkuvaa muutosta, vaan pysyvää ja vakaata tilannetta oppilaille, perheille, opetushenkilöstölle. Jotain, johon voi luottaa. Tällä esitetyllä ratkaisulla ei vielä saavuteta tasapainoa, vaan on arvioitava kouluja, mitä jää jäljelle. Oppilasmäärien vaihtelut eivät ole kaikilta osin vakaita. Joinain vuosina kouluissa on ahdasta ja jo seuraavana vuonna on väljempää. Tämä asettaa haasteita opetustoimen johdolle, jotta opetus järjestyy asianmukaisissa tiloissa ja opettajilla ja oppilailla on toimivat oppilasympäristöt. Ailahtelevaisuudesta huolimatta ryhmämme toivoo avointa ja reilua reagointia haasteellisissa tilanteissa. Tässäkään palveluverkkokeskustelussa ei jää
huomiotta talous. Palveluverkkopäätöksen mukaan tässä maalaillaan tavoitteena 9,3 miljoonan euron säästöä. Kiinteistöistä luopuminen tuottaa säästöjä, vastaavasti jotain kuluja syntyy kuljetuskustannuksista. Väistämättä tällä palveluverkkomuutoksella on vaikutusta opettajiin ja opetusryhmiin. On tärkeää, että muutoksissa kuullaan kouluja ja opettajia. Kyse on henkilöstön jaksamisesta ja opettajan työn arvostamisesta. Lapsivaikutusten arviointi on tehty, mutta ryhmämme arvioi, että lapsivaikutusten arviointi on melko kevyestikin laadittu, näinkin merkittävän asian kohdalla. Plussana pidettiin parempaa oppimisen tukea, enemmän osaamista tukevaa palvelua, miinuksena pidettiin piteneviä koulumatkoja, lähikoulujen vähentymistä ja yhteisöllisyyden kokemuksen heikkenemistä. Arvoisa valtuusto, palveluverkko ei ole vain hallinnollinen järjestely. Se on päätös siitä, millaisessa kaupungissa lapset kasvavat ja perheet elävät. Palveluverkko on päätös, joka tukee perheitä ja pahimmillaan heikentää kunnan perhemyönteisyyttä. Ratkaisut ovat myös arvovalintoja, joita kaupunginvaltuusto tekee, mutta samalla viisautta katsoa tulevaisuuteen ja pyrkiä parantamaan kehittyvässä ympäristössä myös oppimisympäristöjä. On totta, että lähtötilanne on vaikea. Oppilasmäärä vähenee merkittävästi tulevina vuosina ja siksi nykyistä verkkoa ei voida ylläpitää sellaisenaan. Mutta sosiaalidemokraattinen ryhmä haluaa sanoa tämän selvästi. Sopeuttaminen ei saa tarkoittaa lasten arjen heikkenemistä. Palveluverkkoselvityksessä todetaan avoimesti, että isommissa yksiköissä voidaan tarjota parempaa tukea, erityisosaamista ja oppilashuoltoa. Tämä on ihan tärkeä ja oikea tavoite, mutta samalla me tiedämme tämän toisen puolen. Koulumatkojen pitenemiset, yhteisöllisyys heikkenee, pienempien lasten arki voi muuttua epävarmemmaksi. Jotkin vanhemmat ovat nostaneet esiin huolen siitä, että pienet oppilaat hukkuvat suuriin yksiköihin ja että lähikoulun merkitys katoaa. Nämä eivät ole mitään sivuseikkoja. Sosiaalidemokraattinen ryhmämme kannattaa pohjassa olevaa esitystä, että alakoulujen luokkajako on 1–5. Pidämme tärkeänä, että tämä jako myös jää. 6. luokan siirtymisestä yläkoulun puoleen on päätetty jo noin 20 vuotta sitten. Olin itse silloin valtuustossa tästä asiasta päättämästä ja monet teistä. Ja näiden vuosien aikana olemme itse kukin voineet todeta, miten tämä muutos on vaikuttanut tai on jäänyt vaikuttamatta lasten elämään. Pidämme tärkeänä, että kaupungissa noudatetaan tasavertaisesti samoja periaatteita ja oikeudenmukaista kohtelua. Varhaiskasvatuksen osalta sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä pitää tärkeänä, että lapsilla on nykyaikaiset päiväkodit, joissa lapset voivat monipuolisesti viettää päivähoidossa aikaa, oppia ja leikkiä. Varhaiskasvatuksen palveluverkko on hyvin hyväksyttävissä ja olemme iloisia, että saamme 2 uutta päiväkotia Kotkaan. William Ruutin päiväkoti ja Hovinsaaren päiväkoti. Luovumme vuokratiloista ja sisäongelmaisista tiloista. Päiväkodeilla on paremmat sijainnit ja ratkaisut ovat perusteltuja, laadukkaita ja tehokkaita. Kotkan kouluverkko on liian suuri nopeasti pienevälle oppilasmäärälle ja sitä joudutaan tiivistämään edelleen. Nyt tehtävät päätökset ovat vasta minun mielestäni ensimmäinen vaihe. Valitettavasti joudumme tarkastelemaan myös yläkoulujen osalta tulevaisuutta. Siksi jätämme myös toiveen, yläkoulujen oppilasmäärien tulevaisuutta tarkastellaan vuoteen 2030 mennessä ja sen olen jättänyt valtuuston puheenjohtajalle. Ja lautakunta tarkastelee tätä tulevaisuutta. Hyvät valtuutetut, sosiaalidemokraattinen ryhmä haluaa tuoda keskusteluun 3 selkeää periaatetta. Lapsen etu ensin, lapsivaikutusten arviointi ei saa olla liite, sen on oltava päätöksenteon ydin. 2. Pidetään kohtuulliset koulumatkat ja turvataan myös tie.
3. Yhteisöllisyyden parantaminen. Päiväkodit ja koulut ovat muutakin kuin opetuspaikkoja. Ne ovat kaupungin sydämiä ja tulevaisuutta. 4. Lapsen oppimispolku alkaa jo varhaiskasvatuksesta kohti perusopetusta ja lukiota, ammatillista koulutusta, ammattikorkeakoulua ja niin edelleen. 5. Satsataan laadukkaaseen opetukseen, jotta yhteiskuntamme saa tulevaisuudessa osaavia ihmisiä. Kukin omalla osaamisalallaan. Arvoisa puheenjohtaja, tämä ei ole helppo päätös, juuri siksi sen pitääkin olla oikeudenmukainen. Sosiaalidemokraattinen ryhmä korostaa, kestävä palveluverkko syntyy vain, jos se on kestävä ennen kaikkea lapsen näkökulmasta. Ja jos joku oli kuuntelemassa Westeristä tässä taannoin Satama-areenalle, niin saanen ihan lainata pienen pätkän Westerisen tekstistä, joka on mun mielestä koskettava ja vaikuttava lasten ja nuorten elämää ja tulevaisuutta. Kappaleen hengessä voisimme todeta, että me kaikki olemme täällä vain hetken. Kuljemme läpi ja jätämme jälkemme. Siksi meidän velvollisuutemme on varmistaa, että nämä jäljet ovat sellaisia, joista seuraavat sukupolvet voivat olla ylpeitä. Westerisen turistikappale toteaa näin. Tämä ei ole vain päätös kouluihin tai päiväkoteihin. Tämä on päätös siitä, millainen Kotka jää meidän jälkeemme. Tämä koko rupeama tämän palveluverkon osalta ansaitsee kiitokset kaikille valtuustoryhmille hyvästä yhteistyöstä näinkin vaikean asian ja päätöksenteon hetkellä. Meillä on ollut erilaisia mielipiteitä, mutta olemme arvostaneet ihan jokaista ihmisenä. Kiitos siitä ja kiitos hyvästä valmistelusta viranhaltijoille. Kotkan sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä hyväksyy täysin pohjaesityksen näillä kipeilläkin asioilla. Kiitos. Sitten kokoomus RKP-valtuustoryhmä Riina Brufors. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut kokousta seuraavat. Koulujen ja päiväkotien lakkauttamiset ovat yksi vaikeimpia päätöksiä, mitä luottamushenkilölle eteen voi tulla. Kun yksiköitä lakkautetaan, siitä seuraa muutoksia lasten koulumatkoihin, perheiden arkeen ja henkilöstön työympäristöihin. Näistä monin tavoin mielipiteitä jakavista päätöksistä ei ole jaossa julkisesti kiitosta tai kunniaa. Mutta vastuullisina päättäjinä meidän on kuitenkin kohdattava tämä käsillä oleva tilanne realistisesti ja tehtävä valitettavasti tänään sen mukaiset päätökset. Syntyvyyden pitkään jatkunut lasku on johtanut siihen, että Kotkassa esi- ja perusopetuksessa olevien lasten määrä tippuu nykyhetkestä noin 1000 lapsella 2030-luvulle mennessä, joka on 25% koko kaupunkimme nykyisestä oppilasmäärästä. Päätös siitä, mistä kouluverkkoa aletaan sopeuttaa, ei ole missään tapauksessa yksinkertainen. Voidaankin pitää suoranaisena saavutuksena sitä, että kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta on pystynyt tekemään tästä asiasta yksimielisen päätöksen, joka toimii meillä tänään pohjaesityksenä. Kokoomus RKP-valtuustoryhmällä ei ole jätettävänä muutosesityksiä palveluverkosta koskevaan pykälään. Kaikki esityksen kohdat eivät noudattele sitä, miten olisimme ne itse ideaalimaailmassa linjanneet, mutta tiedostamme tämän olevan monen toisistaan eroavan näkemyksen kautta muodostunut kompromissiratkaisu. On harmillista, mutta välttämätöntä todeta, että tällä ratkaisulla emme pääse kuin muutamia vuosia eteenpäin ja meidän on jo mielellään ennen 2030-lukua jälleen avattava tarkastelu, ei pelkästään koskien tässä pykälässä nimettyjä Tavastilan, Pihkoon, Korkeakosken ja Kyminkartanon kouluja, vaan laajennettuna kaikkiin ala- ja yläkouluihin kuin myös lukioihin. Näin kannatamme lämpimästi tätä sosiaalidemokraattisen ryhmän jättämää
toivetta. Tämän päivän pohjaesitys vähentää oppilaspaikkoja 1000 oppilaan sijasta vain 500. Toisaalta on hyvä, että tiloja jää tuen uudistuksen tarpeisiin, mutta olisimme mielellämme tehneet myös pidemmälle tulevaisuuteen kestävän ratkaisun. Ei ole perheiden asettumisen kannalta eduksi, että vuodesta toiseen koulujen jatkumisen päällä roikkuu epävarmuuden varjo. Olisi parempi päättää asiat reilusti ja ajoissa, jolloin saataisiin varmuus ja ihmisille aikaa sopeutua muutokseen. Ryhmämme hyväksyy sen, että opetus tulee päättymään Hovinsaaren koulussa 2027 ja Ruonalan sekä Otsolan kouluissa 2029. Päätöksen yhtenä seurannaisvaikutuksena on ollut perusteltua käydä pohdintaa yläkouluihin siirtymisen ajanhetkestä. Onneksi pystyimme pitämään 5-luokkalaiset alakouluissa, mutta pidämme myös perusteltuna sitä, että 6-luokkalaiset alkavat enenevässä määrin siirtyä yläkouluihin, joka on jo pitkään ja laajasti Kotkassa oleva toimiva malli. Tämä yhdenvertaistaa oppilaiden opinpolkuja. Uudet oppilaaksiottoalueet ovat keskusteluttaneet paljon. Olisimme mielellämme nähneet Karhuvuoreen perustettavan 1-9 vuosiluokkien yhtenäiskoulun, joka olisi lyhentänyt Ruonalan koulun oppilaiden koulumatkaa. Pidän melko kyseenalaisena, että tietyissä ryhmissä nähdään Mussalon yläkoululaisten säilyminen segregaation pelossa Karhuvuoressa niin tärkeänä, että alakoululaiset joutuvat tämän takia pidentämään omaa koulumatkaansa niin Ruonalasta ja Karhuvuoresta Aittakorpeen kuin myös Lankelasta ja Pirosenvuoresta Lankkarille. Tämä olisi ollut tilateknisesti mahdollista ratkaista monien perheiden toiveet täyttävällä mallilla, jossa Mussalon yläkoululaiset olisi ohjattu Kotkansaaren kouluihin, Ruonalan koulu olisi yhdistetty Karhuvuoreen ja Aittakorpi olisi pystynyt jatkamaan nykyisellään. Nyt ratkaisua Kotkansaarella laskeviin oppilasmääriin joudutaan hakemaan Hirsaaren, Rytäniemen ja Ristiniemen lapsista, jotka siirtyvät keskustan oppilaaksiottoalueelle. Myös Otsolan koulun oppilaiden koulumatkat kasvavat, enkä voi valitettavasti olla jälleen kerran ihmettelemättä sitä, miksi vastoin viranhaltijoiden ja konsulttien esitystä valtuuston enemmistö viime kaudella halusi rakennuttaa vieläkin kesken olevan Karhulan uuden yläkoulun yhtä kerrosta isompana. Kokoomus RKP vastusti tätä kustannussyistä, mutta ennen kaikkea siksi, että tämä tehty huono päätös kiihdyttää entisestään sitä kehitystä, jossa opetus tulee Karhulassa keskittymään enenevissä määrin suuriin uusiin Karhulan ja Käpylän kouluihin. Samanlaista lyhytnäköisyyttä esiintyi, kun äänestettiin Hovinsaaren uuden päiväkodin rakentamisesta jo vuosia lakkautusuhan alla olleen koulun läheisyyteen. Tämä päätös haastaa peruskorjaustarpeessa olevan Metsolan päiväkodin jatkoa 2030-luvulla. Kokonaisuudessaan arvioituna varhaiskasvatuksen palveluverkon muutokset ovat kuitenkin maltillisia, perusteltuja ja uusien päiväkotien valmistuttua helposti ymmärrettäviä. Meillä säilyy myös riittävä joustovara, jos vielä syntymättömät ikäluokat tulevat tarvitsemaan enemmän varhaiskasvatuksen paikkoja. Vaikka lapsimäärän jyrkkä lasku on vahva ajuri tänään päätettävänä olevassa palveluverkkomuutoksessa, niin talous ei ole tässäkään asiassa merkityksetön asia. Valmistelijat ovat laskeneet, että esityksen mukaiset muutokset yhdessä oppilasmäärän laskun vaikutusten kanssa tekevät yli 9 miljoonan euron kustannuksia laskevat vaikutukset vuonna 2031 verrattuna nykyhetkeen. Silti oppilaskohtainen opetuksen järjestämisen hinta jatkaa kasvuaan. Tämän lisäksi kaupunki luonnollisesti säästää rahaa, kun huonompikuntoisia Otsolan ja Ruonalan kouluja ei lähdetä korjaamaan tai korvaamaan. Hovinsaaren suojelulle rakennukselle on löydettävä kunniakas uusi käyttökohde. Opetustoimen on yksinkertaisesti pystyttävä tulevaisuudessa kohdentamaan isompi osa heidän budjetistaan seinien sijasta varsinaiseen vuorovaikutuksessa tapahtuvaan oppimiseen ja kasvun tukemiseen.
Tämä on lasten kehityksen ja tulevaisuuden kannalta kaikista tärkein asia. Kuten tästäkin puheesta voidaan huomata, opetuksen ja varhaiskasvatuksen palveluverkko on kokonaisuus, jossa lähtöasetelma muodostuu kaikista edellisistä aiheesta tehdyistä päätöksistä. Nyt jokainen tuleva muutos tekee sen, että se poissulkee jonkun toisen asian ja jälleen vaikuttaa taas seuraaviin. Siksi täydellistä ratkaisua ei valitettavasti enää ole olemassa. Näillä saatesanoilla ryhmämme tulee hyväksymään tässä kokouksessa olevan pohjaesityksen. Kiitämme viranhaltijoita, kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan jäseniä ja muita valmisteluun panoksensa antaneita hyvin tehdystä työstä. Lisäksi kiitän kaikkia valtuustoryhmiä kunnioittavasta keskustelusta tämän hyvin vaikean asian äärellä. Kiitos. Seuraavaksi Vasemmistoliiton valtuustoryhmä ja puheenjohtaja Maarit Räsä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Kaupunki näkyy lapsille ennen kaikkea heidän arjessaan, päiväkodeissa, kouluissa ja turvallisissa lähiyhteisöissä. Siksi päätökset varhaiskasvatuksesta ja kouluverkosta eivät ole vain talous- ja tilakysymyksiä, vaan arvovalintoja siitä, millaista Kotkaa rakennamme. Meille vasemmistossa koulu ei ole kuluerä eikä pelkkä kiinteistö. Se on tasa-arvon perusta ja investointi kaupungin tulevaisuuteen. Siksi on tärkeää kysyä, näkyvätkö puheet lapsiystävällisestä ja elinvoimaisesta Kotkasta myös käytännön päätöksissä. Kotkan strategiassa korostetaan lapsiperheiden palvelua, nuorten hyvinvointia ja koulutuskaupungin vahvistamista. Kun säästöjä kohdistetaan kouluihin ja lasten palveluihin, tehdään samalla tietoinen päätös siitä, mitä pidämme tärkeänä. Kotka sai vuonna 2025 UNICEFin lapsiystävällinen kuntatunnustuksen. Sen pitäisi näkyä myös päätöksissä. On totta, että lapsimäärä vähenee Kotkassa. Se on fakta, joka meidän täytyy tunnistaa ja johon täytyy reagoida vastuullisesti. Se, miten lapsimäärän pienenemiseen reagoidaan ja miten kouluverkkoa tulevien vuosien aikana karsitaan, ei voi perustua laskelmalle, minkä lähtökohtana on oppilas per neliömetri näkökulma. Päätöksenteon tulee pohjautua laajemmalle pohdinnalle ja strategiaan nojaaville perusteille. Vasemmistoliiton ryhmä pitää vaikeana hyväksyä lähtökohtaa, jossa säästöjä etsitään juuri koulutuksesta, lasten arjesta, opetus- ja varhaiskasvatuksen henkilöstöstä samaan aikaan, kun puhutaan kaupungin tulevaisuudesta ja elinvoimasta. Kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta on tehnyt vaativaa työtä ottaessaan haltuun laajan ensimmäisen version palveluverkkoselvityksestä ja tehnyt siihen hyviä muutoksia sekä päätöksiä, jonka myötä muun muassa Tavastilan koulu poistui lakkautusuhan alta, sekä vaihtoehto, että jopa viidesluokkalaiset siirtyisivät yläkouluihin. Emme vasemmistoliitossa voi pitää hyväksyttävänä asiana lähtökohtaisesti sitä, että alakouluikäisiä siirretään yläkouluihin, joita ei ole suunniteltu yhtenäiskouluiksi. Osa Kotkan kouluista on huonossa kunnossa ja vaatisi merkittäviä korjauksia tai jopa niin huonossa kunnossa, että purkaminen on ainoa vaihtoehto. Vasemmistoliiton esitysten perusteena on vastata tähän tilanteeseen hyväksymällä se, että kouluverkon supistaminen voidaan tehdä lakkauttamalla heikkokuntoisimmissa kiinteistöissä toimivat koulut, joihin kohdistuu merkittäviä investointipaineita. Tällaisia ovat Ruonalan koulu ja käyttöikänsä ylittänyt purkukuntoinen Otsolan koulu. Lakkautuksia tehtäessä on aina huomioitava lasten turvallinen ja kohtuullisena pysyvä koulumatka varmistamalla turvalliset kevyen liikenteen kulkuväylät sekä mahdollistamalla koululaisten mahdollisuus kulkea kouluun joukkoliikenteellä. Ruonalan ja Otsolan koulun lakkautuksilla on tietenkin negatiivisia vaikutuksia alueisiin, koska kyseiset koulut tullaan purkamaan, mikä vaikuttaa muun muassa koulujen tiloja käyttäneisiin harrastusryhmiin. Turvallisuus ja saavutettavuus on huomioitava myös jatkossa näiden alueiden lasten harrastuksiin pääsemisessä. Varhaiskasvatuksen osalta
päiväkotien lakkautuksiin ja yhdistämisiin tehdyt suunnitelmat ovat ryhmämme mielestä perusteltuja, eivätkä aiheuta näiden alueiden lapsiperheille suuria tai kohtuuttomia muutoksia. Vasemmistoliitto tekee 2 muutosesitystä palveluverkkoselvityksen pohjaehdotukseen. Muutosesitykset Karhulan alueen osalta perustuvat siihen, että Karhulan alueen 6-luokkalaiset voisivat opiskella alakouluissa niissä rakenteissa ja oppimisympäristöissä, joihin koulut ovat tarkoitettu. Toinen muutosesitys koskee Hovinsaaren koulua. Nämä muutosesitykset on toimitettu kirjallisesti valtuuston puheenjohtajalle ja kansliapäällikölle sekä ryhmäpuheenjohtajille. Muutosesitys Karhulan aluetta koskien. Käpylän koulun ja Kyminkartanon koulun 6. luokat eivät siirry Karhulan kouluun, vaan jäävät Käpylän ja Kyminkartanon kouluihin. Otsolan koulun 6-luokkalaiset ovat siirtyneet jo vuosia Helilän yläkouluun, ja tämän myötä Otsolan 6-luokkalaiset siirtyvät jatkossa Karhulan kouluun lukuvuosina 2027-2028 lukien. Lukuvuosista 2029-2030 lukien Otsolan koulu yhdistyy Käpylän kouluun ja esityksemme mukaan Käpylän koulun 6. luokan oppilaat jäävät Käpylän kouluun. Näin ollen Otsolan koulun 6-luokkalaiset ovat 2 lukuvuoden ajan Karhulan koulussa, joka toimii tällöin 6-9 luokkien yhtenäiskouluna. Otsolan koulun yhdistyttyä Käpylän kouluun 6-luokkalaiset jäävät luonnollisesti Käpylän kouluun. Muutosesityksemme mukaan Käpylän esiopetus järjestetään näiden edellä mainittujen muutosten vuoksi lukuvuosina 2029-2031 varhaiskasvatuksen alueella vapautuneissa tiloissa, esimerkiksi Rauhalan ja tai Käpylän päiväkodeissa, koska Käpylän koulun tilat ovat näinä vuosina suurimmalla käyttöasteella ja jotta 6. luokat voidaan tämän ajan mahduttaa Käpylän kouluun. Tältä osin jätämme ratkaisun kuitenkin viranhaltijoille tarkemmin. Käpylän koulussa toimii musiikkipainotteiset luokat, joiden musiikkipedagoginen potentiaali vaatii alakouluissa myös 6-luokkalaisia toimijakseen täysipainoisesti. Toinen muutosesitys koskee Hovinsaaren koulua. Pohjaesityksen mukaan Hovinsaaren koulua on ehdotettu yhdistettäväksi Kotkansaaren kouluun vuosiluokkien 1-5 osalta lukuvuoden 2027-28 alusta lukien sekä oppilaaksi ottoalueiden muuttamista siten, että Hyvän Tuulentien itäpuolelta mennään Kotkansaaren kouluun ja länsipuolelta Langinkosken kouluun. Kaupunkisuunnittelun lausunnossa mainitaan, että Hovinsaaren koulu on asemakaavalla suojeltu rakennus, joka on kulttuurihistoriallisesti arvokas. Kaupunkirakennelautakunnan lausunnossa puolestaan sanotaan, että rakennuksella ei ole asemakaavassa suojelumerkintää. En viikonlopun aikana ehtinyt selvittää, kumpi pitää paikkansa. Ehkä tästä salista löytyy vastaus, mutta yhtä kaikki. Molemmissa lausunnoissa kuitenkin todetaan, että rakennus on arvokas rakennustaiteellisesti ja historiallisesti ja sille tulee löytää uusi käyttötarkoitus. Koulurakennus edellyttää mittavaa peruskorjausta talotekniikan ja vesikaton osalta uusiokäytön yhteydessä. Edellä mainittuihin perusteisiin viitaten Vasemmistoliiton muutosesitys Hovinsaaren koulun osalta on, että päätösehdotuksen mukaiset ehdotetut muutokset toteutetaan vasta sitten, kun Hovinsaaren koululle on löytynyt uusi käyttötarkoitus. Hyvät valtuutetut, lopuksi. Palveluverkkoselvitys on ollut poikkeuksellisen laaja kokonaisuus, jossa yhden muutoksen vaikutukset heijastuvat laajasti koko kouluverkkoon. Tämä on tehnyt myös muutosesitysten tekemisen hyvin haasteelliseksi.
Tässä salissa olemme kuitenkin olleet kaikki samaa mieltä siitä, että haluamme tarkastella kokonaisuutta pitkällä aikavälillä, emmekä vain yksittäisten koulujen näkökulmasta. Valmistelua on leimannut kiire, mikä on vaikeuttanut näin suuren kokonaisuuden huolellista käsittelyä. Tänään me valtuutetut olemme saaneet OAJ:n kannanoton, jossa huomioidaan, että palveluverkkotarkastelu on tehty liian nopeasti helmi-huhtikuun aikana, eikä pedagogisia vaikutuksia ole selvitetty, vaan lähtökohtana on ollut vain kiinteistöt ja lapsimäärä. Jatkossa toivon erityistä huomiota lapsivaikutusten arviointiin sekä sen selkeyteen ja saavutettavuuteen. Tällaisena se ei avannut riittävää informaatiota päättäjille. Myös vammaisvaikutusten arvioinnin puuttuminen on ollut merkittävä puute selvityksessä. Kiitän opetustoimea kuitenkin laajan palveluverkkoselvityksen selkeistä esittelyistä meille valtuutetuille. Kouluverkkoa koskevat päätökset ovat kauaskantoisia. Siksi meidän tulee tarkastella niitä lasten hyvinvoinnin, oppimisen, henkilöstön jaksamisen ja kaupungin tulevaisuuden näkökulmasta. Koulutukseen panostaminen on investointi Kotkan tulevaisuuteen. Kiitos. Kiitos ryhmäpuheenjohtaja. Nyt tässä kohtaa, kun olet esityksen tehnyt suullisesti ja jättänyt sen meille kirjallisesti, niin haluan varmistaa Hovinsaaren koulua koskeva esityksenne muutosesitys. Pohjaesityshän on kaksiosainen, jossa toisessa osassa puhutaan Hirsaaren, Rytäniemen ja Ristiniemen alueista ja oppilaaksiottoalueista. Varmistan sen, että ymmärrämme samalla tavalla. Tehän ette tähän kohtaan tässä Hovinsaaren koulun pohjaesityksessä esitä muutosta, vaan se pysyy pohjaesityksen mukaisena. Emme esitä siihen kohtaan muutosta. Joo, kiitos. Ja seuraavaksi perussuomalaisten valtuustoryhmä ja Karina Jäntti, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Käsittelemme tänään erittäin vaikeaa, mutta samalla erittäin merkittävää päätöstä Kotkan varhaiskasvatus- ja opetustoimen palveluverkosta vuosille 2026–2032. Perussuomalaisten valtuustoryhmässä asiasta on käyty paljon keskustelua. Osa ryhmästämme seisoo pohjaesityksen takana ja osa taas kannattaa muutosesitystä, jossa opetustoimen palveluverkkoa ei hyväksyttäisi tässä vaiheessa. Tämä kertoo siitä, kuinka kipeistä ratkaisuista on kyse. Perussuomalaiset ovat aina puolustaneet pieniä lähikouluja ja kyläkouluja. Siksi tämä kokonaisuus on meille ryhmänä poikkeuksellisen vaikea. Samalla meidän on kuitenkin tunnustettava todellisuus. Väestökehitys Kotkassa on huolestuttavaa. Lasten määrä vähenee vuosi vuodelta samalla kuin ikääntyneiden palveluiden tarve kasvaa. Tämä on valitettava fakta, jota yksikään puolue ei voi ohittaa. Kukaan tässä salissa tuskin haluaa lakkauttaa kouluja ja päiväkoteja vain lakkauttamisen vuoksi, mutta me olemme tilanteessa, jossa palveluverkkoa joudutaan tarkastelemaan myös taloudellisen kestävyyden, kiinteistöjen kunnon ja oppilasmäärien näkökulmasta. Kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan esitys on monien kompromissien tulos. Siinä on varmasti puutteita, mutta siinä on myös pyritty siihen, että ratkaisut tehtäisiin hallitusti, eikä pakon edessä myöhemmin vielä rajummin. Meidän ryhmämme haluaa kuitenkin nostaa esiin yhden tärkeän kuntalaiselta tulleen viestin. Mikäli Otsalan koulun lakkauttamiseen nyt päädytään, oppilaaksiottoaluetta tulisi tarkastella vielä uudelleen ennen lopullisia ratkaisuja. Olisiko mahdollista, että alueen lapsia sijoittuisi Käpylän lisäksi myös Tavastilan ja Korkeakosken kouluihin? Tämän toiveen tulemme esittämään toisessa puheenvuorossa. Tällä voitaisiin mahdollisesti tasata oppilasmääriä, tukea pienempien koulujen elinvoimaa, vähentää painetta Käpylän koulun täyttymiseen sekä huomioida paremmin perheiden arki- ja koulumatkat. Pidämme tärkeänä, ettei päätöksiä tehdä liian jäykästi vain hallinnollisista lähtökohdista, vaan myös lasten ja perheiden näkökulma aidosti huomioiden.
Haluan myös muistuttaa, että palveluverkkopäätökset eivät ole vain numeroita tai kiinteistöjä. Ne vaikuttavat lasten arkeen, turvallisuuden tunteeseen, yhteisöllisyyteen ja alueiden elinvoimaan vuosikymmeniksi eteenpäin. Siksi on tärkeää, että vaikutuksia seurataan aidosti eikä vain paperilla. Erityisesti niiden koulujen ja päiväkotien osalta, joiden tulevaisuus jätetään myöhemmin arvioitavaksi. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut ja muut läsnäolijat, täydellistä ratkaisua ei tässä tilanteessa ole olemassa. On vain vaikeita päätöksiä, joista jokainen jättää jonkun pettyneeksi. Perussuomalaisten ryhmä toivoo, että jatkossakin päätöksenteossa kuunnellaan herkällä korvalla kuntalaisia, henkilöstöä ja lapsiperheitä. Kiitos. Varmistan nyt vielä tästä, puheenjohtaja Jäntti, niin siis olette esittäneet muutosta, että palveluverkkoselvitys hyväksytään vain varhaiskasvatuksen osalta. Kiitos. Seuraavaksi vihreä valtuustoryhmä ja puheenjohtaja Kinnunen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kokousta seuraavat. Laskevien lapsimäärien kaupungissa koulu- ja päiväkotiverkosta puhuttaessa voi tosi harvoin sanoa, että oltaisiin tekemässä päätöksiä, mitä meistä kukaan haluaisi tehdä. Tässä puhutaan meidän lasten ja nuorten tulevaisuuteen vaikuttavista asioista, ja lasten määrän tippuessa me ei päätteinä päästä parantamaan palveluita, vaan meidän tehtävänä on käytännössä karsia seiniä niin, että toimintaa olisi järkevä toteuttaa. Tiedämme siis kaikki, ettei tänään ole tiedossa kivoja päätöksiä ja että päättäjinä yritämme etsiä mahdollisimman tasapuolisen, tasapainoisen ja vähiten huonon ratkaisun. Moneen muuhun samojen asioiden kanssa painiviin kuntiin verrattuna meidän tilanne on kuitenkin hieman erilainen. Meillä ei kyse ole siitä, että olisi vanha kouluverkko, joka olisi ajan kanssa jäänyt liian suureksi. Kuten jo tilinpäätöksen yhteydessä mainitsin, meillä aktiivisesti tälläkin hetkellä rakennetaan Karhulaan liian isoa koulua. Tämän koulun väljyys on ollut tiedossa jo rakennusta suunniteltaessa ja silti näin toimitaan. Joulukuussa 2023 tehtiin ratkaisuja kouluverkosta ja tuolloin pöydällä oli myös Karhulan koulun pienentäminen. Rakennus oli suunniteltu niin, että vielä tuossakin vaiheessa olisimme voineet rakentaa 3-kerroksisen rakennuksen sijaan 2-kerroksisen ja säästää reilun 1 miljoonan. Tätä valtuuston enemmistö ei halunnut. Vanhojen asioiden kaivelu ja märehtiminen ei usein ole kovin rakentavaa, mutta on hyvä ymmärtää, että tuo päätös on pohjana ratkaisuille, joita tänään joudumme Karhulan alueella tekemään. On hassua vastustaa kutosten siirtymistä yläkouluun, jos on itse toivonut sinne yläkouluun tarvetta reilumpia neliöitä ja näin edistänyt tätä kehitystä. Muuten koko tämän esityksen suuri pohjaongelma on se, ettei lukioita ole huomioitu. Olen itse rääntänyt tästä asiasta kyllästymiseen asti jokaisessa mahdollisessa kokoonpanossa ja paikassa. Ja en missään määrin yllättynyt, kun tänään Yle uutisoi Kuntaliiton uudesta selvityksestä, jossa kerrotaan lukiolaisten määrän romahtamisesta ensi vuosikymmenellä. Kouluverkon osalta toivotaan pitkälle kantavia päätöksiä, eli halutaan, että katsotaan sitä kokonaisuutta ja miten sitä tulee vuosien kuluessa päivittää. Lapsimäärien putoaminen vaikuttaa vahvasti myös siihen lukiolaisten määrään, ja puheissa on ollut, että tarve 2 lukiolle on hyvin kyseenalainen jo 5 vuoden kuluttua. Eli keskustelun pitäisi olla juuri nyt varsin akuuttia. Lukioilla on isot tilat niin Karhulassa kuin keskustassakin, ja näiden käytöllä tai käyttämättömyydellä on vaikutuksia kouluverkkoon myös peruskoulujen osalta. Esityksestä ei ole jätetty lukioita pois siksi, ettei tarvetta muutoksille olisi, vaan meille valtuutetuille on sanottu ääneenkin, että lukioiden osalta päätökset ovat tulossa. Itse tulkitsen lapsiennusteita niin, että tarve näille päätöksille ei ole kaukana, ja siksi ajattelen, että tämä epämiellyttävä keskustelu olisi tullut käydä nyt. Se on vaikea keskustelu, mutta ei vaikeus voi olla syy olla hiljaa. Sillä arvoisa valtuusto, Kotkan iso ongelma päätöksenteossa on jatkuva kiire
johon vedotaan useissa ratkaisuissa ja minkä takia asioita ei ehditä selvittämään. Kiireen takia joudutaan tilanteisiin, jossa päättäjät ovat pakotettuja tekemään päätöksiä, joissa vaihtoehtoja ei ole. Jos valtuusto ei pidä kiinni oikeudestaan ja vastuustaan päätöksentekoon, on hyvä miettiä, missä se valta on ja kuka niitä päätöksiä silloin tekee. Lukioiden poisjättäminen on jälleen yksi tapa ajautua tilanteeseen, jossa olemme pakotettuja tekemään nopeasti ratkaisuja, ja tämä ei ole ihanteellista toimialalle, päättäjille tai kunnan asukkaille. Meidän pitäisi tehdä poliittinen päätös siitä, onko meillä jatkossa 1 vai 2 lukiota, ja miten sijoittuminen tehdään, jos niitä on vain 1. Vastuullista päätöksentekoa on ottaa vaikeatkin aiheet käsittelyyn ja muodostaa niistä kannat. Ja kuten alussa totesin, en paasaa tästä yksin. Tänään Kuntaliiton koulutusasioiden johtaja sanoi tuossa Ylen jutussa, että muutos ei ala tästä, vaan on jo käynnissä, ja toteaa myös, että viimeistään nyt olisi kunnissa aika toimia. Hyvät valtuutetut, olen myös huolissani kaupunkiimme hiipivästä näennäisdemokratiasta. On hienoa, että kuntalaisilta kysytään asioita, mutta tuolloin niillä kysytyillä asioilla pitäisi olla jotain merkitystä. Kouluverkon osalta opetustoimi teki kyselyn kuntalaisille, mutta vastauksia ei koskaan käytetty tämän selvityksen tekemiseen. Kyselyjen vastaukset annettiin toki päättäjille yhtenä liitteenä, mutta viranhaltijaesitykseen niillä ei ollut vaikutusta. Myös lapsivaikutusten arvion osalta meillä on kaupungissa vielä paljon työtä, ja näin massiivisessa kokonaisuudessa tältä työkalulta olisin ottanut todella paljon enemmän. Koulu- ja päiväkotiverkko puhuttaa paljon. Kuntalaiset ja opettajat ovat aktiivisia, ja paljon hyvää keskustelua aiheen ympärillä on päästy käymään. Jokainen viesti avaa näkymää hieman enemmän, ja myös meidän päättäjien ymmärrys asioista laajenee. Huolestuttavaa viesteissä on ollut opettajien osalta toistunut ajatus siitä, että he kokevat olevansa sivusta seuraajia tässä muutoksessa ja ettei heidän ääntään ole kuultu. Moni kertoo ajatuksistaan, miten esityksiä tulisi muuttaa, mutta muutoksia olennaisemmalta tuntuu tuo tarve tulla kuulluksi. Tämän eteen tässä kaupungissa on varmaan hyvä pysähtyä. Meille tuotiin päätöksentekoon esitys, johon ei ole huomioitu asukkailta kerättyjä kommentteja ja johon työntekijät eivät koe vaikuttaneensa, ja missä lisäksi vaikutusten arviot on tehty kiireisen tuntuisesti ja melko suppealla katsannolla. Tämä ei ole tapa, jolla toivon näin isoja asioita vietävän eteenpäin. Mutta ettei tämä koko puhe nyt olisi aivan valittamista, haluan myös esittää kiitokset. Olin itse viime kaudella kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnassa, ja valtuustokauden vaihteessa ajattelin kauhulla, missä tilanteessa uusi lautakunta joutuisi aloittamaan. Heidän pöydällään olisi heti oppimisen tuen uudistuksen lisäksi koko päiväkoti- ja kouluverkon tulevaisuus, ja tämä on tosi painava lasti. Olen älyttömän ylpeä ja onnellinen siitä, miten hienosti uusi lautakunta on näihin vastuisiin tarttunut. Viranhaltijoiden esitys koki lautakuntavaiheessa tärkeitä ja inhimillisiä muutoksia, kun esityksestä tiputettiin pois esimerkiksi vitosten siirtyminen yläkouluun sekä Mussalon oppilaiden siirtyminen kaupunkiin. Eli kiitos meidän mahtava Kasko, joka on tehnyt upeasti työtään. Näillä pohjustuksilla vihreä valtuustoryhmä ajattelee lautakunnan esityksen olevan tänään se vähiten huono ratkaisu, joka kohtelee eri alueita ja kouluja tasapuolisesti. Näin isot kokonaisuudet ovat aina melkoisia korttitaloja, ja siirtämällä yhtä korttia on aina vaara koko rakennelman romahtamiseen. Samalla meillä kuitenkin on tunne, että suunnitelmassa ei nyt katsota eteenpäin, vaan lähinnä omiin jalkoihin, mutta ehdotuksen iso myllääminen tässä vaiheessa ei ole järkevää. Todellisuudessa suunnitelma ei taida näillä päätöksillä kuitenkaan poistua meidän työpöydältä kuin hetkeksi, ja aivan kohta olemme taas uuden selvityksen ja uuden suunnitelman edessä. Kiitos. Ja seuraavaksi keskustan valtuustoryhmä, ja tämän ryhmäpuheenvuoron esittää varapuheenjohtaja Jernberg. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Kun tätä palveluverkkosuunnitelmaa on käsitelty, olen miettinyt, mitä lapset tästä kaikesta sanoisivat. Luultavasti
onko pakko, jos ei halua? Onko pakko, jos ei tahdo? Ja valitettavasti vastaus kuuluu tällä kertaa on. Tämä ei ole ollut helppo prosessi kenellekään, ei viranhaltijoille, ei henkilöstölle, ei perheille, eikä meille valtuutetuille. Ja rehellisesti voin sanoa heti alkuun, tämä suunnitelma ei ole täydellinen, eikä se tällaisessa tilanteessa voikaan olla. Kun väestö vähenee ja talous kiristyy, valittavana ei ole hyviä vaihtoehtoja, on vain huonoja ja vähemmän huonoja. Ensimmäinen tosiasia on selvä, lapsimäärä vähenee ja se pakottaa muutoksiin. Mutta vähenevät luvut ei saa johtaa siihen, että jokin alue jätetään tyhjän päälle. Tasapuolisuus ei ole pelkkä sana, se on velvoite. Emme voi rakentaa palveluverkkoa niin, että yksi menettää kaiken ja toinen ei mitään. Kotka ei ole yhtenäinen alue, vaan monimuotoinen kokonaisuus. Lännessä palvelut ovat lähellä, idässä eteläisyydet ovat pidempiä ja vaihtoehtoja on vähemmän. Siksi tasapuolisuus ei tarkoita samanlaisia ratkaisuja, vaan oikeudenmukaisia ratkaisuja alueiden erot tunnistaen. Arvoisat valtuutetut, on hyvä pysähtyä hetkeksi siihen, miksi tätä työtä tehdään. Lapset ja nuoret eivät ole lukuja taulukoissa tai ennusteita paperilla. He ovat tärkeintä, mitä meillä on. He ovat tulevaisuus. Heihin kohdistuu enemmän odotuksia kuin koskaan. Pitää osata, pitää jaksaa, pitää pärjätä, pitää kehittyä. Siksi koulun pitää olla paikka, jossa saa myös hengähtää ja hengittää. Koulun pitää olla turvallinen, inhimillinen ja lapsiystävällinen. Ja lapsiystävällinen kaupunki syntyy päätöksistä, siis meidän päätöksistämme. Haluan korostaa myös varhaiskasvatuksen merkitystä. Se ei ole vain hoitoa, se on koko järjestelmän perusta. Pienten lasten arkea ei voi rakentaa pitkien kuljetusten varaan. Läheisyys, turvallisuus ja laatu eivät ole lisäetuja, ne ovat lähtökohta. Samalla tuore esimerkki Velhon päiväkodista muistuttaa meitä yhdestä asiasta. Meidän on pystyttävä reagoimaan nopeasti, kun lasten terveys tai turvallisuus on kyseessä. Suunnitelmien täytyy joustaa todellisuuden mukana. Pienet kouluyksiköt ovat monelle lapselle paras mahdollinen ympäristö. Niissä syntyy yhteisöllisyys, joka ei synny automaattisesti suurissa yksiköissä. Mutta samalla on oltava rehellisiä. Kaikkia pieniä kouluja ei voida säilyttää, jos oppilasmäärät laskevat. Siksi päätösten on oltava harkittuja, perusteltuja ja tasapuolisia, ei automaattisia laskelmia. On myös tärkeää muistaa, että tulevaisuutta ei voi ennustaa pitkälle. Kotkaan voi tulla investointeja, uusia työpaikkoja, uusia perheitä. Vaikka täällä monet ryhmät ovat todenneet, että uusia päätöksiä pitää tehdä jo muutaman vuoden kuluttua, muistutan, että emme voi tehdä tulevaisuuteen kuin maksimissaan 7 vuotta eteenpäin tiedossa olevia syntyvyyslukuja. Emme voi rakentaa jäykkää järjestelmää, vaan sellaisen, joka kestää muutosta. Haluan kiittää kaikkia valmistelijoita ja valmistelussa tehtyjä korjauksia. Erityisesti 2 asiaa, jotka ovat täällä jo mainittu. 5-luokkalaisten siirtymisestä luovuttiin ja Tavastilan koulun asemaa tarkennettiin ja se pääsi samalla listalle muiden pikkukoulujen kanssa. Ne olivat oikeita ratkaisuja. Mutta yksi huoli minulla on edelleen Karhulan koulun piha. Se ei näytä olevan eikä näytä vastaavan tulevaa oppilasmäärää eikä tarjoa riittävästi tekemistä. Ei ole totta, etteivät yläkoululaiset tarvitsisi aktiivista toimintaa ja pihaa. Juuri pari viikkoa sitten Helinan koulun pihassa pelattiin polttopalloa yhdessä koko koulun voimin 6-luokkalaisista 9-luokkalaisiin ja jalkapallovälitunnit ovat erittäin suosittuja. Ja muistetaan myös tämä. Uusi opetussuunnitelma korostaa liikunnan lisäämistä koulupäivään. Liike, leikki ja yhdessä tekeminen ovat osa oppimista. Missä se toteutuu paremmin kuin välitunnilla? Jos pihalla ei ole tilaa, jää yksi tärkeimmistä hyvinvoinnin alueista toteutumatta. Tähän meidän on löydettävä ratkaisu.
Tähän on meidän tehtävä jokin ratkaisu. Arvoisat valtuutetut, tämä suunnitelma ei ratkaise kaikkia. Se ei ole lopullinen vastaus, se on vain askel eteenpäin. Ja hyvässä suunnitelmassa on myös mahdollisuus korjata suuntaa. Ja haluan lopuksi sanoa opettajan kokemuksella, kaikki päätökset eivät ole helppoja, eivätkä kaikki ole miellyttäviä. Mutta joskus, niin kuin koulun pihalla, joku joutuu hakemaan pusikkoon lentäneen pallon, jotta peli voi jatkua. Tehdään siis päätös, joka on reilu, tasapuolinen ja ennen kaikkea lasten puolella. Kiitos. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä, Mikko Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat sekä te, muutkin, jotka kokousta seuraavat. Muutama huomio ja nosto palveluverkkoselvityksestä. Tämä selvitys tulee juuri oikeaan aikaan valtuuston päätettäväksi. Kiirettä on pitänyt varhaiskasvatuksessa ja opetustoimessa, mutta lopputuloksena on tasapainoinen ja ilmeisen hallittavissa oleva rakennemuutos, vaikka aikaa oli nyt kovin vähän. Opettajien ja muun henkilökunnan kritiikki uudistusta kohtaan on ollut aivan aiheellista liittyen tiedonkulkuun, jota on jatkossa parannettava. Esi- ja perusopetuksen selvitykset ovat tässä selkeitä. Muutama päivä sitten tuli uusi tieto, että Velhon päiväkodin muuttoon saatetaankin joutua sisäilmaongelmien vuoksi jo 26 syksyllä. No se on tämmöinen tekninen asia sitten. Velhon piti siirtyä Utumetsään vasta syksyllä 27. Rauhalan päiväkodin toimintaan on suunniteltu siirtyvän uuteen 140-paikkaisen William Brutin päiväkotiin lokakuussa 26. Ja Hovinsaaren uusi päiväkoti korvaa vanhan ja avautuu nyt syksyllä myös. Kuten todettua, muutoksissa on huomioitava lapsen arjen muuttuminen, kun päiväkodit vaihtuvat. William Brutin päiväkoti valmistuu juuri sopivasti. Se tulee tiivistämään palveluverkkoa Karhulan alueella, kun Raitin päiväkodin väistötilasta ja ylimääräisestä Kaunismäen päiväkodin vuokratilasta luovutaan. Säästöjä on saatava, mutta ei hinnalla millä hyvänsä. Koulutilojen kapasiteettikysymykset ja kunto ovat myös tänään tehtävissä päätöksissä mukana. Kuten olemme kuulleet selvityksen mukaisesti, Hovinsaaren, Otsolan sekä Ruonalan koulut on katsottu aiheelliseksi lakkauttaa vuosien 27-30 aikana. Korvaavat koulut näille oppilaille on myös huomioitu. Lapsi- ja oppilasmäärän kehitys on kuvattu selvityksessä erittäin kattavasti. Lukuvuosiin 31-32 mennessä arvioitu vähenemä on siis noin 1000 lasta, eli pudotus tapahtuu vain 5 vuodessa. Terveet ja turvalliset tilat ovat avainasemassa myös tiivistetyssä päiväkoti- ja kouluverkossa. Näin turvataan oppimisympäristön laatua ja toimintavarmuutta myös pidemmällä aikavälillä. Tilapäisten ja lyhytaikaisten sijaisuuksien hoitamisen sisäisesti toivotaan myös uudistuksen myötä paranevan. Oppilasmäärien vähenemisestä huolimatta on tosiasia, että tuen määrä on edelleen kasvussa. Palveluverkkoselityksessä todetaan muun muassa, että lukuvuodeksi 27-28 kuudennet luokat siirtyvät uuteen Karhulan kouluun Kyminkartanosta, Otsolasta ja Käpylästä. Kyminkartanossahan ei tietääkseni ole 6. luokkaa tälläkään hetkellä. Mielestämme positiivista on, että Karhulan kesällä 27 valmistumaan kouluun on tulossa 3 6. luokkaa, jolloin 6. luokan opettajille on kollegiaalista tukea he saavat kollegiaalista tukea toisistaan, voivat tehdä yhteistyötä ja käyttää omia vahvuuksiaan kaikkien oppilaiden hyväksi. Jos siellä olisi vain 1 6. luokka, tilanne olisi opettajien ja oppilaiden kannalta selvästi huonompi. Olisi varmasti ollut mahdollista, että Käpylän 6. luokka siirtyisi vuotta myöhemmin Karhulan kouluun, mutta tietysti sitten heräisi kysymys, miksi juuri Käpylä saisi vuoden jatkojan, kun muutkaan eivät sitä saa. On tärkeää, että kaikissa alakouluissa on perusopetuksen lisäksi esiopetusikäisillä, näin aiemmin tehty pedagoginen ratkaisu säilyy Kotkassa edelleen. Ja on ilahduttavaa huomata, että painotettuun opetukseen on riittänyt hakijoita ja ryhmät ovat edelleen muodostuneet. Painotetun opetuksen osalta palveluverkkosuunnitelmassa on siis lähdetty siitä, että toimiviin rakenteisiin ei pääsääntöisesti puututa.
Perusopetukseen valmistavan opetuksen oppilasmäärän ennakoiminen on hankalaa, koska oppilasmäärä on riippuvainen maahanmuuttajien määrästä. Opetustoimen vastuulla oleva palveluverkkoselvitys on tehty, kuten tiedämme, 4 yläkoulualueen pohjalle, eli Karhulan, Karhuvuoren, Kotkansaaren ja Langinkosken koulut. Erityisluokat alakouluikäisille sekä vuosiluokille 9. luokkaan asti on myös huomioitu. Tulevissa muutoksissa kiinteistökulut sekä tukipalveluiden, kuten siivouksen ja ruokakuljetusten kustannukset vähenevät. Lapsimäärän väheneminen tuo säästöä myös henkilöstökuluihin. Koulumatkat tulevat valitettavasti osalla kasvamaan, muuttumaan ehkä hankalammiksi, ja tähän pitää löytää asianmukaiset ratkaisut. Tänään tehtävä palveluverkkopäätös ei voikaan olla täydellinen. Käytäntä osoittaa sen toimivuuden, joka määrää jatkotoimenpiteet. Tilastokeskuksen ennusteen mukaan varhaiskasvatuksen lapsimäärä ja esi- sekä perusopetuksen oppilasmäärät laskevat edelleen 2030-2040-luvuilla syntyvyyden laskiessa. Lapsi- ja oppilasmäärien kehitystä onkin tämän vuoksi seurattava ja päiväkoti- ja kouluverkkoa on tarkasteltava uudelleen viimeistään 2030-luvun alkupuolella, ja tätäkin ennen on tehtävä vähintään hienosäätöjä. Kristillisdemokraattien valtuustoryhmä on valmis hyväksymään tämän palveluverkkopäätöksen tänään hallituksen pohjaesityksen mukaisesti. Kiitos. Ryhmäpuheenvuorot on pidetty. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Montonen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan varhaiskasvatuksen sekä esi- ja perusopetuksen palveluverkkotarkastelun taustalla vaikuttaa voimakkaasti lasten ja nuorten määrän väheneminen. Päiväkoti- ja kouluverkkoa on uudistettu, silti joidenkin vuosien sisällä tulee peruskorjaustarpeeseen useampia rakennuksia. Kiinteistöjen kuntoa on kaupungissa tarkasteltu kiitettävästi ja saatu tietoa päätöksenteon pohjaksi. Terveet päiväkoti- ja koulutilat liikuntatiloineen tulee taata kaikille. Lähipäiväkotien tai koulujen loppuminen ei koskaan ole mukava asia. Tosiasia on, että lasten väheneminen vähentää myös valtiolta saatavaa rahoitusta. Esi- ja perusopetuksen oppilasmäärän arvioidaan vähenevän Kotkassa yli 1000 lukuvuoteen 2031-32 mennessä, mikä on todella suuri määrä. Ehdotetulla verkkojärjestelyllä vähenee noin puolet paikoista. Huonoksi arvioitujen puolien lisäksi on tärkeää punnita, mitä kouluverkon supistumisen säästöillä voidaan saada aikaan, kuten laadukkaita oppimisympäristöjä, pienempiä ryhmiä, eriyttämistä, tukiopetusta ja valinnaisia aineita laajemmin. Varhaiskasvatuksen osalta ehdotettu verkko on helpompi hyväksyä. Kouluverkon suhteen näen jatkossa suunnittelun ja ehkä tilapäisratkaisujenkin tarpeen, koska joissain kouluissa näyttäisi tulevan ruuhkaa uudistuksen alkuvaiheissa, muun muassa Käpylässä ja Aittakorvessa. Pidän jatkossa erityisen tärkeänä sitä, että esiopetuksen ja perusopetuksen oppilaat ovat kaikissa, myös edellä mainituissa kouluissa, yhdenvertaisessa asemassa muiden koulujen kanssa tilojen käytön ja mahdollisten pienryhmien muodostumisen kannalta. En pidä kuitenkaan tarpeellisena päättää nyt Vasemmistoliiton ehdotuksen mukaisesti esioppilaiden siirtämistä tietyltä koululta. Varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen välisen yhteistyön tulee olla tiivistä sekä käytännön että hallinnon tasolla näissä asioissa ja muissakin. Musiikkiluokkien osalta yhteistyö ja laadukas toiminta Käpylän ja Karhulan koulujen suhteen onnistuu varmasti kuudesluokkalaisten siirtymisen jälkeenkin, koska koulut sijaitsevat melko lähellä toisiaan, matkaa noin 900 metriä välissä. Länsi-Kotkan osalta olisin mielelläni nähnyt Karhuvuoreen muodostuvan yhtenäiskoulun. Meillä on hyviä kokemuksia yhtenäiskoulusta Langinkoskella. Kun kouluverkkoa supistetaan, pitää olla myös valmiuksia panostaa esimerkiksi pihojen muutostöihin,
kuten Ruonalan ja Karhulan kouluihin liittyvistä palautteista saimme lukea. Nyt jo on nähtävissä, että yläkoulujen oppilaat tulevat vähenemään. Siksi olisi järkevää esimerkiksi 4 vuoden kuluttua tarkastella muutaman alakoulun lisäksi yläkoulujen tilannetta. Valtuutettu Inberg. Kiitos puheenjohtaja, arvon valtuutetut. En lähde nyt toistamaan kaikkea, mitä ollaan jo ryhmäpuheenvuoroissa kuultu tässä. Se ei tuo tähän keskusteluun lisäarvoa, mutta haluan sellaisen asian nostaa, mitä ei ehkä ole vielä niin tänään kuultu. On, että huolestuneena äitinä itsellä tuli tämä tuen uudistuksen malli hyvin tämmöisenä konkreettisena ihan kotiin asti. Ja minun niin äitinä kuin päättäjänä niin hirveästi rauhoiteltiin, että annetaan tällä nyt aikaa ja kohta katsotaan, mitä tästä tulee ja sitten tehdään muutoksia sen mukaan näin. Et painotettu sitä, että pitää antaa rauhaa tälle tilanteelle keheytyä ja kasvaa ja tarkastella. Niin sen takia mun mielestä on nyt hyvin ristiriitaista, että me pitää nyt päättää kouluverkostosta ja koulujen lakkauttamisesta ilman, että me tiedetään esimerkiksi, mikä ensi syksyllä on tilanne näiden pienluokkien suhteen. Toivoisin tähän ehkä semmoista vähemmän ristiriitaisuutta. Kiitos. Valtuutettu Posti. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, läsnäolijat. Täällä on paljon puhuttu, kuinka hyvä tämä selvitys on, ja allekirjoitan samalla tavalla. Selvitystä on tehty ja se on lähestulkoon onnistunut. Tämmöinen Tetris-malli tänä vuonna, niin se ei ole kovin helppo suorittaa. Mutta on myös sanottu, että se ei välttämättä ole täydellinen. Ja sen takia halusinkin puheenvuoron. Tämmöinen vertauskuva, kun 50 hengen bussilla tehdään luokkaretki, johon pitäisi mahtua 100 henkeä. Niin aika haasteellinen paikka. Vuonna 29-30, oikeastaan vuonna 28-29 Aittakorvessa on oppilaita 183 tilaston mukaan. Seuraavan vuonna siellä on 338. 155 lasta enemmän samoihin tiloihin. Eli voitte kuvitella, että siinä joutuu rehtori miettimään, minkälaista työjärjestystä milloinkin tekee ja kuka on missäkin milloin. Yksinkertaisesti tilat ei riitä. Eli toivottavasti jonkunnäköinen väliaikaisratkaisu sitten niihin muutamaan vuoteen keksitään, mutta tämän halusin vaan kertoa, että kyllä siellä kipupisteitäkin on. Mutta virkamiehet ratkaisevat. Kiitos. Valtuutettu Tarvo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä palveluverkkoselvityksessä puhutaan paljon numeroista ja säästöistä, mutta sen sijaan mä haluaisin, että me kiinnitetään huomiota niihin ihmisiin, lapsiin ja perheisiin sekä opettajiin ja myös kaupungin osiin, jota tämä selvitys koskee. Lähikoulu ei ole vain rakennuskartalla ja opettaja ei ole vain henkilöstökulu. Lähikoulu on turvallinen arki lapselle, yhteisöperheelle ja elinvoiman perusta koko kaupungin osalle. Tuttu ja ammattitaitoinen opettaja on sen sijaan lapsiemme sivistyksen ensimetrit pitkälle aikuisuuteen. Kun koulu katoaa usein myös paljon muutakin, harrastuksia, kohtaamisia ja yleisesti niin lapsilta sekä myös ehkä vanhemmiltakin usko siihen, että omalla alueella, perheellä ja ihmisellä on tulevaisuuden suunta. Aikaisemmin me käsiteltiin tilinpäätöstä ja yleisesti kuntataloutta, niin me ei Kotkassa eletä äärimmäisen niukkuuden aikaa. Kokonaistaloudellisesti meillä on liikkumavaraa ja resursseja kehittää lakisääteisien palveluiden tuottamista sekä myös niiden laatua. Kaupungin ylijäämä on kertonut useita kymmeniä miljoonia konsernitasolla, sitä on jo pikkasen yli 100 miljoonaa. Että mitään sellaista isompaa taloudellista ristivetoa ja painetta ei ole, ja jos katsotaan esimerkiksi verrokkilähikuntia, niin Haminassa näitä samoja asioita ratkotaan hyvin erilaisin taloudellisin reunaehdoin. Kaikesta huolimatta tämä iso ja kattava selvitys on haluttu tehdä juuri nyt kiireellä vähäisin resurssein nimenomaisesti tämän valmistelun osalta. Ehkäpä tässä painaa myös tulevat vaalit. Palveluverkkoselvityksessä ei ole kattavasti otettu
huomioon opetuspedagogisiin lähtökohtiin ja saman lapsivaikutusten arvioinnit on osittain puutteellisia. Erityisesti Karhulan alueella lapsien koulumatkat pitenee ja yleisesti on tiedossa se, että Karhulassa ja Itä-Kotkassa julkisen liikenteen laatutaso on heikkoa. Niin pyöräinfran kuin bussiliikenteen osalta. Hyvät valtuutetut, laadukas perusopetus on kokonaan arvovalinta. Lapsimäärän vähentyessä on tärkeää kiinnittää huomiota myös tämän ilmiön juurisyihin. Kysymys onkin se, että minne meidän lapsien vanhemmat ja erityisesti nuoret aikuiset katoavat Kotkasta ja miksi. Lapsimäärän vähentyminen on seurausta kaupunkimme vetovoiman pitkään jatkuneesta taantumisesta ja tämä osittain yhä lisää sitä. Meidän tehtävä valtuutettuun on hallita kaupungin taloutta, mutta se ei voi olla pelkästään sopeutustoimia. Erityisesti nuoret aikuiset ja nuoret perheelliset tarvitsevat vakituista palkkatyötä, laadukkaita ja saavutettavia peruspalveluja sekä tulevaisuuden mahdollisuuksia ja halpaa asumista. Nyt meillä on tarjota ainoastaan tätä viimeisintä. Kiitos. Valtuutettu Eerola, Juho. Joo, arvoisa herra puheenjohtaja, niin pitkään kuin oikeastaan olen tässä valtuustossa ollut, eli vuoden 2008 vaaleista lähtien, niin on aina tätä päiväkoti- ja kouluverkkoa selvitetty ja näköjään tullaan selvittämään vielä tulevaisuudessakin. Ja oikeastaan yksi suurimmista tekijöistä, mikä silloin aikanaan sai minut innostumaan, että tähän kuntapolitiikkaa pitää lähteä, oli suivaantuminen siitä, kun oma vanha ala-asteeni Pernon koulu oli aiemmassa valtuustossa lopetettu. Ja silloin vähän niin kuin puolittain vannoin, että en tule ikinä yhtään ala-asteen koulua Kotkan syrjäalueelta lopettamaan, ja vaikka muissa asioissa olen takkiin kääntänyt moneen kertaan, niin tässä asiassa en. No, meillä on nyt sitten Pernon lisäksi Kymin koulu, eli Kankaan koulu, vanha Huruksella, Jäppilä, Tiutinen, Koivula, hirmuinen määrä kouluja tässä lakkautettu, ja ei olla niillä lakkauttamisilla kunnan taloutta saatu kuntoon. Se, mikä on tapahtunut, niin näiltä kyliltä on lapsiperheet vähentynyt, lapsimäärät on laskenut, ja samanaikaisesti on laskenut lapsimäärät koko kunnassa. Monessa muussa asiassa tässä nähtäisiin korrelaatio, että kun kouluja lakkautetaan, niin lapsimäärä pienenee, mutta tässä asiassa sitä ei näy. Eli minä ja muutama muu kapinallinen perussuomalainen tässä vieressä niin ei tulla hyväksymään tätä Otsolan, Ruonalan ja Hovinsaaren koulun lakkautusta, vaan esitän, että tämä palveluverkkoselvitys hyväksytään vain tämän varhaiskasvatuksen osalta. Ja siitä on kirjallisesti lähetetty. Ja sitten myöskin tämmöinen valtuustotoive, mihin meidän valtuustoryhmän puheenjohtaja vinkkasi. Eli jos nyt näinkin mainio esityksemme ei jostain syystä mene läpi, vaan tämä pohjaesitys voittaa, niin jos tämä Otsolan koulu sen myötä lakkautuu, niin tämä oppilaaksiottoalue ei sen jälkeen tulisi olemaan pelkästään tämä Käpylän seutu, vaan oppilaaksiottoalueeseen kuuluisi myös Tavastilan ja sitten Korkeakosken koulu, jotka on vähän niin kuin liipasimella ja uhan alla tulevaisuutta silmällä pitäen, niin että se laajenisi sitten sinne. Kattelin muita vastaavia kaupunkeja, mitä tässä on ollut. Samaa selvitystä on tehty ja lakkautettu koulu, niin Forssa FL sattui silmiin, niin siellä päätettiin näin, että laitetaan jäähylle tämä tarveselvitys, näiden koulujen lakkauttamisessa, kouluverkkoselvitys, ja perusteena oli se, että sinne suunnitellaan iso datakeskusta, joka mahdollisesti tuo muutama 100 työntekijää, ja siitä keksin yhtäläisyysmerkit Kotkan kanssa, kun tänne on tämä akkumateriaalitehdas sinne Otsolan suuntaan tulossa, että pistettäisiin ehkä pikkasen jäähylle ja otettaisiin mallia sitten sieltä, että jos vaikka tuleekin muutama 100 asukasta lisää tänne ja uutta virtaa kuntaamme, 3 taas uusia virtaisia. Joo, kiitos. Nyt semmoinen tarkennus, kun tuossa muutaman kapinallisen, jonka jätit nimet mainitsematta, niin mä haluan nyt varmistaa, että oliko tämä täsmälleen sama ehdotus, minkä teidän ryhmäpuheenjohtaja on jo esittänyt omassa ryhmäpuheenvuorossaan ryhmän esityksenä. Ei, kun esitys. Niin, mutta nimenomaan ryhmän esitys. Minä vielä erikseen kysyin ryhmäpuheenjohtajan puheenvuoron jälkeen, että esitittekö muutosta. Hän vastasi, että kyllä.
No niin, pistetään tämä nyt vielä ihan laakista niin kuin oikeaan raiteeseen. Perussuomalaiset on esittänyt ryhmäpuheenvuorossaan, että palveluverkkoselvitys hyväksytään vain varhaiskasvatuksen osalta. Piste. Ja sen lisäksi muutama kapinallinen, jotka ovat nimeltään täällä kirjallisena lähetetyn toivomuksen osalta, eli Eerola, Vuorela ja Sibakov, niin tämä valtuustotoivomus on, että kun Otsolan koulu loppuu, ei oppilaksiottoalue siirtyisi kokonaan Käpylään, vaan se jaettaisiin myös Tavastilan ja Korkeakosken koulujen kesken. Puheenjohtaja, tässä toiveessa on mukana meidän ihan koko ryhmä myöskin. Siinä sähköpostissa saattoi olla, että jäi pelkästään nämä 3, mutta että juuri äsken toin paperin siihen, missä on kaikkien meidän allekirjoitukset. Eli myös tämä valtuustoive on perussuomalaisten valtuustoryhmän toive. Kiitoksia. Ja Sibakov, valtuutettu Sibakov. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Tässä ensimmäisessä puheenvuorossani otan kantaa pääosin varhaiskasvatuksen palveluverkkoon. No hieman historiaa siitä. Kotkan kaupungissa laadittiin vuonna 2018 varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkkoselvitys. Sen tehtävänä oli laatia suunnitelma Kotkan kaupungin optimaalisesta varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkosta sekä tarkastella palveluverkkosuunnitelmasta nousevien investointi- ja kehittämistoimien toiminnallisia ja taloudellisia vaikutuksia. No sitten vuoden 2018 jälkeen varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen palveluverkkoa on supistettu ja joidenkin yksiköiden tilanteet ja olosuhteet ovat radikaalisti muuttuneet. No syksyllä 2022 valtuusto päätti talousarviokokouksen yhteydessä, että kaupungissa päivitetään jälleen palveluverkkoa. Selvitystehtävän taustalla oli valtuustoaloite. Siitä esimerkkejä, eli Hovinsaaren päiväkodin toiminta päättyy nykyisissä tiloissa vuonna 2025 ja päiväkoti tarvitsee uudet tilat. Nythän sinne on uutta jo rakennettu. Karhulan uuden päiväkodin toteuttamista Rauhalan koulun tontille on siirretty jo 2 kertaa investointiohjelmissa ja se ajoittuisi nyt tälle vuodelle eli vuoteen 2026 ja sitähän ollaan rakentamassa. Kun vuonna 2023 laadittiin jälleen palveluverkkoselvitys, niin kiersi jokaisen päiväkodin pihalla katsomassa, että missä ne edes sijaitsee. Voi väittää, että tässäkään salissa kaikki eivät tiedä, missä tällä hetkellä kaikki päiväkodit sijaitsee. No, olin yhteydessä päiväkotien johtajiin tai sitten vanhempainyhdistysten edustajiin. Suuri osa selvityksessä lopetettaviksi päiväkodeiksi esitetyt olivat jo valmiiksi väistötiloissa tai muutoin sisäilmaongelmaisia. Ainoa päiväkoti, jonka lopettaminen oli mielestäni väärin, oli silloin Metsäkulman päiväkoti, joka sijaitsi vilkkaasti asutulla asuinalueella. Ja ihan niin kuin valtuutettu Eerola sanoi äsken, niin minun osalta syy, miksi 9 vuotta sitten lähdin mukaan politiikkaan, johtuu siitä, että Tiutisen kyläkoulu lopetettiin. Olen aina puolustanut pieniä päiväkoteja ja kouluja, eikä kantani ole siitä muuttunut. Jos minulta kysytään, tosin ei kysytä, mielestäni tulisi edelleen olla pienet ja päiväkodit sekä alakoulut, joissa on luokat 1-6. Kiitos. Valtuutettu Rantaruikka. Puheenjohtaja, hyvät läsnäolijat. Tuntuu, että tämä koulu- tai palveluverkkoselvitys on tehty todella kiireellä. Ja kuten täällä esimerkiksi Riikka Kinnunen mainitsi, että henkilöstöä ei ole kysytty. Ja täällä asiantuntevat henkilöt, kuten Tiina Montonen ja Pekka Posti, jotka ovat alueella toimineet, Pekka Posti Aittakorven koulun rehtorina, ja osasi kertoa, että miten 50 hengen bussiin tungetaan 100 oppilasta, niin semmoinen tilanne on nyt Aittakorvessa. Ja esimerkiksi Karhuvuoren koulu olisi halunnut, että siitä olisi tullut yhtenäiskoulu 1-9, samoin Ruonalan koulu. No nyt Ruonalan koulu, voin sanoa, tungetaan Aittakorven kouluun, ja jos siellä muutaman vuoden päästä pitäisi olla 380 oppilasta, tällä hetkellä Aittakorven koulussa on 200 oppilasta ja 1 tyhjä luokkatila. Mihin me laitetaan se Ruonalan koulun 1-5? Kysyn vaan. Ja tästä ei olla yhtään kysytty koulujen mielipidettä. Koulumme rehtori Ville Vahvanen on ollut tästä kovasti yhteydessä, ilmaissut huolensa, mutta se ei tunnu ketään kiinnostavan. Ja todellisuus on se, että Ruonalan koulu siirtyy Aittakorpeen. Mutta kysyn vaan, että miten sinne mahtuu? Ja onko mahdollista tässä tilanteessa, että ryhmäkoot eivät kasvaisi? En kyllä usko, että se tulee todellakaan olemaan näin. Ja kun tiedämme, miten
oppimistulokset ovat laskeneet, lapsilla nykypäivinä yhä enemmän erityisopetusta tarvitaan. Ja kuinka suuria luokkia sitten tulisi Aittakorveen 30 tai jotain niin edespäin. Itselläni on ollut 34 oppilaan luokka tässä 10 vuotta sitten, niin voin sanoa, että se oli aika iso luokka. Niin semmoinen on Aittakorven koulun tulevaisuus. Että mikä tässä nyt on ollut niin hirveä kiire, että tässä ei ole voitu miettiä tätä asiaa. Ja todellakin, kun se on henkilöstön mielipide, että 1–9 olisi Karhuvuori. Näin ollaan Langinkosken koulussakin. Toisekseen sitten niin oppilaille tulee hirvittävän pitkä koulumatka, esimerkiksi Räskistä Aittakorven kouluun, ja sitten Lankila ja Pirosenvuori siirtyisi Langinkosken kouluun sillan yli. Haluaisin nähdä ne ykkösluokkalaiset talvella ja muuten, kun ne siellä pomppii kaiteilla. Ja sama juttu Mussalosta, tai Mussalon, niin Hirssaari ja Rytäniemi, niin siitä sillan yli kaupunkiin. Niin kyllä tulee aika vaarallinen koulumatka lapsille. Niin kyllä tässä pitäisi niitä yksittäisiä lapsiakin miettiä. Että kyllä ihmettelen tätä, ja meidän ryhmäpuheenvuorossakin tätä Karhuvuoren tilannetta käsiteltiin, että se ei ole nyt ihan viimeiseen asti mietitty. Mutta minkäs teet? Asia menee näin, ja tulevaisuudessa nähdään, mikä on sitten lopputulos. Valtuutettu Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Pidän vähän tällaisen metatason puheen valmisteluun liittyen, mutta aloitan pienellä kommenttipuheenvuorolla kokoomuksen ryhmäpuheenvuoroon ja osittain entisen opettajani Tarja Rantaruikan puheenvuoroon. Kokoomuksella on ollut paljon puhetta ja kritiikkiä pohjaa, ja erilaiset mielipiteet mun mielestä demokratiassa on aina helppo hyväksyä ja ymmärtää, mutta mikään ei kummeksuta minua niin paljon kuin se, että puhutaan, miten asioiden pitäisi olla ja miten ne pitäisi toteuttaa, mutta ei esitetä mitään muutoksia. Ja nyt kun tässä on tullut uusiakin tietoja liittyen tähän Aittakorven tilanteeseen, me ollaan nyt päättämässä tästä. Jos vaikuttaa siltä, että tämä ei tule toimimaan näin, niin me kannustan teitä tekemään niitä muutosesityksiä, ryhmänjohtajat kasaa ja pistetään muutokset toimeen. Ei voi olla niin, että kun jossain ryhmien kokouksessa viime viikolla jonkin deadlineen mennessä ei olla annettu esitystä, että tässä huoneessa ei tänään voisi tehdä mitään muutosesityksiä. Se ei ole demokratia. Mutta sitten tähän varsinaiseen esitykseen, ja hyvät valtuutetut, selvityksen pohja ja lähtökohdat ovat herättäneet itsessäni ainakin kysymyksiä. Tämä selvitys vastaa minusta heikosti siihen, kuinka verkkoa voi kehittää opetuksen näkökulmasta. Ja vaikuttaakin siltä, että selvityksen taustaoletus on, että palveluverkon ainoa kehittämisen tapa on koulujen ja päiväkotien vähentäminen. Tämän ytimessä ei minusta vaikuta olevan, kuinka opetus ja varhaiskasvatus järjestettäisiin paremmin, vaan kuinka se tehdään halvemmalla. Koululakkautuksenkin hyväksyisi helpommin, kun perusteluna olisi oikeasti laadukkaampi opetus lasten näkökulmasta. Lakkautuksen pohjana ei ole käytetty vaikutusarviointeja, vaan arvioinnit on lähinnä jälkeenpäin liitettyjä kyselyjä, sekavasti ja epäjohdonmukaisesti tehtyjä sellaisia. Varsinaisia vaihtoehtoja lakkautettavien koulujen lukumäärälle ei pohjaesityksessä ole esitetty. Ei ole ollut valittavana määrällisesti nollavaihtoehdoja pohjan välillä, jossa esimerkiksi oppilaaksiottoalueet olisi jo valmiiksi mietitty. Lautakunta on tullut pohjasisältä vaihtoehtoja ainoastaan aikataulun osalta. Kouluverkkoselvitys muistuttaakin tällaista jengapeliä. Jos päättäjä haluaa siihen vaikuttaa, pitää hengitys pitäen poistaa palikka ja keksiä, miten torni saadaan pysymään tasapainossa. Ja tuntuu jopa tarkoitushakuiselta, että päättäjät on laitettu säätämään oppilaaksiottoalueiden kanssa, jotta tämä peli pysyisi pystyssä. Valmiit pohditut vaihtoehdot olisi helpottanut päätöksentekoa huomattavasti. On kiistämätön fakta, että lapsimäärä vähenee rajusti seuraavien vuosien aikana, mutta vähemmälle huomioon on kuitenkin jäänyt se, että nyt käsillä olevat ennusteet vuosille 29–30 ovat 100 lasta positiivisemmat kuin edellisen selvityksen aikaan. Tämä on osoitus siitä, että tilastot muuttuvat. Ja puheen aika on pidetty. Jatkan seuraavassa puheenvuorossa. Tässä oli 2 repliikkipuheenvuoroa, mutta ne hävissä. Nyt on tullut Bruforsin repliikkipuhe. No niin. Brufors, repliikki. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Vastaan tässä nyt
valtuutettu Mieloselle, kun hän suoraan tässä nyt kritisoi sitä, että minkä takia me emme nyt sitten muutosesitystä jättänyt. No, syyhän siihen on hyvinkin pitkälti se, mitä Riikka Kinnunen tuossa hyvin sanoitti tätä kokonaisuutta. Tämä on korttitalo, ja jos yhden kortin vedät pois välistä, niin on iso riski, että koko talo sortuu. Vaikka uskon, että nämä puheet tästä Aittakorven koulusta pitävät täysin paikkansa, mitä ne on täällä salissa ollaan tänään kuultu, ne on kuitenkin yksittäisten valtuutettujen puheenvuoroja, ja siinä on aina se riski, että jokin asia ei ole otettu huomioon sillä tarkkuudella kuin mitä se valmistelussa on tehty, ja riski sitä kautta huonoon tai pitämättömään päätökseen kasvaa merkittävästi, jos niitä aletaan viime hetkellä valtuustossa tekemään muutosesitysten muodossa. Kiitos. Ja valtuutettu Virtanen, repliikkipuheenvuoro. Joo, arvoisa puheenjohtaja, ihan vaan muistin virkistämiseksi, niin nyt valtuutettu Mieloselle ja ennen kaikkea myös muille, niin viranhaltija ei voi tuoda vaihtoehtoista päätösehdotusta koskaan, eikä kaupunginhallitus voi tuoda vaihtoehtoista päätösehdotusta valtuuston päätettäväksi. Joo, ja ennen kuin annan valtuutettu Räsäselle, niin sen verran totean, että tämän kokouksen ja tämän pykälän valmistelussa ei ole missään kohtaa todettu, että valtuutetulla ei olisi oikeutta tai rajattu valtuutetun oikeutta tehdä aloitetta vielä tänäkin päivänä. Että se on niin kuin näin. Valtuutettu Räsänen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Varhaiskasvatuksen ja esi- ja perusopetuksen palveluverkko on yksi tärkeimmistä päätöksistä kunnassamme, ja lasten edun toteutumisesta tulee aina huolehtia. Perusteita esitetyille muutoksille palveluverkkoon on, koska Kotkassa lapsimäärä vähentyy merkittävästi, joka tarkoittaa oppilaskohtaisten kustannusten radikaalia nousua, jos mitään ei tehtäisi. Samaan aikaan rahoitukseen kohdistuu paineita. Tärkeää on, että palveluverkko pystytään järjestämään tarkoituksenmukaisella ja kestävällä tavalla niin, että resursseja jää laadukkaan opetuksen ja oppimisen tuen järjestämiseen jokaiselle lapselle. Nyt käsittelyssä oleva esitys palveluverkosta ei ole täydellinen, mutta on kokonaisuutena hyväksyttävä, vaikka siinä on kohtia, jotka kirpaisevat. Pidän aiheellisena kritiikkiä valmistelun liiasta kiireestä. Pidän myös valitettavana, että lähikouluja joudutaan lakkauttamaan, joidenkin lasten koulumatka pitenee ja yhteisöllisyys lähiympäristössä uhkaa heikentyä. Mutta täysin ilman kipeimpiä päätöksiä on rakenteellisesti kestäviä ja myös taloudellisesti vaikuttavia muutoksia mahdotonta tehdä. Haluan kiittää kasvatus- ja koulutuslautakuntaa, joka teki alkuperäiseen esitykseen hyviä muutoksia, mahdollistaen muun muassa 5. luokkien pysymisen alakouluissa ja Mussalon alueen yläkoululaisten pysymisen Karhuvuoren koulussa, joka torppaa segregaatiokehitystä ja mahdollistaa laadukkaan yläkouluopetuksen valinnaisainetarjontoineen jatkumisen Karhuvuoressa. Näen myös, että 6-luokkalaisia tulisi koko kunnan alueella mahdollisuuksien mukaan pyrkiä kohtelemaan tasavertaisesti niin, että kaikki 6. luokat olisivat joko ylä- tai alakoulussa. Joihinkin yksityiskohtiin tulee vielä löytää ratkaisuja liittyen muun muassa turvallisten koulumatkojen varmistamiseen ja riittäviin tiloihin kaikissa kouluissa, kaikissa tilanteissa. Mutta luotan, että järkeviä ratkaisuja löydetään. On myös tärkeää, että vaikutukset henkilöstöön hoidetaan ennakoitavasti, vastuullisesti ja että irtisanomisilta vältyttäisiin, kuten tavoitteena on ollut. Henkilöstöä on tärkeää kuulla ja osaavasta henkilöstöstämme on tärkeää pitää kiinni. Palveluverkkoa tullaan tarkastelemaan uudelleenkin. Nyt tehtävien päätösten seurauksia tulee seurata tarkasti ja kerätä oikea-aikaisesti kokemuksia ja dataa kaikilta tahoilta, joita päätökset koskevat, tulevien päätösten tueksi. Haluan lopuksi vielä korostaa, että vaikka nyt esitetyt muutokset ovat mielestäni perusteltuja, on Kotkassa tärkeää panostaa ensisijaisesti lapsiin ja laadukkaaseen koulutukseen, johon myös tarkoituksenmukaiset tilat sisältyvät. Laadukkaat palvelut lisäävät kuntamme vetovoimaa, pitovoimaa ja kuntalaisten hyvinvointia. Kiitos. Valtuutettu Hyyryläinen.
Joo, kiitos puheenjohtaja. Niin kuin tämä nyt on ehkä todettu muutamassa aikaisemmassakin, niin mun mielestä tämä kyllä ei ole ollut hyvä tämä kouluverkkoselvitys, vaan kyllä kun nopeasti ja halvalla tekee, niin ei saa kuin sutta ja sekundaa. Siis tässä nyt alkuvaiheessa esimerkiksi ei otettu huomioon alueellisia elinvoimavaikutuksia, ei eriarvoisuusvaikutuksia, ei kokonaistaloudellisia vaikutuksia, ei koulujen funktioiden muutoksien tuomia vaikutuksia, ei minkäänlaisia pedagogisia vaikutuksia eikä lähtökohtia, eikä edes Kotkan kaupunkistrategiaa. Mutta sitten kiitos sekä viranhaltijoiden että kasvatus- ja koulutuslautakunnan tosi ahkerasta ja varmaan melkein pikkutunneille menneestä työstä niin kuin siinä valmisteluvaiheessa, kun se oli lautakunnassa, niin mun mielestä nyt ollaan saatu sellainen paperi, josta voidaan tänään ylipäänsä päättää. Että mä olisin aikaisemmin esittänyt tätä palautukseen, jollei sitten se olisi vähän korjaantunut, mutta edelleen siellä on hyvin suuria aukkoja vaikka siinä, että ollaanko mietitty ollenkaan näitä pedagogisia vaikutuksia. Ja tässä ehkä nyt sitten, täällä on tullut näitä kommentteja, että Karhuvuoressa ja jopa henkilöstö olisi Karhuvuoressa sitä mieltä, että yhtenäiskoulu olisi parempi, niin ei kyllä todellakaan ole. Tässä valtuutettu Rassan puheessa tuli hyvin esiin, että ei tässä ole pelkästään jostain segregaatiovaikutuksesta kysymys, vaan siitä, että tällä muutoksella Karhuvuoressa olisi saattanut hyvin nopeasti muutamassa vuodessa olla tilanne, että meillä olisi 2 rinnakkaisluokkaa yläkoulussa. Ja Suomessa ei kyllä, Suomen yläkoulujärjestelmää ei ole valinnaisaineinen suunniteltu siihen, että kaupunkimaisessa kunnassa olisi näin pieniä yläkouluja. Että kyllä se niin kuin Karhuvuoren koulu on suunniteltu yläkouluksi ja hyvä, että sen kaltaisena säilyy. Mutta tämä on ehkä sitten osoitus siitä, kun Kotkassa on muutenkin tämmöinen kummallinen anomalia 6-9-malli, mitä itse henkilökohtaisesti vastustan, koska meidän järjestelmä on rakennettu siihen jo koulutuksesta lähtien, että luokanopettajat opettaa 1.–6. aineenopettajat 7.–9. ja siitä jos yhtenäiskoulu jo on, niin ne suunnitellaan kuten Langinkosken koulu alusta asti yhtenäiskouluksi. Siellä on eri sisääntulot, eri piha-alueet, eri tilat niin kuin alakoululaisille, yläkoululaisille, jotta näiltä negatiivisilta vaikutuksilta sitten säästytään, kun tutkimukset osoittaa, että mitä pienemmät sitten altistuu lapset näille isojen yläkoululaisten vaikutukseen, niin valitettavasti se lisää heidän riskihäiriökäyttäytymistä, ehkä tämmöistä vääränlaista psykososiaalista kehittymistä ja päihteiden käyttöä ja muuta tämmöistä. Että sen takia se on tärkeää, että se yhtenäiskoulu on suunniteltu jo tiloiltaan suunnitteluvaiheessa palvelemaan niin, että nämä negatiiviset vaikutukset pysyvät vähäisenä. Kiitos. Valtuutettu Hoksa. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut ja muut tätä kokousta seuraavat. En toista tässä puheenvuorossani kaikkia tärkeitä asioita, mitä ryhmäpuheenjohtajat jo sanoivat puheenvuoroissaan. Oppimisen tuen uudistus ja palveluverkon muuttaminen yhtä aikaa on kuitenkin pelottava yhdistelmä. Oppimisen tuen uudistus on sekä lapsen että kunnan kannalta niin merkittävä asia, että on huolestuttavaa tehdä tätä palveluverkon uudistusta sen kanssa yhtä aikaa. Haluan korostaa tällä lyhyellä puheenvuorollani sitä, ettei palveluverkon uudistuksen yhteydessä ole tehty kattavaa lapsivaikutusten arviointia, ja sen verran, mitä sitä on tehty, niin siinä ei ole nostettu erikseen esille vammaisia lapsia tai erityislapsia koskevia vaikutuksia. Oppimisen tuen uudistuksen myötä erityislapset siirtyvät lähikouluihin, ja tämä voi tuoda sellaista tilantarvetta pienryhmille näissä rakennuksissa, jota nyt ei ole osattu ottaa huomioon. Siksi tässä yhteydessä tuo vammaisvaikutusten arviointi olisi ollut tärkeää tehdä ja nostaa esille keskusteluun. Vammaisneuvostokin peräänkuuluttaa asiaa lausunnossaan. Hyvä koulu on lähtökohtaisesti esteetön, saavutettava, laadukas ja tulevaisuuden kasvun mahdollistava. Tämän toteutuminen edellyttää, että vaikutukset arvioidaan systemaattisesti myös vammaisten, pitkäaikaissairaiden ja muiden toimintarajoitteisten lasten näkökulmasta. Toivon, että jokainen meistä valtuutetuista tänään päätöstä tehdessään muistaa, että lapsen etu koskee myös vammaisia lapsia sekä erityislapsia, vaikka heidät on unohdettu näitä selvityksiä tehdessä. Kiitos. Tähän mun kännykkään tulee seuraavaksi minuutit 21 ja 10. Ja nyt pidetään tauko. Ja se tauon pituus on 7 minuuttia. Olkaa hyvä.
Kokous jatkuu. Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Ja täytyy munkin heti ensi alkuun sanoa kiitokset tuolle kasvatus- ja koulutuslautakunnalle tästä valmistelusta, että yhdin näihin puheenvuoroihin, mitä täällä on ollut, että sieltä sitten tuli semmoinen ratkaisu, mikä voi olla hyväksyttävissä tänään. Ja ymmärsin, että siellä se ratkaisu löytyi keskustelemalla, joka on minusta aina niin kuin hyvä lähtökohta päätöksenteolle. Ja erityisen iloinen täytyy olla siitä, että Tavastilan koulu ei tässä yhteydessä lakkauteta, sillä onhan se koulu nyt ihan eri asemassa kuin muut koulut. Ja peruste on jo pelkästään maantieteellinen, koska se on siellä omana yksikkönä. Ja ylipäätänsäkin reuna-alueille nämä koulut on aivan erilaisessa merkityksessä kuin täällä tiiviimmällä kaupunkialueella, missä on myös muuta tekemistä, mutta näillä reuna-alueilla se on yleensä se koulun piha, mihin kokoonnutaan myös vapaa-ajalla ja jo kaiken ikäisissä. Ja uskokaa tai älkää, että kyllä meitä on aika paljon, jotka arvostaa tällaista maaseutumaista asumista ja kyläyhteisöä, että annetaan nyt perheiden vaikuttaa Tavastilan koulun jatkoon sillä, että miten he sijoittuvat alueelleen. Ja ylipäätänsä tätä palveluverkkoa on ohjannut nämä kiinteistöselvitykset ja olemassa olevien rakennusten kunto. Että uudet rakennukset, koulut on rakennettu, minne on rakennettu. Ja päivitystä kaipaavat koulut sattuvat olemaan missä ovat. Että tällähän ei oikeastaan mahda mitään. Että palveluverkkoa on ohjannut väkisin nämä viime vuosien aikana koulurakennuksia koskien tehdyt päätökset. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että näillä nykyisillä koulurakennuksilla on tultava toimeen. Mutta jokaisen koulun lakkautuksesta päätetään erikseen. Ja siinä yhteydessä lapsivaikutusten arviointi tulee tehdä paljon tarkemmin kuin se on tehty nyt. Ja mitkä ovat ne kustannukset, joita syntyy välillisesti ja suoraan näistä koulujen lakkauttamisesta? Esimerkiksi millaisia lisätilaratkaisuja tarvitaan niihin kouluihin, minne lakkautettavan koulun oppilaat siirtyvät, kuten tässä nyt on mainittu se Aittakorpi. Käykö osa koulua parakeissa koulun pihalla? Entä millaisia panostuksia tarvitaan leikkipuistoisiin ja ulkoliikuntapaikkoihin, kun koulun pihaa ei enää ole? Mitä uusia liikennejärjestelyjä tarvitaan esimerkiksi Pirosenvuoren pienille ekaluokkalaisille, jotka siirtyvät Langinkosken kouluun? On Langinkoski-Ruonala-Lankilan T-risteys tosi haastava, kun ei siinä oikein osaa autoilijatkaan aina ajaa. Ja toiveeni onkin, että näiden koulujen lakkauttamisen valmistelussa otetaan tekninen toimi heti mukaan ratkomaan näitä ja monia muita kysymyksiä. Valtuutettu Vuorela. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kapinallisena kannatan valtuutettu Eerolan esitystä. Kiitos. Kiitos. Ja nyt, koska itsekin olen tätä tässä nyt ollut hivenen hämmentämässä, siis on hyvä, että pidetään välillä taukoja, niin ne asiat selviää, niin minä nyt totean, että perussuomalaisista valtuutettu Eerola on tehnyt muutosehdotuksen. Palveluverkkoselvitys hyväksytään vain varhaiskasvatuksen osalta, jota valtuutettu Vuorela on kannattanut. Ja sitten meillä on valtuustotoivomus, joka on koko perussuomalaisten valtuustoryhmän toivomus. Menemme eteenpäin ja emme taaksepäin vilkuile. Valtuutettu Kuisma. Puheenjohtaja ja arvon kanssavaltuutetut sekä muut kuulijat. Ei ole koskaan helppo tehdä päätöstä siitä, että jonkun lähikoulu lakkautetaan, vaikka tilalle tuleekin uusi lähikoulu. Tähänkin päätökseen tarvitaan Kotkan arvojen mukaista rohkeutta, tehdä niitä toimia, jotka pitkällä aikavälillä tasapainottavat kaupungin taloutta. Toivon, että emme jatkossakaan pidä kynsin hampain kiinni huonoista tiloista ja puramme myös kiinteistöjä, joille ei ole käyttötarkoitusta. Jotakin kertonee se, että vaikka tämä asia on herättänyt keskustelua, niin juuri mitään ei ole kuulunut Otsolan suunnalta. Kaikki haluavat lapsensa terveeseen ja nykyaikaiseen kouluun, vaikka se olisi vähän kauempana, jotta lapsen terveys ei vaarannu huonokuntoisessa koulussa. Raha ei kasva puissa, mutta tämän jälkeen toivottavasti pystymme edes hiukan paremmin panostamaan oppimisen tuen muutoksen aiheuttamiin haasteisiin. Jos minun täytyy valita, niin valitsen aina mieluummin kiinteistöistä kuin henkilöstön vähentämisen. Kun perhe kohtaa haasteita lapsen oppimisen polulla, niin suurempi merkitys on sillä, että lapsi pääsee tarkoituksenmukaiseen ryhmään, kuin sillä, onko koulumatka lyhyt. Kaikki eivät onneksi tätä haastetta kohtaa, mutta he, jotka sen ovat kokeneet, sen varmasti ymmärtävät. Kaikille koululaisille ei välttämättä nytkään löydy tästä kaupungista sopivaa opetusryhmää. Tarpeita on niin monenlaisia.
Toivon myös, että olemme tässä päättäneet tulevaisuudessa olevista koulujen lakkautuksista, niin toteutamme, kun ne vielä tulevat yksi kerrallaan päätettäviksi, etteivät nämä jää puolitiehen. Ketään ei auta ja helpota näissä asioissa soutaminen ja huopaaminen, ei lapsia, huoltajia ja koulujen henkilöstöä. Olen ollut viime valtuustokaudella vahvasti kannattamassa Hovinsaaren päiväkodin rakentamista kuuluessani kasvatuksen ja koulutuksen lautakuntaan, sillä pidän sitä Hovinsaaren alueelle erityisen tärkeänä. Ja siellä alueella on lapsia, jotka eivät välttämättä päädy varhaiskasvatuksen piiriin, jos päiväkoti on kauempana. Hovinsaaren päiväkoti on myös erityisen hyvin tämän kaupungin julkisen liikenteen varrella, ja sinne saadaan varmasti lapsia muualta kaupungista, kun osa huoltajista voi viedä sinne lapsen työmatkalla, myös julkisella liikenteellä. Toivon, että Metsolan päiväkodin mahdollisen peruskorjauksen suhteen tullaan noudattamaan vahvaa harkintaa. Tarvitsemmeko erityisesti sille alueelle päiväkotia? En keksi syytä, miksi Metsolassa asuva perhe ei voi viedä lasta hoitoon Hovinsaaren päiväkotiin. Kun taas tunnutaan ajattelevan, että hovinsaarelaisille ongelmatonta kuljettaa lapsia. Olisin kuitenkin toivonut vahvempaa lapsivaikutusten arviointia, niin kuin moni muukin täällä. Haluan myös uskoa, että kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta on reilu ja rohkea ja tekee jatkossa tähän palveluverkkoon liittyviä päätöksiä tarvittaessa tietoon perehtyen, kun virkahenkilöstö niitä esittää. Tarvittaessa muuttaa oppilaaksiotteluita, jos siihen tulee tarve, kun emme voi taata, missä milloinkin perheet asuvat. Tai jos kaikki pienryhmät eivät mahdu tilojen takia, niin silloinkin tasapainotetaan tilannetta tarvittaessa tekemällä nopeitakin muutoksia. Kiitos. Valtuutettu Hurtta. Ja lupasin tuossa muuten tauolla muistuttaa, ei nyt kohdistu valtuutettu Hurttaan, vaan kaikkiin teihin, että innostuksissannekin puhukaa sinne mikkiin. Kiitos. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Halusin hiukan täsmentää tässä aikaisemmin esitettyä kysymystä. Maarit Räsänen tuossa kysyi, että meillä oli siellä kaupunkirakennelautakunnan osalta merkintää, että Hovinsaaren koululla ei ole asemakaavassa suojelumerkintää, ja tutkailin sitä asiaa, ja todellakin niin lainvoimaiset asemakaavat Hovinsaaren osalta löytyy vuodelta 1975, josta en löydä SR-merkintää. Yleiskaavassa sellainen löytyy, mutta sitä ei mainita selostusosiossa. Ja sitten toisaalta taas 2018 vuodelle osayleiskaavan valmistelua varten tehty selvitys, niin siellä kyllä mainitaan, että se olisi asemakaavalla suojeltu rakennus. Että minä en nyt ihan pysty tässä vedenpitävästi sanomaan, että mikä näistä on totuus. Että tämä varmaan joku virkahenkilö sitten selvittää. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Valtuutettu Keveri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Ja haluan kiittää valtuutettuja arvokkaista ja hyvistä puheenvuoroista. Ja voin vakuuttaa, että kaikki nuo, mitä te olette tässä esittäneet, niin ne ovat pohdituttaneet tuolla kasvatus- ja koulutuslautakunnassa minua itseäni ja varmaan muitakin. Ensin sanon tuosta, mistä valtuutettu Posti sanoi tuosta Aittakorven tilanteesta, niin ei se nyt ihan niin ole, että se tuplaantuu se määrä. Aittakorvassa on suurimmillaan ollut 300 oppilasta. 3 vuoden päästä siellä on laskettu olevan 336 oppilasta. Eli kyllä sinne varmaan voi tuoda pussin tai kontin heitä varten, niin kuin Pekka itsekin totesi äsken ryhmässä. Mutta se, mitä halusin puhua, niin olemme päättämässä lyhyen kuntapolitiikka-urani tärkeimmästä asiasta. Ja siihen liittyy vahvasti se koulumaailmaan liittyvä uudistus, se oppimisen tuen uudistus, jota jo valtuutettu Kinnunen tuossa kauhisteli. Ja kyllä minäkin nyt niin kuin en tiennyt tähän joutuvani tässä näin koville. Mutta kyllähän meidän päättäjän pitää punnita asioita tarkkaan ja nähdä kirkkaasti tulevaisuuteen, eikä vaan miellyttää niitä äänestäjiä. Kyllä tuo aika oli lyhyt, vaikka pohjalla oli se FCG:n selvitys 2023 ja kiinteistöpuolen selvitys viime vuodelta ja iltakoulut ja monet kokoukset ja pohdinnat, niin kyllä se 6 päivää ja 6 yötä ei ole tuntu todella lyhkäiseltä. Ja mulla on aina ollut periaatteena, että asioihin pitää perehtyä kunnolla, mutta kyllä tämä nyt oli, että osaa sanoa ei tai juu.
Baarin housut ei saa olla se ainoa vaihtoehto, mutta kyllä se nyt tuntui jossakin vaiheessa, että se on se ainoa vaihtoehto pöydälle jättämisenä. Mutta onneksi se vältettiin, koska tämä asia olisi jäänyt roikkumaan todella pitkäksi aikaa ja kyllä ne pitää nuo koulut ja opettajat ja oppilaat ja perheet saada, niin kun, että heillä on joku tieto, mitä tulee. Epävarmuus on kaikkein kauheinta. Meidän oma kaskoryhmän jäsenet on elämän ruuhka-aikaa eläviä ja töissä käyviä ihmisiä, niin kyllä säälitti, että pommitin heitä niin kuin yölläkin. Anteeksi siitä. Mutta onneksi meillä oli sitten kuntapolitiikan konkari ja varhaiskasvatuksen opettaja vähäsen meitä siellä ohjaamassa oikealle tielle. Noita alustavia viranhaltijoiden esityksiä, niitä oli turhauttavan paljon alun perin, mutta onneksi niitä sitten oli, koska niistä löytyi jonkinlainen tasapainoinen, suht koht tasapainoinen kokonaisuus tähän. Ja muiden ryhmien kanssa oli todella hyvää yhteistyötä. Se oli tiivistä ja rakentavaa ja kunnioittavaa. Läpi prosessia lautakunnan puheenjohtaja sitoutui ja hänellä oli asiantuntemusta hoitaa tätä asiaa. Anteeksi. Joo, sanon vaan sen verran vielä tässä, että oli kyllä hankalaa, että kun kumarti jonnekin suuntaan, niin pakko oli pyllistää toiseen suuntaan. Että ei nyt pyllistetä ainakaan tulevaisuudelle. Kiitos. Valtuutettu Tarvainen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, siirrytään pyllistelystä koulumatkaa ja hyötyliikuntaa sen sijaan tässä puheenvuorossa. Eli haluaisin käyttää puheenvuoron kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan jäsenenä ja yhdyn aikaisempiin puheenvuoroihin siinä mielessä, että ei todellakaan ollut mikään helppo prosessi, mutta yhtenä merkittävimpänä lieveilmiönä haluan nostaa esiin lasten ja nuorten liikunnan määrän vähentymisen palveluverkkoon kohdistuvien muutoksien myötä, eli tutkitusti kun koulut sijaitsee 1-3 kilometrin säteellä, niin nuoret liikkuu nämä koulumatkat niin sanottujen ruismoottoreiden voimin, oli sitten jalkojen alla pyörä, tennarit tai vaikkapa vanhoina aikoina puhutut sukset. Ja sitten kun nämä koulumatkat kasvaa, niin tietysti koulumatkat kuljetaan jollain muulla liikkumisvälineellä, bussilla tai vanhempien autokyydillä, niin toivon tulevaisuudessa kaikilta valtuutetuilta sitä, että laitetaan tuonne korvan taakse se, että meidän lapset ja nuoret tarvitsevat kasvavissa määrin tukea, erilaisia resursseja ja toimenpiteitä, joiden avulla sitten tätä vähentynyttä liikkumisen määrää kompensoidaan. Lautakunnan jäsenenä olen myös tyytyväinen siihen, että palveluverkkoselvityksessä ja tässä prosessissa on huomioitu mahdolliset segregaatiovaikutukset. Haluan korostaa sitä, että segregaation huomioiminen ja sen ehkäisy ei ole mikään yleisvasemmistolainen politiikan linja. Segregaatio on tosiasiallinen yhteiskunnallinen ongelma. Varsinkin kasvukeskuksista meillä on jo vakaviakin esimerkkejä siitä, että mitä paha alueellinen eriytyminen aiheuttaa. Yleinen turvattomuus lisääntyy, väkivalta kasvaa, virkavalta ja sosiaalitoimi työllistyy. Sosioekonomiset ongelmat yleensä tuppaa kertaantumaan, varsinkin lähiöalueilla, ja ne heijastuu sitten opetuksen järjestämiseen ja perheiden arkeen. Olen erittäin tyytyväinen, että segregaatio tältä osin on huomioitu tässä palveluverkkoselvityksessä. Jos vertauskuvia haluaa vielä tähän loppuun käyttää, niin segregaation vaikutuksien sivuuttaminen nyt ja tulevaisuudessa olisi sama asia kuin sulkisi silmät autoa ajaessa. Eli vastuutonta. Kiitos. Valtuutettu Sibakov. Kiitos puheenjohtaja. Hieman historiaa perusopetuksen osalta. Eli Pihkoon on rakennettu uusi koulu vanhan tilalle. Hakala ja Rauhalan koulut on päätetty yhdistää vuonna 2023 ja molemmat on jo nyt purettu. Karhulan koulukeskuksen rakentaminen on käynnissä ja siihen sijoittuvat nykyiset Karhulan Helilä ja Karhulan lukio. Otsolan koululla on toteutettu useita sisäilmaremontteja vuosien aikana ja Ruonalan koulun isompi remontti tehtiin noin parikymmentä vuotta sitten. Hovinsaaren koulussa toimii vanhan selvityksen mukaan pienryhmiä ja valmistavaa opetusta. No, sitten nykypäivään. Nyt meihin valtuutettuihin on ollut yhteydessä useat eri tahot, jotka ovat huolissaan koulujen mahdollisista sulkemisista. Niistähän päätetään nyt. Myös yksittäiset kansalaiset ovat ilmaisseet huolensa
Ja kaikki tämä tuntuu kaikuvan vähän niin kuin kuuroille korville. Kivat on puheet, mutta sitten kun äänestykseen mennään, niin sitten äänestetään ryhmän mukana. Minun mielestäni perusopetuksen palveluverkkoon ei tulisi koskea ollenkaan. Ongelmana on kuitenkin Kotkan kaupungin talous, johon on aina vedottu, kun kouluja suljetaan. No sen ymmärrän, jos rakennus on niin huonokuntoinen, että se on suljettava. Mutta sitten se täytyy myös purkaa mahdollisimman nopeasti, ettei rakennus jää rasittamaan kaupungin taloutta. Aina kun puhutaan rahasta, niin säästöjä etsitään kouluista. Niitä pyritään yhdistämään eli lopettamaan. Jälleen kun puhutaan rahasta ja etsitään säästöjä, niin esimerkiksi maanhankintaa löytyy aina rahaa tai vastavalmistuneen tapahtumakeskuksen rahoitukseen, joka vuodelta kasvaa. Mutta sehän ei haittaa, sillä aina voi sulkea koulun tai päiväkodin. Muistuttaisin valtuutettuja siitä, että tällä hetkellä niissä päiväkodeissa sekä kouluissa päivänsä viettävät lapset päättävät tulevaisuudessa meidän tulevaisuudestamme, kun osa heistä toimii luottamustehtävissä eri sektoreilla, esimerkiksi hyvinvointialueilla. Sehän ei tietenkään nyt haittaa meitä, mutta tulevaisuudessa kyllä, meidän ikääntyessä on sitten turha itkeä ja kiukutella, kun palvelut vähenevät eikä vanhuutemme ole enää arvokas. Ja kannatan myös valtuutettu Juho Eerolan tekemää muutosesitystä. Kiitos ja anteeksi. Valtuutettu Mielonen. Joo, puheenjohtaja. Jatka vähän samalla teemalla kuin valtuutettu Sipakov, eli näistä kouluverkon tavoitelluista taloussäästöistä. Kouluverkkoa käsitellessä ehkä se hoetuin mantra yleisesti on, että laitetaan rahat palveluihin eikä seiniin. Ja tämä on helposti myytävä yksinkertaistus, jonka taustalla on ihan oikea ajatus, koska kouluissa kokonaisuutena maksaa muukin kuin se lasten opetus. Mutta se on, hyvät valtuutetut, myös vähän harhaanjohtava. Jos koulujen lakkautusten säästöpotentiaalia katsoo esimerkiksi nyt käsillä olevan esityksen osalta, on kiinteistökulujen nettosäästö kohtuullisen pieni. Sitä alentaa myös kiinteistöjen purkukulut, tasa-arvon poistot ja muut mahdolliset investoinnit ja lisämenot, kuten koulukyydit. Esimerkkinä Hovinsaaren koulun lakkauttamisen seinäsäästö on lähellä nollaa. Talo on kulttuurihistoriallisesti arvokas kohde, jota ei pureta, eikä todennäköisesti koskaan saada ulos myytyä. Ja jos se nyt suunnitellusti lakkautetaan, mikään ei poista Kotkan tarvetta ylläpitää kyseessä olevaa arvokiinteistöä. Ja Karhulan puukoulun kohtaloa ei sille varmaan kukaan halua. Koulukäytöstä muuhun muuttaminen on myös tietenkin sitten iso kustannus. Mutta mistä ne säästöt sitten syntyvät? Ne syntyy opetushenkilöstöä ja kiinteistöpuolen henkilöstöä vähentämällä. Säästöt syntyy opetusryhmiä yhdistämällä, jolloin opetusryhmät kasvavat ja lapsia voidaan opettaa pienemmällä henkilöstömäärällä. Opetustoimenjohtajan vastauksessa omaan kysymykseeni niin 20 henkilötyövuotta on nyt arvioitu, että opetuksesta vähenee ja 19 kiinteistöpuolelta. Seinien lakkauttaminen ei siis tarkoita, että jatkossa opetustoimella olisi enemmän resursseja käytössä, kun seinistä on luovuttu, vaan henkilöstöä lähtee aina seinien myötä. Ja hyvät valtuutetut, kysymys kouluverkosta on paljon muutakin kuin opetusta. Se on kysymys yhdyskuntarakenteesta, asuinalueiden elinvoimasta ja miten kuntalaisille tarjotaan mahdollisimman hyvin lähipalvelua. En panisi jatkossa pahakseni, jos tulevaisuudessa kouluverkkoa valmistelisi esimerkiksi kaupunkisuunnittelu ja tekninen toimi opetustoimen toimeksiannosta. Opetuksen substanssiosaajat kertoisivat asiantuntijoina määreet pedagogisesta näkökulmasta, mutta valmisteluvastuu kuuluisi niille tahoille, jotka katsovat kaupunkia kokonaisuutena. Tämän selvityksen osalta kaupunkirakenne on tehnyt oman vaikutusarvionsa vasta lautakunnan erikseen niin päätettyä. Ongelma nykyisessä siiloutuneessa mallissa päättää palveluverkoista on, että kukaan ei hallitse kokonaisuutta. Karhuvuoren alueella on liikkeellä paljon eri palveluverkkojen supistamisesityksiä. Liikuntatoimi, urheilutalon osalta, opetus- ja varhaiskasvatus tänään ja ensi kuussa hyvinvointialue omilla tahoillaan tekee omasta näkökulmasta näitä päätöksiä. Tämä ei ole kestävää kaupunkikehityksen johtamista mielestäni. Ja tähän lopuksi totean, että Vasemmistoliitto oli jättämässä valtuustotoivomuksen samasta aiheesta kuin perussuomalaiset, ja totean ryhmän puolesta, että ollaan tämän perussuomalaisten valtuustotoivomuksen kannalta liittyen tähän Otsolan oppilaaksiottoalueeseen. Valtuutettu Virtanen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut,
omassa roolissani, niin ensinnäkin kiitokset lautakunnalle hyvästä työskentelystä ja siitä työstä, mitä olette tämän asian eteen tehnyt. Ilman lautakuntaa ja lautakunnassa tehtyä työtä, niin emme pystyisi tänään asiasta päättämään. Monessa puheenvuorossa on viitattu kiireeseen, kiireen tunteeseen, ja sen osalta on valmis ottaa pienen osan ainakin omille hartioilleni, mutta tässä samassa yhteydessä myös korostan sitä, että ihan oikeasti meidän on ollut kyettävä tekemään näitä päätöksiä tässä ajassa. Meidän opetustoimi ja varhaiskasvatus, ilman että heillä on tietoa siitä, että minkälainen se meidän tulevaisuuden palveluverkko, niin heidän on todella vaikeaa suunnitella muun muassa henkilöstöresursseja. Meillä joka vuosi rekrytoidaan muun muassa jo opettajia, ja tällä hetkellä me rekrytoidaan niitä määräaikaisiin työsuhteisiin, koska ei ole varmuutta siitä tulevasta kouluverkosta. Kaikkinensa semmoinen pitkäjänteinen suunnittelu on helpompaa, kun tietää vähän, että mitä siellä tulevassa on vastassa. Ihan lyhyesti vaan tuohon valtuutettu Sipakovin puheenvuoroon. Talous ei ole ollut se ajuri, miksi tätä tehdään, vaan kyllä se ajuri tulee siitä, että meidän lapsimäärät tippuu. Jo tänä vuonna meillä on 8 perusopetuksen ryhmää vähemmän ja 8 opettajaa sen myötä vähemmän kuin siis tänä lukuvuonna kuin edellisenä. Eli kyllä näitä henkilöstöön tulevia vaikutuksia tapahtuisi ilman, että me kouluverkkoon tehdään yhtään mitään. Ja se tulee siitä, että ne meidän lapset vähenee niin paljon kuin ne vähenee. Sitten ehkä tulevaan ei hirveästi kannattaisi kiinnittää huomiota ennen kuin päätös on tehty, mutta nostan kuitenkin tässä vaiheessa esiin sen, että nyt tämän päätöksen jälkeen, kun lähdetään talousarviovalmisteluihin, taloussuunnitelmakauden valmisteluihin, niin siellä on kyettävä huomioimaan riittävät määrärahavaraukset siinä vaiheessa, kun näitä suljettuja kouluja pitää alkaa purkamaan, eli nyt kyseessä Ruonala ja Otsola. Ei ole mitään järkeä jättää niitä roikkumaan sinne meille pitkiksi aikoihin, vaan kyllä ne on kyettävä purkamaan ja siihen me tarvitaan määrärahavarauksia. Se maksaa, se on kertamaksu, toisin kuin niistä, mitkä meille jää vuositolkulla tuonne roikkumaan, jossa pidetään alkuun lämpöjä päällä siinä toiveessa, että saadaan myytyä ja sitten pikkuhiljaa laitetaan lämmöt alas ja edelleen ne siellä meillä kiinteistössä roikkuu. Eli tämä asia pitää huomioida. 10 sekuntia aikaa, niin pyydän uuden puheenvuoron. Kiitos. Valtuutettu Hyyryläinen. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, sinänsä ihan ilahduttaa kuulla, että tässä salissa on pidetty monenlaisia puheenvuoroja kouluista ja tuntuu, että ymmärretään se, että tämä ei voi olla eikä saa olla mikään yksinkertainen Excel-harjoitus, kun palveluverkkoa muokataan, vaan että tämä jokainen muutos tähän palveluverkkoon, niin niillä on todella monipuoliset ja laaja-alaiset vaikutukset eri tavoin meidän kuntalaisten ja kunnan elinvoimaa. Ja miksei olisikaan, että lapsihan viettää niin kuin lapsuudesta, missään hän ei vietä niin paljon aikaa kuin päiväkodeissa, varhaiskasvatuksessa ja koulussa yhteensä. Et kotona voi olla, niin kuin jos uniajan laskee mukaan, niin ehkä sitten enemmän, mutta muuten niin totta kai sillä on merkittävät vaikutukset ja kasvuun ja kehitykseen. Se, mikä tässä ehkä sitten hieman ihmetyttää, että kun meillä on kaupunkistrategiassa strategisena tavoitteena luomme kasvatuksen ja koulutuksen kautta elinvoimaa, niin nyt kuitenkin kaikki puheet myöntää oikeastaan sen, että kyllä sinne elinvoima ottaa osumaa tässäkin päätöksessä eri tavoin, niin mitkä on ne keinot, joilla me tavallaan kompensoidaan tätä elinvoimamenetystä, joka tulee tämän verkon muutosten myötä. Itse näkisin sen niin, joskus tässä valtuutettu Posti taisi joskus sanoa tässä salissakin, että tämähän antaisi sen mahdollisuuden, että ne ryhmäkoot ei kasvaisi niin pieneksi, jos ei vähennettäisikään henkilöstöä niin paljon. No se on resurssikysymys, mutta se on poliittinen päätös myös, minkä voi tehdä. Toinen sellainen, mikä liittyy kyllä etäisesti resursseihin, mutta mistä ei oikeastaan puhuttu, niin on tämä tilan käyttö. Et meillä on nyt lähdetty vähän sellaisella suunnitelmalla, että jos koulu on piirretty vaikkapa 500 oppilaalle, niin siellä pitäisi sitten olla mahdollisimman lähelle se 500 oppilasta, jotta se on kannattavaa. Mutta
Tosiasiahan on niin, että jos siellä on se 500 oppilasta, niin silloin jokainen tila on täydessä käytössä. Ja nyt kun meillä on todellisuus tänäkin päivänä, plus varmaan tulee vielä lisääntymään tuon tuen uudistuksen myötä, että me tarvitaan sellaista ylivuototilaa. Meillä pitää olla eriyttäviä tiloja, me jaetaan niitä ryhmiä siellä kouluissa useampaan tilaan, niin itse asiassa, jos se koulu on vaikka piirretty 500 oppilaalle ja siellä on sitten todellisuudessa 300-400 oppilasta, niin se voi silti tuntua hyvinkin täydeltä se koulu. Elikkä tämä voi tässä selvityksessä tai muutoksessa olla ihan sellainen hyväkin laadullinen asia, että siellä on vähän sitä väljää, eikä niin hirttäydytä siihen lukumäärään, että meillä täytyy olla se niin kuin koko ajan täydellä kapasiteetilla. Kiitos. Valtuutettu Sibakov. Kiitos puheenjohtaja. Sopiiko, että luen 7 lausetta, noin 7 lausetta tästä adressista, minkä Hovinsaaren koulun porukka on jättänyt valtuustolle? Sitä ei varmaan ole kaikki lukenut. Jos sopii, niin luen. Me allekirjoittaneet vaadimme Hovinsaaren koulun säilyttämistä, jotta Hovinsaari säilyy lapsiperheille soveliaana asuinalueena ja koulumatkat pysyvät turvallisina. Hovinsaaren koulu on sisäilmaltaan täysin terve. Upea arvorakennus on toiminut Hovinsaaren sydämessä vuodesta 1907. Hovinsaaren koulu on säilytettävä. Ei ole homekoulu, järjenkäyttö sallittu. Olkaakin nyt kerrankin fiksuja ja säilyttäkää Hovinsaaren koulu. Pienet ei uskalla mennä isoihin kouluihin, ja tämä koulu on upea, koska se on niin ihanan pieni, ja kaikki tuntee toisensa, ja on turvallinen olo. Nämä ovat siis kansalaisten jättämiä lauseita tänne adressiin. Joku on kirjoittanut, ajatelkaa lapsia. No, täällä oli edes valtuutettu, joka ajatteli vähän liikaakin lapsia, mutta siihen ei mennä, se on huono juttu. Täällä on Tommi Metsola kirjoittanut, tämä on viimeinen, tehkää jotain muuta, mistä on hyötyä. Ei ole muuta sanottavaa kuin herätkää nyt vittu. Kiitos. Valtuutettu Virtanen. Arvoisa puheenjohtaja, ihan sattumalta jäi edellisessä puheenvuorossa nostamatta esiin tämä Hovinsaaren tilanne. On sääli ja harmi, että Hovinsaaren kaltaisella asuinalueella, joka on lähellä meidän kaupunkikeskustaa, niin valitettavasti se lapsien määrän tilanne on se, mikä on. En ole pedagogi, mutta jos katsoo esimerkiksi lukuvuotta 28-29, niin näillä lapsimäärillä, mitä meillä nyt on olemassa olevia lapsia, jos ensimmäisellä luokalla on 5 lasta, toisella 6, 3. luokalla 3 lasta, 4. 10 ja 5. 11. On aivan varma, että laadukas opetus tämmöisellä oppilasrakenteella on tosi hankala järjestää. Valtuutettu Pujula. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. En tästä opetuksesta niinkään, tässä on niin paljon puhuttu, mutta turvallisuudesta se minua huolestuttaa, etenkin toi Merituulen silta, jotka Hirsaaresta ja sieltä päin kulkevat kaupunkiin. Jokainen, joka on kulkenut sitä talvella, on nähnyt sen, mikä vaarapaikka se on, vaikka se on leveä silta ja siinä on rekoille sanottu, että ne pitää puhistaa ne kuomut sieltä. Sieltä lentää semmoisia tiiliskiven kokoisia palasia siihen kulkureitille, että se on jokavuotinen ilmiö, on se vähentynyt välillä, mutta välillä on niin kuin lisääntynyt. Ja sama just kun Tarja Rantaruikka otti tämän Langinkosken, niin kyllä nämä on vaaran paikkoja pienille lapsille ja muillekin. Niin, että niihin pitäisi kiinnittää huomioon, vaikka matkat on suht koht lyhyet ja alittaa sen 3 kilometriä, mutta turvallisuus se on tärkeä. Kiitos. Valtuutettu Mielonen. Joo, ihan lyhyesti kommentti Hovinsaaren koulun tilanteesta ja Virtasen kommentille. On ihan totta, että ne oppilasmäärät on hyvin huolestuttavia, mutta kuten tiedetään, niin kyllähän ne oppilasmäärätkin riippuu siitä, että mihin piivottimella vedetään se oppilaaksiottoalue. Ja Hovinsaaren koulun osaltakin varmasti olisi tehtävissä asioita, jos me haluttaisiin pitää se kouluna elinvoimaisena, niin kuin tähän asti ollaan haluttu tehdä. Ja me itse vastustan Hovinsaaren koulun lakkauttamista ja pidän sit ehdottomana edellytyksenä sitä, että me sidotaan se siihen, että sille koululle keksitään jotain muuta käyttöä.
jotta sille koululle ei käy niin kuin vaikka Karhulan puukoululle on ikävä kyllä käynyt. Ja sen takia toivon, että tässä valtuustossa löytyy ymmärrystä tulla Vasemmistoliiton esityksen taakse. Valtuutettu Montonen. Kiitos pikaisesti. Olen itsekin huolestunut muun muassa Langinkosken sillan ylittämisestä pienillä koululaisilla. Itse olen nähnyt, kun lapset menee siltarummunalta ja poikkeaa monenlaisissa reiteissä ja Langinkosken sillan kohdalla, niin siitä on kyllä tosi helppo poiketa sinne kiinnostavalle koskelle. – 25 puheenvuoroa on käytetty, nyt ei ole enää puheenvuoropyyntöjä. Tämä keskustelu on päättynyt. Ja nyt tämän keskustelun aikana on tehty 3 muutosesitystä. 2 niistä on Vasemmistoliiton muutosehdotuksia ja sitten 1 on valtuutettu Eerolan tekemä ja Vuorelan ja Sipakoffin kannattama. Ja meillä on olemassa kaupunginhallitus, ja mä olen nyt tekemässä teille esitystä äänestyksestä, jonka me sitten yhdessä hyväksymme. Eli meillä on olemassa kaupunginhallituksen päätösehdotus, jota mä tästä eteenpäin nyt tässä kohtaa kutsun pohjaehdotukseksi. Siinä on 6 eri kohtaa. Ja nyt nämä Vasemmistoliiton ehdotukset kohdistuu 2 niistä kohdista, 2 eri kohtaan. Tämä ensimmäinen kohdistuu Karhulan koulualueeseen ja siinä se keskeinen sisältö, mä luen sen sanatarkasti täältä vielä sen eron, se keskeinen juttu on siinä, että alueen 6 luokat jää sinne jatkaa opintojaan siellä omissa alakouluissaan. Se on sen esityksen keskeinen sisältö. Ja sitten tämän toisen esityksen keskeinen sisältö, että Hovinsaaren koulua ei lakkauteta ennen kuin sille rakennukselle keksitään, ei keksitä, vaan sille syntyy järkevä jatkokäyttö sitten. Ja mä esitän, että nämä 2 esitystä, niin nämä peräjälkeen äänestetään sitä kyseistä kohtaa vasten siellä pohjaesityksessä. Eli Karhulan koulualueen esitykset ovat vastakkain, jolloin sitten niistä voittava, enemmän kannatusta saanut, se siirtyy sinne pohjaesitykseen. Ja sitten äänestetään se toinen vasemmiston esitys Hovinsaaresta ja voittanut siirtyy tai jää pohjaesitykseen. Ja sitten 3. esitys on, että meillä on koko pohjaesitys, ja se koko pohjaesitys äänestetään sitten tätä Eerolan esitystä vastaan. Sanoinko ymmärrettävästi? Hyvä. Ja nyt sitten valmistaudutaan ensimmäiseen äänestykseen, ja kuten muistatte, pari tuntia sitten totesin, että luen tämän pohjaesityksen vain 1 kertaan. Eli meillä on olemassa pohjaesitys Karhulan koulualueesta, ja nyt tämä Vasemmistoliiton muutosesitys kuuluu seuraavasti. Karhulan koulualue, muutosesitys. Käpylän koulun alueen 6. luokan oppilaat jäävät Käpylän kouluun lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien. Karhulan koulusta muodostetaan lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien vuosiluokkien 6-9 yhtenäiskoulu, johon Otsolan koulun 6. luokkien oppilaat siirtyvät 2027-2028 ja 2028-2029.
Kyminkartanon ja Käpylän koulun alueen 6. luokan oppilaat jäävät Kyminkartanon ja Käpylän kouluihin lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien. Otsolan koulu yhdistetään Käpylän kouluun, jossa järjestetään opetus vuosiluokille 1-6 lukuvuoden 2029-2030 alusta lukien. Alueen esiopetus järjestetään lukuvuosina 2029-2030 ja 2030-2031 varhaiskasvatuksen vapautuneissa tiloissa. Ja äänestyksessä se kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa, ja tämä äsken lukemani on ei. Ollaanko me valmiita? Eli sitten ei muuta kuin ruvetaan äänestämään. Mitä se on nyt sitten? Ja nyt on 51 ääntä annettu, eli kyllä ääniä on 41 ja ei ääniä on 10, tarkoittaa sitä, että pohjaesitys eli se kaupunginhallituksen esitys, siitä tulee valtuuston päätös. Päätösesitys. Aivan, päätösesitys. Hyvä tarkennus. Ja sitten mennään seuraavaan. Ja tämä seuraava Vasemmistoliiton muutosehdotus niin koskee Kotkansaaren koulualuetta ja Langinkosken koulualuetta. Ja nyt luen sen muutosesityksen siltä osin, taikka itse asiassa muutosesitys Kotkansaaren koulualueen osalta. Hovinsaaren koulu jatkaa toistaiseksi nykyisellään ja se yhdistetään Kotkansaaren kouluun vuosiluokkien 1-5 sekä esiopetuksen osalta siten, kun Hovinsaaren koulurakennukselle on löytynyt uusi käyttötarkoitus, suluissa Hyvän Tuulentien itäpuoli. Ja tässä on toinen kohta myöskin tässä pohjassa, ja siihen ei esitetä muutoksia. Eli Hirssaaren, Rytäniemen ja Ristiniemen alueet siirretään Mussalon koulun oppilaaksiottoalueesta Kotkansaaren koulun oppilaaksiottoalueeseen lukuvuoden 2027-2028 alusta lukien. Tämä siis säilyy tässä kohtaa ennallaan. Ja kun tämä asia vaikuttaa myöskin Langinkosken koulualueeseen, niin sinne Langinkosken koulualueen kohta muutetaan. Esitetään muutettavaksi. Hovinsaaren koulun oppilaaksiottoalueen osa Hyvän Tuulentien länsipuolelta yhdistetään Langinkosken koulun oppilaaksiottoalueeseen siten, kun Hovinsaaren koulurakennukselle on löytynyt uusi käyttötarkoitus. Suluissa muilta osin Hovinsaaren koulu yhdistetään Kotkansaaren koulun oppilasalueeseen. Piste. Ja nyt tuo kaupunginhallituksen tekemä esitys on se pohjaesitys, mistä sanoin käyttäväni nimeä, johon ei tullut muutosta ensimmäisessä äänestyksessä. Se on jaa. Tarkennan vielä. Äänestämme nyt näistä kahdesta koulualueesta, siis emme koko esityksestä. Kotkansaaren koulualueesta ja Langinkosken koulualueesta. Ja tämä pohjaesitys, hallituksen esitys, on jaa, ja tämä äsken lukemani muutosesitykset Vasemmistoliitolta niin ovat tässä äänestyksessä ei. Siellä on puheenvuoropyyntö. Minä olen lopettanut keskustelun. Jos on jotain epäselvää tästä, mitä sanoin, niin sitten toki vastaan. No niin, eli me ollaan valmiita äänestämään. Hallituksen pohjaesitys ja vasemmiston muutosesitykset
Kotkansaaren ja Langinkosken koulualueelle ei. Ja 51 ääntä on annettu, kyllä eli jaa-ääniä 41 ja ei-ääniä 10. Tarkoittaa sitä, että tässä äänestyksessä niin tämä pohjaesitys, niin se tulee hyväksytyksi. Ja sitten mennään kolmanteen äänestykseen, ja se tarkoittaa sitä, että meillä on alkuperäinen kaupunginhallituksen tekemä pohjaesitys, jossa on siis ne 6 kohtaa koskien opetustoimea ja varhaiskasvatusta, perusopetusta ja, ne nyt oli tässä sanottu, ne on tuolla, perusopetusta ja varhaiskasvatusta, otatko mä oikeita termejä? Mennään nyt tarkasti. Joo. Eli koskee koulualueita 5 kohtaa ja sitten varhaiskasvatusta 6 kohta. Se on pohjaesitys, se on jaa, ja sitten tämä Eerolan tekemä muutosesitys, jota Vuorela ja Sibakov on kannattanut, niin mikä kuuluu: palveluverkkoselvitys hyväksytään vain varhaiskasvatuksen osalta, niin se on ei. Ja ilmeisesti on joku epäselvä asia, niin ole hyvä. Siellä kun käsittely on kirjoitettu, niin siellä on kohdassa D. Puheenvuorossa Kaarina Jäntti esitti valtuustoryhmän muutosehdotuksena, että palveluverkkoselvitys hyväksytään vain varhaiskasvatuksen osalta. Eli sama asia totta kuin totta. Joo. Se on korjattu päivitässä. Se korjattiin tauon jälkeen. Joo, tämä on korjattu, se oli se tauon jälkeinen juttu. Ja puheenjohtaja, oliko siis kyseessä, haluaako Eerola, että se on hänen esitys, ei ole koko PS? Joo. No se on nyt niin monta kertaa selvitetty, että se on niin kuin näin. Se on Eerolan esitys, jota Vuorela ja Sibakov on kannattanut. Tehdään se nyt sillä lailla, että kun järjestelmä on valmis, niin järjestelmä on valmis. Onko? On. Se näkyy vielä se Tässä on värejä, vanhoja näkyy. Siellä vielä julistat, että nyt aletaan. No niin, nyt äänestetään. Ja 51 ääntä on annettu, kyllä eli jaa-ääniä 45 ja ei-ääniä 6, niin tämä tarkoittaa sitä, että tuo pohjaehdotus, kaupunginhallituksen pohjaehdotus tästä varhaiskasvatuksen sekä esi- ja perusopetuksen palveluverkkotarkastelusta vuosille 226 ja 2032 pykälä 51, niin siitä tulee valtuuston päätös. Sä oot laittanut se. Joo, hyvä. Perusopetuksen palveluverkkopäätöksen osalta, kiitos. Joo, hyvä. Kiitos. Ja sitten tähän meidän pykälään, niin tähän päätökseen liitetään sitten 2 valtuustotoivetta, josta toinen on sosiaalidemokraattien valtuustoryhmän valtuustotoive. Yläkoulujen oppilasmääriä ja tulevaisuutta tarkastellaan vuoteen 2030 mennessä. Lautakunta reagoi muutostarpeisiin.
Eli liitetään pöytäkirja ja lähetetään kaupunginhallituksen mahdollisia toimenpiteitä varten. Ja sitten on toinen valtuustotoivomus, joka on perussuomalaisten valtuustoryhmän esitys tai toivomus. Esitämme toiveena, että kun Otsolan koulu loppuu, ei oppilaaksiottoalue siirtyisi kokonaan Käpylään, vaan se jaettaisiin myös Tavastilan ja Korkeakosken koulujen kesken. Ja myös tämä, ja tätä, anteeksi, jota Vasemmistoliitto on no minä nyt totean joka tapauksessa, että on kannattanut, mutta sanoiko sä, että sitten ei tule pöytäkirjaa? Ei niitä tarvitse kannattaa. Ei siis kannatustahan ei tarvita, se on ihan selvä. Se voidaan kirjata kuitenkin sinne. Niin me kirjataan se nyt joka tapauksessa sinne näkyviin. No niin, eli nyt on tehty palveluverkkotarkastelusta päätös ja on valtuustotoivomukset ja nyt vähän lapasta ylös, jos mä oon nyt jonkun jutun tässä unohtanut, koska tämä on ihan kohta. Ja eriävä mielipide, minkä Sipakovi teki, niin tulee sinne kirjoittua ylös myöskin. Jos se vaan tuli sinne, niin... No se on nyt otettu vastaan, jos ei se ole tuolla, niin sitten jäät kirjoittelemaan sitä tämän kokouksen jälkeen. Mä lopetan tämän pykälän. Pykälä 51 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 52, selvitys maksuttomasta varhaiskasvatuksesta 1.1.2027 alkaen. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää kaupunginhallituksen esityksestä merkitä tiedoksi kasvatuksen ja koulutuksen lautakunnan 22.4.26 käsittelyn mukaisen selvityksen Kotkan kaupungin mahdollisuudesta siirtyä maksuttomaan varhaiskasvatukseen vuoden 2027 alusta alkaen. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Brufors. Joo, kiitoksia puheenjohtaja ja kiitos tästä saadusta vastauksesta tai selvityksestä. Tämähän tosiaan tuli talousarviokokouksen myötä, kun kokoomus RKP-valtuustoryhmä tällaista tekstimuutoksen muodossa toi tähän ja se saikin laajaa kannatusta. Ja mulla ainakin viimeaikainen tieto on se, että jos ennestään on ollut iso osa perheistä, jotka eivät ole maksaneet ollenkaan varhaiskasvatuksesta, niin tämä suhdeluku tulee entisestään nousemaan. Kävimme ryhmässä hyvää keskustelua siitä, että mikäli niin iso osa perheistä ei maksa varhaiskasvatuksesta, joka kuitenkin on lapsen oikeus, niin tuleeko tästä jo yhdenvertaisuuskysymys tulevaisuudessa. Mutta ensisijaisesti, miksi meidän mielestä tämä on tosi tärkeä ja edistämisen arvoinen asia, on se, että olemme juuri päättäneet tästä palveluverkkomuutoksesta johtuen radikaalisti tippuneista lapsimääristä. Maksuton varhaiskasvatus olisi aivan erinomainen tapa houkutella Kotkaan työssä käyviä lapsiperheitä, jotka olisivat väestöryhmänä semmoinen, jota kotkanlainen kaupunki ehdottomasti tarvitsisi. Kun puhutaan 1 miljoonan euron kustannusvaikutuksesta, mikäli tätä jätettäisiin perimättä tätä maksua siltä osalta perheistä, jotka sitä tällä hetkellä maksavat, niin kyseessä on alle 3% koko varhaiskasvatuksen todellisesta sisäiset erät mukaan luetusta toimintakulusta. Eli toivon kovasti, että pääsemme talousarviokokouksessa päättämään tämän asian puolesta. Kiitos. Valtuutettu Jäntti. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. On tosiaan tärkeää selvittää, miten se ilmainen varhaiskasvatus voi lisätä kaupungin vetovoimaa. Nyt vastaus on vaan, että voi lisätä, eli voi olla, että ei lisää.
Oikea vastaus olisi varmaan ollut, ettei ole tietoa, lisääkö tämä palvelu kaupungin vetovoimaa. Näen itse aika epätodennäköisenä, että Kotkaan muutetaan ilmaisen päivähoidon vuoksi. Pienten lapsiperheiden tärkein veto- ja pitovoimatekijä on kuitenkin se lähiverkosto yleensä, missä on esimerkiksi nämä isovanhemmat ja muut sukulaiset. Kiitos. Valtuutettu Griinari. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. Tällä hetkellä varhaiskasvatus on maksutonta 62% kotkalaisista lapsiperheistä ja 1.8. lähtien 70%. Suurin hyöty maksuttomuudesta olisi siis suurituloisille perheille. Suurin varhaiskasvatusmaksu Kotkassa 1.8. alkaen on 335 €, ensimmäisestä lapsesta ja toisesta lapsesta 135 €. Pienin maksu on 34 €. Maksuttomuus saattaisi tuoda kuntaan hyvin ansaitsevia perheitä veronmaksajiksi, mutta tästä ei ole mitään tutkimustietoa. Maksuttomuus on tällä hetkellä käytössä vain 20 000 asukkaan kunnissa. Itse näen tärkeämpänä panostaa laatuun kuin maksuttomuuteen niin koulussa kuin varhaiskasvatuksessa. Valtuutettu Kuisma. Kiitos puheenjohtaja ja muut kuulijat. Itsekin pidän tätä tulonsiirtona hyväosaisille ja enemmänkin menisin siihen, että iltapäivän toiminnan maksuja tarkastettaisiin ja niissä tuloluokkia nostettaisiin, jolloin myös vähävaraiset saisivat ne edullisesti, koska nyt vaikka te kävisit pienesti töissä, niin maksat niistä paljon ja se lisää lapsiperheköyhyyttä. Kiitos. Ja ei puheenvuoroja, keskustelu päättyy. Ja kaupunginvaltuusto merkitsee tämän selvityksen maksuttomasta varhaiskasvatuksesta 1.27. alkaen tiedoksi. Ja pykälä on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 53, eron myöntäminen kaupunkirakennelautakunnan jäsenyydestä, suluissa Heikki J. Oksanen ja uuden jäsenen valintaa. Ja voimme mennä siten, että menen suoraan päätösehdotukseen, se on kaksiosainen, niin keskustellaan molemmista kohdista erikseen ja päätetään. Eli päätösehdotus, kaupunginvaltuusto päättää myöntää Heikki J. Oksaselle eron kaupunkirakennelautakunnan jäsenyydestä. Keskustelu hyväksytty. Ja valita kaupunkirakennelautakuntaan uuden jäsenen Heikki J. Oksasen tilalle. Avaan keskustelun. Valtuutettu Räsänen. Kiitos puheenjohtaja. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä esittää Tuomo Kotolaa. Kiitos ja ei muita puheenvuoroja, niin valtuusto valitsee Heikki Oksasen tilalle kaupunkirakennelautakuntaan Tuomo Kotolan ja pykälä on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 54 vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin ja muiden Etelä-Kymenlaakson kuntien siirtymiseksi Kymenlaakson maakunnasta Uudenmaan maakuntaan. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunginhallituksen vastauksen valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin ja muiden Etelä-Kymenlaakson kuntien siirtymiseksi Kymenlaakson maakunnasta Uudenmaan maakuntaan. Avaan keskustelun. Elomaa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Ensiksi haluan kiittää perusteellisesta vastauksesta 5 vuotta sitten tekemäni aloitteeseen. Aloitteella oli tarkoitus herättää keskustelu rannikkokuntien kytkemisestä länteen, pääkaupunkiseudun kasvuun. Nyt minun kone lopetti toimimisen. Otetaan paperit esille. Kymen Sanomat teki silloin jutun, jossa ehdotin uuden maakunnan nimeksi Meri-Karjala. Miksi? Historiallinen Meri-Karjala käsitti aikoinaan alueen Viipurista Yhtäälle.
Ajattelen nyt, että voimme suuntautua länteen metropolialueen imuun ilman maakuntamuutosta. Arvoisa puheenjohtaja, olemme uuden ajanjakson taitekohdassa. Maailma muuttuu. Katse on suunnattava kohti 2030-lukua. Me puhumme tässä salissa usein talouden tasapainottamisesta, sopeuttamisesta, niukkenevien resurssien jakamisesta. Tänään haluan kuitenkin puhua jostain suuremmasta. Haluan puhua selviytymisestä, kasvusta ja itsetunnosta. Katsotaan karttaa. Kotka ja koko Etelä-Kymenlaakso ei ole vain pala maata pohjoisen ja meren puristuksessa. Me olemme osa rannikkoaluetta, joka on vuosisatoja toiminut Suomen porttina maailmalle niin itään kuin länteen, osana maamme kasvun moottoria. Me, rannikon kansa, olemme osa historiallista Meri-Karjalaa. Liian kauan olemme tuijottaneet kuntarajoja kuin ne olisivat muureja. Kotka, Hamina, Pyhtää ja Virolahti ovat kukin tahoillaan kamppailleet samojen haasteiden kanssa. Väestön vähenemisen, nuorten poismuuton, teollisuuden rakennemuutoksen ja nyt sulkeutuneen itärajan tuoman epävarmuuden kanssa. Olemme olleet liian pieniä huutamaan Helsingin suuntaan ja samalla olemme antaneet muiden määritellä kohtalomme. Samaan aikaan, kun me kilpailemme naapureidemme kanssa pikkuseikoista, valtakunnan suuret investoinnit valuvat ohi, koska meiltä puuttuu kriittinen massa. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, ajattelen, että meidän tulisi ottaa historiallinen johtajuus yhdessä Haminan, Pyhtään ja Virolahden kanssa ja ryhtyä rakentamaan jotain uutta Meri-Karjalan suurkaupunkia. Tämä ei ole kuntaliitos sanan perinteisessä pelottavassa merkityksessä. Tämä on uuden, lähes 80 000 asukkaan talousmahdin perustaminen. Meri-Karjala olisi vahva toimija, hallitsisimme Suomen suurinta yleissatamaa ja vientiväyliä yhdellä äänellä. Meillä olisi oma lentokenttä, olisimme NATO-Suomen etuvartio, jonka elinvoima on kansallinen turvallisuustekijä. Yhtenäisenä meillä olisi voimaa vaatia esimerkiksi sähkön jakeluverkkoon investointeja, rautatieyhteyttä, joka kytkisi meidät metropolialueen kasvuun. Meidän on uskallettava luopua vanhoista nimikylteistä. Kiitos. Voittaaksemme. Kiitos. Jatkan tämän loppuun, vaikka puheenjohtaja on vähän toista mieltä. Tehdään tulevaisuus Meri-Karjalan puolesta vapaaehtoisesti, pakon odottamatta, ja sen edessä toimiminen ei yleensä tuo parasta lopputulosta. No niin. Esitän, että kello on sen verran paljon, että kun tuo nyt aika paljon pitkään kesti tuo vastauskin tuohon valtuustoaloitteeseen 5 vuotta, niin voidaan nyt tämä hyväksyä, eikä tässä nyt tehdä mitään sen isompaa juttua tästä. Eli ei muita puheenvuoroja. Merkitään tiedoksi päätösehdotuksen mukaisesti ja pykälä on loppuun käsitelty. Ja sitten on pykälä 55 valtuustoaloitteet ja minulla on tullut 3. Pyydän valtuustoaloitteiden esittäjiäni varaamaan puheenvuoroja. Valtuutettu Pauns, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tiivistetysti aloite koskee Karhuvuoren urheilutalon ulkokenttien uusiminen ja kehittäminen ja koripallokenttien alustojen uusiminen, tasoittaminen, uusien laadukkaiden korien asentamisen sekä tenniskenttien kunnostamisen ja pinnotteiden uusimisen. Kiitos. Kiitos, ja tämä on tässä kirjallisessa versiossa allekirjoitettu Kotkan vihreän valtuustoryhmän valtuustoaloitteeksi. Ja, me liitetään pöytäkirjaa ja hallintosäännön 16 luvun mukaan niin lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Sitten valtuutettu Liljasto. Arvoisa puheenjohtaja, väsyneet
kanssavaltuustolaiset. Aloitteena on Sapokan vesipuiston puuvenelaiturin G-valaiseminen ja laiturin sähköistäminen. Sapokan vesipuisto on Kotkan nähtävyyksiä ja yksi osa puistoa on puuvenelaituri. Puuvenelaiturin valaistus toisi illan hämärtyessä puuveneitä paremmin esille sekä olisi myös turvallisuustekijä veneilijöille. Toinen puuvenelaiturin puute on sähkön puute. Vesille laskettaessa jokainen meistä tietää, kuinka joutuu käyttämään pilssipumppua, ettei vene uppoa. Ja sekä veneissä on nykyään aika vartavasti sähkötekniikkaa ja akkukapasiteettia, ja siihen tarvittaisiin vähän sähköä. Nyt kun ei ole sähköä eikä valaistussa, niin puuveneilijät on lähtenyt vähän muihin laitureihin. Hyvä valaistus olisi vetovoimainen kohde hienossa Sapokan vesipuistossa. Investointi puuvenelaiturin olisi osa puiston vetovoimaisuuden nostamista sekä investointi tulevaisuuteen, ei vain puuveneilijöille, vaan myös puiston estetiikasta nauttivalle. Kiitoksia. Kiitos. Ja tämä valtuutettu Liljaston valtuustoaloite liitetään pöytäkirjaan ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Valtuutettu Eskola. Kiitos, hyvä puheenjohtaja. Valtuustoaloite vähän sama kuin arviointipuheenvuorossakin oli avustuksista kysymys. Avustuskäytäntöjen yhdenmukaistaminen ja avustusten vaikuttavuuden arvioinnista. Kaupungin myöntävät avustukset ovat tärkeä osa paikallisten yhdistysten, tiehoitokuntien, seurojen ja järjestöjen toimintamahdollisuuksia. Avustuksia myönnetään pääsääntöisesti hyviin ja tärkeisiin kohteisiin, ja niillä tuetaan arvokasta vapaaehtoistyötä, yhteisöllisyyttä ja osittain samalla tuetaan myös kaupungin elinvoimaa. Nykyisellään avustusten hakukäytännöt, myöntämisperusteet ja hakuaikataulut eroavat kuitenkin merkittävästi eri hallintokuntien välillä. Tämä vaikeuttaa sekä hakijoiden toimintaa että heikentää päätöksenteon läpinäkyvyyttä ja avustusten keskinäistä vertailtavuutta. Lisäksi avustusten käyttötarkoituksen osoittaminen hakemuksissa vaihtelee huomattavasti. Selkeä ja yhdenmukainen ohjeistus parantaa mahdollisuuksia arvioida avustusten vaikuttavuutta, tarpeellisuutta ja kohdentumista. Edellä olevan perusteella kokoomus RKP valtuustoryhmä esittää, että kaupunki 1. selvittää mahdollisuudet yhdenmukaistaa avustusten hakuajat, hakukäytännöt ja myöntämisperusteet eri toimialojen välillä. 2. laatii yhtenäiset ohjeet avustusten käyttötarkoituksen selkeäksi ilmoittamiseksi hakemuksissa. 3. arvioi avustusjärjestelmän kokonaisuutta ja vaikuttavuutta siten, että kaupungin taloudellinen tilanne huomioiden voidaan tarkastella mahdollisuuksia avustusten kokonaistason hallittuun sopeuttamiseen jo talousarviokaudelle 2027 ilman, että keskeinen yhdistys- ja vapaaehtoistoiminta vaarantuu. Tavoitteena avoin, tasapuolinen ja taloudellisesti kestävä avustusjärjestelmä, joka palvelee sekä hakijoita että kaupunkia nykyistä paremmin. Kiitos. Liitetään pöytäkirjaan ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, valtuustoaloitteet on käsitelty ja pykälä 55 on loppuun käsitelty. Ja se oli kokouksen viimeinen varsinainen asia, niin tämä kello on nyt sitten 22:24, niin tämä kokous on päättynyt. Ja sitten se 30 sekuntia, minkä vielä pyysin, niin on luvannut vielä välittää tiedon. Empatiaa päätöksenteossa -seminaari on 2.6. Olette saaneet siitä kutsun, se on Konserttitalolla. Kotkasta on 6
ilmoittautunutta. Haminasta, josta tulee porukkaa sinne myöskin, on 3 kertaa enemmän ilmoittautuneita. Johtunee siitä, että heillä tätä asiaa vähän esiteltiin iltakoulussa, eli minusta se on hyvä suositus tälle tapahtumalle.